Audiospot. We create voices. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä. Tervetuloa tuoreen Ihmisiä, siis eläimiä podcastin jakson äärelle. Ollaan täällä Arabialla Audiospot-studiossa. Mulla on tässä vieraana Teemu Syrjälä. Teemu, kuka sä oot ja mitä sä teet? Morjesta vaan ja mukava, kun kysyit meikäläistä tänne mukaan ensinnäkin. Mun nimi on siis Teemu Syrjälä ja aika pitkälti pyrin jollain tasolla kartottamaan tuota hyvinvointikenttää ja tällä hetkellä teen sitä työtä aika pitkälti tuosta miesnäkökulmasta, että mitä me miehet voidaan tehdä sille omalle jaksamiselle. Olen kirjoittanut kirjaa, pian työpajoja, pian tuommoisen miesten viikonloppuja, Luentohommia, kirjoitushommia, videointihommia netin puolella. Että kaikissa niissä tavallaan tulee se teema, että, että miten me voidaan itse vaikuttaa sinne omaan jaksamiseen. Näin lyhykäisyydessään. Hmm. Minkälaiseen tarpeeseen tämä tulee? Hmm. No ainakin mulla on ollut se tarve. <laughs> Mä jotenkin aina lähden siitä, nykyään en ehkä ole sitä tietoisesti tehnyt ennen, mutta että lähden siitä liikenteeseen, että mikä mulla on ollut tarve. Ja mulla esimerkiksi, jos mä mietin tuota kirjaa, niin mä itse olisin toivonut jonkin tuon tyylistä kirjaa silloin nuorempana. Ja sen takia tein sen. Ja sama homma näissä kaikissa teemoissa, että mä näen ehkä, että on tarve, että sanotetaan asioita. Ja mä oon kokenut sen, että kun sanotetaan asioita, niin aika moni kokee jo helpotusta sillä – vaikka se asia ei välttämättä muutu, mutta tulee sellainen fiilis, että ei ole yksin näiden asioiden kanssa. Ja varsinkin mikä on ehkä itselle ollut semmoinen tai mun mielestä tärkeä juttu, että ennen kaikkea suomalaisten miesten kanssa tehdään sitä yhdessä. Että, että siellä on mun mielestä tarvetta tosi paljon keskustella, jakaa niitä omia haastekohtia ja ennen kaikkea myös tulla nähdyksi. Ja siihen toivottavasti jollain tasolla pystyy vaikuttamaan. Mitä hmm. Miten se tarve ilmenee? Hmm. No mä ehkä, mulla on jonkinlainen varmaan en voi sanoa vääristynyt näkemys, mutta tuota, semmoisessa kuplassa elän kuitenkin, että, että, mä esimerkiksi elän semmoista elämää, että mä saatan tavata täysin tuntemattoman ihmisen, joka tietää suurin mitä mitä mä teen ja se alkaa heti jakamaan tosi, tosi kipeitä kohtia, että, näin näinhän ei kävisi, ellei mä itse tekisi sitä. Että siinä mielessä mä ehkä pikkusen erillä tavalla näen varmasti, mitä ihmiset, jotka ei välttämättä sitten ole näihin teemoihin tutustunut. Mutta kyllä mä näen, että miten se ilmenee, niin se ilmenee paskana olona, näin niin kuin suomeksi sanottuna. Tässä varmaan saa kiroilla, <laughs> koska saa kiroilla saattaa tulla tässä varrella. Mä näen sen, että meillä on, meillä on vähän paha olla. Ja sitten sehän ilmenee miljoonalla tavalla. Ja sehän näkee ihan jo siitä, että miten, miten terveitä me ollaan. Et mehän kuvitellaan, että me eletään tosi terveellisesti. Mutta sitten kun katsoo ihmisiä, niin mä en ole ihan varma, että pystynkö allekirjoittamaan sitä. toki meillä on paljon terveyteen viittaavia elementtejä täällä. Meilläkin meillä on tässä ruokaa, meillä on juomaa, meillä on perusasiat aika hyvin, mutta sitten meillä on mentaalisia haasteita aika paljon. Ja mitä mä näen aika paljon myös on se, että siellä ihmissuhteissa, eli siellä kotona on sitten monesti aika paljon haasteita. Hmm. Joo, mä ehkä katso, katsojille kerron. Siirrän muuten samalla varamalla sen tänne, koska on ihan mahdoton kurotella tästä näiden kaikkien kamppeiden välistä. <coughs> <coughs> Nämähän kauniita, niin ne voi... Tämmöinen välihuomio, <coughs> jos ette katso tätä videon, niin täällä on kyllä ehkä eeppisimmät tarjoilut ikinä, kiitos siitä heti alkukättelyssä. <coughs> Pöydällä on kirsikkatomaattia ja suomalaista vadelmaa. Kirsikkatomaatti on myös suomalaista ja en tiedä minkä maalaisia pähkinöitä <coughs> mielellä suolauksella. Niin, tosiaan joo, itsehän mä Teemun hommeleihin törmäsin sillä lailla, että varmaan siis on joskus – kuullut susta jo sitä ennenkin, mutta viime, viimeköhän vuonna kesällä oli tuolla Natural High Healing Festareilla ja sulla oli siellä työpaja ja menin sinne ja totesin, että tässä on jotain tällaista niinku hyvää heimofiilistä, jota tämä niinku boostas, boostas ja sittenhän mä menin kanssa sun työpajaan tuossa viime syksynä, tällainen viikonlopputyöpaja, joka oli kanssa oikein mainio kokemus. Paljon niin kuin sellaisia juttuja, joita on käsitellyt ja työstänyt vuosien varrella. Huomaan tässä samalla, että mun puhelin surisee. Mä kuulin, että mä olen laittanut sen kokonaan pois, mutta mä olenkin laittanut sen vaan se sinne, <coughs> vaan tota värinälle. <coughs> niin, että tavallaan paljon juttuja, joita oli käsitellyt kyllä vuosien varrella, mutta, mutta se niin kuin jotenkin kuitenkin, että on vaan niin kuin miesten kesken siihen rajatussa tilassa ja myös se, että siellä on ihmisiä, jotka ei ole ikin kokenut mitään vastaavaa, niin se oli, se oli hieno kokemus saada olla niin kuin läsnä siinä ja kyllä mä koin sen, koin sen niin kuin voimauttavana mm. monella tavalla. Mm. Ja tuossa on niin kuin mulle kiehtovaa se, että tuossakin – Silloin, kun sä olit mukana ja niin kuin sanoit itsekin, että sulle oli monia semmoisia teemoja, joita oot jo käsitellyt. Ja on monia, jotka ei ole niitä käsitellyt. Mm. Mutta se vahvuus on just siinä, että ei se, että mä oon siellä, vaan se, että me kaikki ollaan paikalla. Mm. Ja just se, että siinä tulee sitä jakamista ja siinä tulee sitä, että hei, mulla on tämmöisiä haastekohtia – ja täällä on ihmisiä, jotka on ehkä jollain tasolla ainakin pikkusen kurkannut sitä, niin pystyy vuorovaikuttaa. Ja siinä tapahtuu mun mielestä jotain tosi maagista. Hienoa, onko sanotat sen noin. Joo. Ja tuntuu myös, itse asiassa tämän seuraavan repliikin aikana mä ehdotan, että laitapa johto tuolta, koska mä en tajunnut laittaa sitä etukäteen ihan vaan silleen, että jos sitä tota tökkii tai heiluttaa tässä, niin ei tule mitään, Onko näin mitään hyvä? kohinaa ja kähinää sinne äänitykseen. Toi on varmasti oikein hyvä. Joo. tota niin, että just, että vaikka jos sanon, että, että oli moni juttu, jota on käsitellyt, mutta eihän ne koskaan lopu. Ne Eikä se tarve niin kuin jakaa mm. kanssa ihmisten kanssa koskaan lopu. Ei mm. koskaan lopu se tarve istu tuulen äärellä mm. ja niin kuin istu piirissä, puhu siitä, miltä tuntuu sisällä tarve mennä yhdessä hyiseen veteen, oleskelemaan, mm. hengittelee. Niin. on niin kuin juttuja, jotka on toivottavasti mukana ihan loppuelämän ajan. Kyllä, just näin. Ja tämä on niin itselläkin se teema, että emme oikein voida pistää sinne hyvinvointipankkiin asioita. Että nyt mä oon viime vuonna käynyt luonnossa, että mulla ei tarvitse tänään käydä. Jep. Että, se on just sitä, että luoda sellaista elämän elämäntyyliä, että siellä tapahtuu asioita ihan säännöllisesti. Ja silloin mä koen, että silloin tapahtuu myös isoja juttuja siellä omassa jaksamisessa. Niin, monella, monilla ihmisillä tänä päivänä ehkä on sillä että – ei ole kokemusta siitä, että, että mistä saa vahvuuden tunnetta mm. elämässä. Että on mm. sellainen, niin kuin, sellainen joku, mikä ei lähde jostain semmoisesta machoilusta tai niin kuin sellaisesta, että näyttää, että esittää kovaa, mm. vaan silleen, että on aidosti jotenkin monipuolisesti vahva olo itsessä ja hyvä olo mm. itsessä. Kyllä. Ja monesti ainakin, miten mä koen asian, että kun ihmisellä on vahva olo, niin sieltä poistuu se tarve näyttää sitä. Hmm. Eli se vaan ilmentää sitä. Ja totta kai se tulee kaikessa sen tekemisessä näkyväksi, mutta ei se tuu just niin kuin säkin sanoit, että se ei tuu semmoisen tavallaan roolin kautta, että minä nyt näytän kaikille, miten vahva minä olen, vaan se tulee, ainakin itse koen, että se tulee semmoisesta kohdasta, että ei sitä tarvi edes näyttää, vaan se on itsestään selvää. Ja siellä tulee myös mikä monesti uupuu, että siellä on myös se rauha mukana. Että siinä on semmoinen rauha ja turvallisuus, mitä mäkin toivon ja fiilistelen, että me pystyttäisiin miesten kanssa erityisesti pääseen enemmän ja enemmän siihen tilaan. että Me ollaan semmoisia vahvoja, mutta silti me luodaan rauhaa. Hmm. Minkälaiset jutut sut on johtanut tekemään siitä, mitä sä teet nyt? No lyhykäisyydessä, jos otan oman historian. Mä oon aina ollut siis kiinnostunut tosi paljon liikkumisesta. Justiinsa kaikki pallopedet laskettelut, tanssihommat, ne on, ollut, ne on ollut melkein koko elämän mukana, mutta – Ensimmäinen niin herätys vähän syvempiin kysymyksiin tuli 2003, kun mun oma isä kuoli. Ja silloin niin eka kertaa, vähän reilu parikymppinen, just muutama päivä sitten muutin isän luota pois. Siinä oli oiskaan kolme tai neljä päivää ja isä kuoli sitten. Et se oli aika semmoinen niin kirjaimellisesti iso siirtymävaihe. Muutan kotoa pois ja isä tavallaan häviää sitten elämästä ihan kokonaan. Et silloin mä niinku pysähdyin tosi vahvasti just semmoisiin kysymyksiin, että onko tämä oikeasti munkin kohtalo. Että onko tämä, niinku, pystynkö mä itse vaikuttamaan mitenkään tänne jaksamiseen. Et isä kuoli sydänkohtaukseen, hänen isänsä kuoli sydänkohtaukseen. Et siellä on aika selkeä teema, mikä on siellä hänen suvun puolellaan. Mutta tuota sitä sitten pikkuhiljaa, kun mentiin eteenpäin, niin silloinhan nuorena poikana sitä keskittyy siihen fyysiseen. Että mä ajattelin, että ei muuta kuin ruokavalio ja liikkuminen kuntoon ja hommaa sitä myötä selvä. Ja <laughs> ei se ihan niin ollutkaan, mm. että sitten pikkuhiljaa alkoi niin havahtua siihen, että tämä meidän oleminen on niin paljon syvempää. ja Just se, että miten se mieli vaikuttaa sinne ja sitten pikkuhiljaa tajusin sen, että jumalauta, eihän mä hyväksy edes omaa itteeni että mä olin justiinsa sillä liikkumisella yrittänyt todistaa toisille, että mä oon tykkäämisen arvoinen. Ja en tietenkään mä noin selkeästi silloin pystynyt sitä sanomaan, mutta nyt kun mä katson, totta kai sillä on paljon muutakin ollut. Et en, en mä voi sanoa, että se on se ainoa motiivi ollut siellä, mutta se on yksi motiiveista ollut. Näyttää muille ja tulla hyväksytyksi sen kautta. Totta kai siellä oli iloa, fiilistä, oppimista, kaikki nämä isoja iso juttuja muutenkin taustalla. Mutta pikkuhiljaa sitten, kun siitäkin meni vielä eteenpäin, niin mä tajusin edelleen sen, että ei tämä vieläkään riitä. Että tämä niin mielen kanssa työskentely, sekin on rajallista. Ja sitten pikkuhiljaa alkoin tajua sen omien haastekohtien kautta, että mun omat ihmissuhdetaidot ei ole semmoisia, mitkä ruokkii semmoista elinvoimasta, vaikka parisuhdetta tai pari elinvoimasta perhettä. Ja sitä kautta sitten haasteet, mitä siellä tuli, niin oli ihan selkeästi selkeästi tavallaan vaikuttamassa siihen, että mä haluan jakaa näitä teemoja muillekin, koska mä tiesin, että jos mulla on näitä haasteita, niin mä en varmasti ole yksin. <laughs> että se on jotenkin mun mielestä aina kaikille hyvä muistaa, että jos sulla on vaikka nyt haaste kohta menossa elämässä, mä voin taata, että täällä paljon meillä on ihmisiä, seitsemän miljardia vähän reilu alkaa olemaan jo, niin täällä on muutama muukin, joka on mm -hmm. joskus tässä ihmiskunnan historiassa kohdannut niitä samoja <laughs> haasteita. Me ei olla yksin, mm -hmm. ja mun mielestä se olisi hyvä muistaa, koska sehän unohtuu silloin. Ainakin mulla on unohtunut. Silloin, kun haasteita, niin uppoutuu semmoiseen maailmaan. Ja minä olen yksi ja kukka ei tykkää ja niin kuin mä oon ainoa, jolla on näitä haasteita. Ja se, ei, se, ei ole totta. Hmm. Mutta siinä tulee se vahva erillisyys. Mutta pikkuhiljaa sitten, jos nyt pikakelaan tähän loppu, lopputarinaan, niin... Voi kelata hitaasti. tässä täs on hyvin aikaa. Kiitos siitä. Sekin on aika helekkarin harvinaista. Hmm. Se on jotenkin piilistänyt sitä tosi paljon. Mutta tosiaan sitten, kun alkoin jakamaan ja tosiaan blogia on pitänyt itse asiassa kohta kymmenen vuotta hidasta elämää puolellakin kuusi vuotta varmaan, mikä on Suomen, hyvi, Suomen suurin hyvinvointisivusto ollut jonkin aikaa. sitä kautta myös mun tekstit ja ajatukset alko saavuttaa ihmisiä ja ihmiset huomasivat ehkä jotain yhtymäkohtia omaan elämään pikkuhiljaa sitten kirjoitin kirjan, mikä herätti sitten enemmän ja enemmän miesten mielenkiintoa ja sitten luonnollisena prosessina. Mä olin vetänyt semmoisia yksipäiväisiä tapahtumia ja pikkuhiljaa sitten, että nyt on aika. Tämä on itse asiassa, voisin kertoa että tämänkin tarinan. Me oltiin yhteisen ystävämme Antonin kanssa, kenet säkin oot tavannut, niin oltiin meidän mökillä jouluna tai sinne jouluuuden vuoden aikoihin suurin piirtein tuossa. Varmaan pari vuotta sitten, kun se oli, niin sitten just niin kuin oli keskiyö alko olemaan ja laitettiin kaikki valot pois. Oli ihan pimeätä, tähti taivaan alla oltiin. Mä olin että vitsi, mun unelma on tosiaan se, että mulla olisi semmoinen oma retriittipaikka, missä mä voisin vetää semmoisia viikonlopputapahtumia. Sitten oli jo valehtelematta semmoinen minuutin hiljaisuus ja mä vaan katsoin sitä mökkiä. Niin. <lopan> Siinähän se on. Tossahan se on se paikka, mitä mä oon jotenkin havitellut sieltä ulkoa päin ja se on niin lähellä. Ja tämä on jotenkin niin hauska, mikä monesti tapahtuu, että me ollaan sokeita asioille, jotka on lä ihan lähellä meitä. Me hukataan se hienous, me hukataan tavallaan se arvo, arvostus niitä asioita kohtaan, jotka on ihan siinä. Tähän näkyy tosi selkeästi parisuhteessa, pitkässä parisuhteessa varsinkin. Mutta siitä lähti sitten ja ensimmäisen miesten viikonlopun vein Kuusamon mökillä, ja siellä oli kahdeksan miestä. Eli tupa täynnä ja sinne ei enempää on mahtunutkaan. Ja siitä huomasin, että ei jumalautu, niin kuin, tämä on oikeasti tosi hyvä juttu. Ja sitten siirryttiin Joutsaan ja pian siellä ja mekin tavattiin sitten. sitten sitä myötä siellä on ollut oikeastaan aina se 20-25 miestä, että ihan maksimi siihen tilaan. Niin kyllähän se kertoo siitä, että ei, en mä usko, että ne ihmiset tulee niin katsomaan valtavan suurta ja viisasta Teemu Syrjälää, vaan se kertoo siitä, että aika monella on se tarve siihen. Niin se toimit niin kanavana sellaisten juttujen äärelle, joita, tosi monet ihmiset haluaa käsitellä. Kyllä, juuri näin. Ja mulle on tosi tärkeää, että mulla on aina ollut tosi tärkeää. Mä en tiedä, tiedätkö sä, varmaan jonkin verran tiedät mun taustaa, mutta mä oon tanssihommia tehnyt sen parikymmentä vuotta. Ja se on, en enää niin aktiivisesti, nykyään vaan fiilistellen lähinnä kalsaritilassa kotona kokkaille, no. mutta tuota, ää, sieltä jo mulle tuli semmoinen hyvin vahva veljeys. Mm. Ihan sieltä 90-luvun loppupuolelta, että me tehtiin yhdessä. Meillä oli, niin kuin, se on jotenkin hauska, että koko sen tanssin meidän ydin oli rinki me tanssittiin ringissä yksi kerrallaan. Eli se oli niin kuin jatkuvaa jakamista toisten kanssa. Ja nykyäänkin toimun työhön perustuu tosi paljon siihen, että me istutaan ringissä. Mm. Nyt siellä ei ole todella harvoin enää yksi keskellä, että me ollaan kaikki siinä, mutta yksi on tavallaan yleensä äänessä – ja muut kuuntelee, muut antaa tilaa, muut antaa sen kokemuksen, että mä näen sut, mä kuulen sut – ja silti tavallaan pitää sitä turvallista tilaa, niin se on jotenkin hauska, että miten isosti se tanssikin on itsellä vaikuttanut tuohon Tuo itse asiassa herätti jännän muiston, koska mä kanssa breikkasin pari vuotta joskus. Ai että, just mä haluan nähdä matskua. Ehkä, parikymmentä vuotta sitten just. Mä en usko, että siitä on ikin taltioitu mitään, mutta mulle ei <coughs> ikinä ehtinyt muodostua semmoista niin laumafiilistä siinä. Että oli jotain yksittäisiä tyyppejä, kenen kanssa mä kävin treenaamassa. Tai mä kävin niinku siis jossain, oliko se Pasilassa oli joku, oliko se nyt Pilvisteps. Steps. Hmm. Kävin siellä, siellä oli semmoinen Joakim, joka, joka, opetti breikkiä, en tiedä tunnetko se Le ei, mikähän se sukunimi oli? No, anyway. Joo. Mä kävin siellä tunneilla ja sitten, sitten tosiaan joidenkin tyyppien kanssa niin kuin tehotreeni kisahallilla. Mutta joo, ei ikinä ehtinyt muodostua semmoista, niin kuin, että tämä on lauma, jonka osamaan on. Ja voi olla, että se johtui niin siitä, että, että mä en ollut mun siinä elämänvaiheessa valmis mm -hmm. ja sellaiseen, että oli tavallaan liikaa sitä kysymysmerkkiä siitä, että, että, mikä tyyppi mä ylipäänsä on suhteessa mm. yhteensä. Mm, aivan. Meillä oli taas siinä mielessä vähän eri tilanne, kun me oltiin Kuusamosta, missä mä oon itse siis kotosikin. Ei siellä ollut mitään opetusta, vaan me just yhdessä alettiin pähkäille ja innostuttiin just semmoisena – kollektiivisena yhteissyttymisenä, Randiemsin musiikkivideoja. Silloin kun ei ollut mitään YouTubea, ei ollut mitään semmoista mm. pääsyä, niin se oli aivan silleen, että mitä noin tekee, toi on niin siistiä ja sitten just yrittää vain apinoida. Että siinäkin se lähti vaan yhteisestä innostuksesta ja se on niinku, niinku mun mielestä näkyvissä monesti nykyään, että et se, se on vähän jopa uupuva semmoinen niinku voimavara, koska nykyisin on just se paljon, että on opetusta, on erilaisia niinku paikkoja, mihin mennään ja joku sitten opastaa, mikä on toki hyvä juttu ja silloin se polku, vaikka tekniikassa on nopeampi, mutta jotenkin mä näen, että, että jotain on myös hävinnyt matkan varrella, että semmoista niin sytytään, innostutaan, vähän semmoista pihapelikulttuuria, mitä ainakin meillä oli nuorempana mm. 80-90-luvulla, että tehdään itse, opetellaan itse, opetellaan ja viedään sitä juttua eteenpäin. Mm. Mulle se on jotenkin tosi kiehtovaa ja mä haluaisin kannustaa siihenkin suuntaan. Mm. Niin, tänä päivänä on tosi paljon valinnanvaraa kaikessa ja sitten se myös niin kuin tekee vaikeammaksi sen, että hitsautuu tuollaisia laumoja yhteen, mm. jotka tekee yhdessä asioita. Sitten sit, jos ei ole liikaa valinnanvaraa, niin sitten on helpompi niinku vaan antautua sille, että tätä mä teen tämä on mun juttu. Kyllä, kyllä. Ja yksi, mikä niinku mun mielestä on myös vähän se, että se on niin kuin niinku me molemmat tiedetään, että se on saakelin hyvä juttu, mutta just tuommoinen, että meillä on pääsy niin kaikenlaiseen vaikka materiaaliin. niin mä Esimerkiksi itse törmään siihen paljon, että ihmiset niin innostuu jostain asiasta, on se sitten laulaminen, tanssiminen tai mikä tahansa taito. Niin sitten ne katsoo ihmisiä, jotka on – tehnyt sitä 20-30 vuotta tai muuten omaa superlahjakkaita siitä ja sitten ne masentuu siinä, kun ne tajuaa, että ne ei – itse osaa mitään ja toi tuolla ruudussa osaa kaiken. Että se kuilu on jotenkin niin iso, mutta silloin jotenkin kun ei ollut sitä – niin ei tullut myöskään niin paljon vertailtua. Että sitä vertaisi sitten siihen naapuri Jussiin, mm. joka niin kuin, saattoi olla parempi, mutta se ei ollut kuitenkaan mm. niin kuin, toisesta maailmasta. Niin tuossa on niin kaksi puolta. Toinen on se että, se, että sä näet ihan helvetin taitavia tyyppejä, niin myös pistää pökköä pesää tai voi todellakin, pistää pökköä pesää silleen, että okei, tätä mä oppia, Just mutta sitten se voi olla lannistavaa. Mä huomaan mm. usein, jos mä käyn niin olla ihan vitun hyvä keikalla, niin mä huomaan musiikkijutuissa sen, että mulle tulee... Ensin saattaa tulla niin kuin inspiroituminen ja sitten tulee semmoinen, että ei saatana, että toi on niin vitun hyvä ja niin kuin toi on varmaan treenannut ihan vitusti ja mm. mitä mä oon tehnyt, mihin mä oon käyttänyt mun ajan ja sitten tulee vähän semmoinen, niin että, että äh, mutta sitten kuitenkin yleensä se lopulta jättää semmoisen fiiliksen, että mä palan halusta päästä kotiin harjoittelee. Kyllä. Se on ihan ehkä tervettäkin, että tulee välillä semmoinen, niin että ei vittu, että mihin mä oon tuhlannut mun ajan. Kyllä. Kyllä. Sillä on paikkansa. Kyllä ja mä oon ihan samaa mieltä ja jotenkin se, että, että nykyään ainakin itselle on tosi inspiroivaa nähdä sitä, että, että mihin se ihminen pystyy. Että se koko ajan niin näyttää sitä, niin laajentaa sitä reviiriä, että ennen ajattelin, että pystytään tähän ja nyt pystytään tähän ja tähän ja tähän. Että se koko ajan niin mahdollistaa enemmän ja enemmän. Ja yksi, mikä itselle on myös hyvin lähellä sydäntä ollut, on laskettelumaailma. Ja siellä se on jotenkin niin ollut itse seurata sitä kehitystä, kun katsoo jotain. 99 vuoden X Gamesia, niin voittotemppu on tyyli se, että se menet takaperin, siis suksilla, menet takaperin hyppyriin, kaksi kierrosta ja takaperin alas. Pikakelataan siitä 10 vuotta eteenpäin, niin se on tyylin kolme kierrosta pään ympäri ja samalla tehdään kolme niin kuin myös sivukierrosta siinä. Mm. Ja sitten pikakelataan tähän hetkeen, niin nykyisin ne tekee niin samat temput, eli just se kolme tai neljä volttia muutamalla kiertellä molempiin suuntiin. <lipilöksi> Voi niin miettiä sitä kehitystä, mikä on ihan tyylin 20 vuodessa. Siis yhden hypyn aikana kahdeksi. Kyllä. Okei. Ky Tää ei korjaan, korjaan siis niinku kahtena erillisenä, niin. tavalla, tavallaan, että niillä on se taito tehdä niitä asioita niin. niinku molempiin suuntiin. Joo, ei mä ajattelen, että tuleeko se jotenkin sillä tyyli, että alkuun, on, niin palat siihen että niin jollain toisella saa Joo, hy hyvä silleen selkeyty. ei johon. mikään tavallaan yllätä, jos ihmiset pystyy johonkin. Mutta tuossakin pointtina se, että sitä on ollut itse tosi kiehtova seurata, että, että just mitä vaikka se on tehnyt, että kun jengi näkee ja tulee just nettiä sun muuta, niin ne niin nuoremmin ja nuoremmin tajuaa sen, että no niin, tuommoinen on mahdollista, mä lähden itse tekemään sitä. Että se niin poten, ihmisen potentiaalin kartoitus on myös käynnissä hyvin vahvasti noissa urheilulajeissa. Ja mun mielestä erityisesti noissa ekstreme-lajeissa, mikä on silleen itseä aina, että Jännä, että mentiin tähän suuntaan, mutta mukava mennä siihenkin suuntaan. Joo, ehkä tätä voisi kaivella. Siis tässähän tietysti tulee esiin teema flow. Kyllä. Ehkä, mä tavallaan oletan, että kaikki tietää mitä on flow, mutta ehkä silti ei haittaa pyytää sun kiteytystä siitä, mitä on flow. Mm. Mulle itselle se tarkoittaa sitä, että pääsee sellaiseen tilaan, missä aletaan ainakin mun osalta olla jo nytkin. Että tässä ei oikeastaan mieti mitään muuta kuin tätä mitä on käsillä. Hmm. Eli tässä tilanteessa tätä keskustelua. Ja niin kuin se ei ole mun mielestä liitoksissa mihinkään tekemiseen itsessään, vaan se voi olla kaikessa tekemisessä. Mä uskon, että nyt mä oletan korjaus on väärässä, mutta sulla se saattaa tulla just näitä podcasteja tehdessä, musiikkia tehdessä, ehkä jossain muussakin jutuissa, mutta olettaisin, että noissa varmaan hyvin. Tuo, vahvasti. Liikkumisessa tosi paikassa. Joo, eli niitä muotoja on niinku tosi monta, mutta ihan niinku mitä siellä ytimessä mun mielestä on, että se on helppoa, se on vaivatonta, sä keskityt, sulla on niinku – Annat kaiken huomio sille. Ja yksi semmoinen tosi tärkeä teema siellä mun mielestä on, että se on jollain tavalla, siinä on pieni haaste mukana. Koska jos se on liian helppoa, niin saatat miettiä sun kauppalistoja ja että mitä, mitä sä teet huomenna. Et nytkin tavallaan tässä on sosiaalinen paine on semmoinen pieni mukava, että joku saattaa joskus kuunnellakin tämän. Ja myös se, että, että niin kuin, mä oon jollain tavalla kuitenkin velvollinen olemaan sulle läsnä tässä. En, en koe sitä velvollisuutena, vaan enemmänkin semmoisena hyvänä, positiivisena. Mutta kuitenkin käytän silti sanaa sitä velvollisuus. Mutta muutamia tosiaan teemoja, että se on, alkaa tulemaan semmoinen helppous. Sä et mieti mitään, se vaan virtaa, se vaan tulee susta. Ja niinku kaikki kokee sitä, mutta me ei välttämättä niinku vielä ehkä pysähdytä sen äärelle, että miten me voitaisiin niinku tehostaa sitä. Ja just sen takia mä niinku tosi paljon itse puhun tästä mun tanssi, tanssiurastakin, vaikkei sieltä hirveästi mitään niinku – mitalla kotiin tuotu, mutta se on muuttanut mun käyttäytymistä tässä elämässä. Et esimerkkinä vaikka se, että nykyisin kun mä meen pitämään luentoa tai vaikka miesten viikonloppua – tai vaikka tuun haastatteluun, niin mulla ei tarvi olla hirveästi semmoista, että mitä mä sanon, mitä mä teen. Vaan se, että siellä on kuitenkin jonkin verran harjoitusta alla, ja niin antaa vaan tulla. Ja tänne, tätä voi jokainen niin harjoittaa siellä, että mikä on itselle semmoinen, mitä tykkää tehdä, niin pikkusen hioo niitä tavallaan perustaitoja, että siitä tulee se, että sulle ei tarvitse miettiä, että mihin tämä ykkönen meni seuraavaksi, onko se tuo kakkonen. <coughs> kun siihen tulee sitä, niin pikkuhiljaa sitten se myös helpottuu. Ja Mä suosittelen, että jokainen menisi niitä tiloja kohti, koska – mun elämä se on ainakin muuttanut ihan täysin. Ja se tuo jotain myös maagisuutta. Mä, niin rakastan sitä, että, jossain vaiheessa päivää pääsee aina semmoiseen flowhun, että asiat vaan rullaa, siihen tulee se helppous. Ja silloin myös ainakin itse kokee, että sieltä tulee tosi luovaakamaa. kamaa. Eli se myös luomisprosessi on ainakin mulla hyvin vahvasti läsnä niissä hetkissä. Joo, mulle tuli mieleen sellainen fraasi kuin optimal arousal zone, flow, flow liittyen, että se on just – että sitä haastetta ei ole liikaa, mutta sitä ei ole myöskään liian vähän. Se mm. on aika hienovarainen se alue, mutta musta tuntuu, että mitä enemmän siinä tilas viettää aikaa, niin sitä paremmin se oppii tunnistaa, että tästä mä pääsen sinne. Ja mä hiljattain tuossa just kun mä kuuntelin ehkä jotain flowta käsittelevää luentoa, niin sitten tuli sellainen naaksahdus, että, että mä entistä paremmin ymmärsin, että miksi Jatsi on niin päräyttävä juttu. Mm. Koska sehän tarjoaa ihan loputtoman paljon kyllä, kyllä. sitä sen optimaalisen haasteen hakemista. Kyllä, juuri näin. Juuri näin. Ja toi on jotenkin kiehtovaa, että yleisesti ottaen, jos katsotaan, niin me tykätään tosi paljon seurata ihmisiä, jotka on floussa. On se siellä koripallokentällä, on se siellä jatskentällä tai on se siellä äh, hyppyreitä hyppiessä, että silloin kun ihminen pääsee siihen, niin se on vain niin siistiä ja se inspiroituu tai inspiroi hmm. monia meitä. Mä just tuossa olen kuunnellut semmoisen John Verwaiken-nimisen kaverin luentosarjaa. Hän on niin kuin Toronton yliopistossa opettaa kognitiotiedettä, äh, sit se opettaa myös niin meditaatiosta kursseja, tai sen, sen kurssit käsittelee, niin kuin, siis yhdessä kurssissa käsitellään niin kuin meditaatioa, kognitiotiedettä, antropologiaa, flouta, hmm. tämän tyyppisiä teemoja. Ja se on mielenkiintoinen tyyppi, se on myös itse, mä en muista mikä se laji on, mutta se harrastaa jotain kamppailulajia ja sitten se opettaa vipassana hmm. meditaatioa. Hmm. Ja se on tekemässä sellaisen joku 50 sen luentosarja, josta mä oon nyt kuunnellut kahdeksan, kahdeksan suunnilleen. Mäkin se, haluan kuunnella. Se on ihan uskomatonta kamaa. Todella hieno, hieno niin kuin hyvin puhuva, selkeästi puhuva tyyppi. Mutta se puhuu siitä, tää, tota, tällainen niin kuin implisiittinen oppiminen, jota esimerkiksi niin kuin tapahtuu, kun opitaan – vaikka ajaa polkupyörällä tai uimaan. Et se ei tapahdu silleen välttämättä, että siinä olisi kauhean – päämäärätietoista, vaan mm. se on vain jotain, mitä tehdään, mm. kunnes se opitaan. Mm. Ja siinä vaiheessa, kun ne opitaan, niin ei välttämättä ole edes vielä mitään – kauhean hyvää niin kuin käsitekarttaa siitä, että miten asioita mm. opitaan. Että se tehdään niin nuorena, että se vaan tapahtuu. Mm. Ja se niin kuin implisiittinen oppiminen on semmoista, mikä tapahtuu ilman, että siinä sisäistetään mitään faktoja varsinaisesti. Mm. Ja, ja tämä Vervaiken ajatus, jonka hän esitti yhdessä luennossa, oli se, että, että parhaat olosuhteet tohon on monelta osin samat kuin parhaat olosuhteet flowhun. Mm. Ja sehän on tosi kiehtovaa, että kuinka tilat on opettavia, mm. just sen optimaalisen haasteen takia. Mm. Kyllä kyllä. Tosi kiehtovaa kyllä. Jotenkin itse fiilistelen myös sitä, että, että just nuorena, kun teki asioita ja liikkui paljon ja oli semmoisen haasteiden äärellä sen liikkeen kautta, niin se oli hyvin luontaista olla siinä floatilassa. Ja mä, just, niin kuin, mä oikeasti kuvittelin, että kaikki ihmiset on tässä, että mä piin vaan normaalina. Ja totta kai, että tämä on normia. Ja sitten just kun alkoi lukemaan flowsta, niin oli silleen, että no ja tässä on niin se ihmeellinen, että tämä ole niin kuin ihan selvää, että me eletään mm -hmm. tätä. Et Siinä on jotenkin hauskaa, että silloin kun se tieto ja just se mieli tulee siihen, niin se, on, se voi olla joku – mahdollistamassa, mutta se voi olla myös just estämässä sinne flowun pääsyä, koska me mietitään niin helkkarin paljon. Se on myös näitä ajattelussakin voi tulla flow-tiloja. Mm, ja niin kuin keskustelussahan se usein tulee kaikista parhaiten. Kyllä. Ehdottomasti. Siinä kun on sopivan haastava keskustelu, että joutuu vähän miettimään sitä, että miten mä oikeasti kiteytän jotain mun ajatuksia, hmm. sieltä sielt löytyy se. Kyllä, kyllä. Ja mä itse hmm. just koen, että, että niin floatilla keskustelut, niin ne elävöittää yleensä siinä molempia. Hmm. Että se on semmoista totta kai, tai aina on monenlaisia mahdollisuuksia. Voi olla myös, että jotain se ei, ei elävöitä, mutta mm. mun kokemus on se, että, että, aina kun pääsee jonkun ihmisen kanssa, niin siinä se floatilla myös ainakin mun mielestä noissa keskusteluissa tuo sitä yhteyttä. Mm. Että sä tavallaan saat kiinni, että hei, toi heittää tuommoisia ajatuksia, se herättää musta tämmöisiä ajatuksia. Että siinä tulee semmoista yhteistä vuoropeliä. Ja tässäkin, mitä me tehdään, niin yksihän Kyllä jos mä olisin täällä höpöttämässä, niin se ei olisi samanlaista kuin sun kanssa. Eli me luodaan jotain – täysin uutta myös mm. ja se on niin aina se kiehtova aspekti myös, että se luominen tapahtuu myös hyvin paljon sen flown kautta. Kyllä esimerkiksi tanssiminen toisen ihmisen kanssa, niin siinähän tosi hienosti syntyy noita. Mm. Et just jotenkin, mä, mulla ei ole itsellä kokemusta semmoisesta, että, että tanssisi toisen ihmisen kanssa niin kuin jotain semmoista, missä on – Tavallaan ennalta määriteltyy kuvioita. Mä uskon, että mm. sitäkin kautta pystyy löytämään mm. flowta. Itselläni se on enemmän ollut semmoista improvisaatiotanssimista, mutta se, siinä, siinäkin on kiehtovaa, – että kuinka se flowtila mahdollistuu enemmän sen myötä, kun alkaa oppia sen toisen – ihmisen tapaa liikkuu, mm, kyllä pystyy olemaan se dialogisuus kyllä. siinä. Ja myös se, että miten ainakin itse koen, että, että varsinkin kun siihen tulee sitä luottamusta, mm. tulee luottamusta – sitä toista ihmistä kohtaan, mm. niin se että tavallaan se tila tulee turvallisemmaksi, että siinä pystyy myös tutkimaan – sitten enemmän sitä liikettä. Että se on jotenkin myös itselle ollut kiehtova asia, mitä on pyrkinyt – kartoittamaan, että miten luoda turvallista tilaa. Että, just, että ei pelkästään tanssissa vaan kaikessa tekemisessä. Että, että se on myös semmoinen mikä mua ainakin inspiroi tosi paljon. Joku saattaa kuulla tuonne, että luoda turvallista tilaa, niin mä voin kuvitella, että jollekin tulee siitä mieleen, että, että äh, että pitääkö niinku ihmisiä nyt suojella kaikilta mm. koko ajan. Ehkä tota voisi vähän avata, että miksi mm. se on tärkeää. Mm. Hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Ja oletinkin, että tänään tulee timantin timanttikysymyksiä. Mitä mä ehkä tarkoitan sillä turvallisella tilalla, niin ei ole välttämättä se, että me suojellaan vaikka haasteellisilta tuntemuksilta. Ei tietenkään, vaan se, että, että nyt jos miettii sitä, niin en voi yleistää liikaa, mutta yleistän silti pahoittelut yleistämisestä, mutta moni meistä ei ole esimerkiksi välttämättä kokenut koskaan turvallista tilaa olla oma itsensä. Ja sitä kautta voi olla, että ei ole välttämättä itsekään tietoinen edes, että mitä kaikkea sieltä omasta itsestä voi nousta. Ja mä oon ainakin kokenut sen, että, että kun luodaan turvallisen, ei välttämättä edes täysin turvallista, mutta turvallisempaa tilaa kuin mihin ehkä ihminen on tottunut, niin se mahdollistaa muun mm. muassa sen, että sieltä pystyy niitä haastekohtia tulemaan, mitkä monesti ei tuu silloin, koska meidän alitajunta mun näkemyksen mukaan toimii silleen, että, että ei se päästä meitä liian syvälle, jos se kokee, että tässä on uhkaava tilanne, koska se se haluaa, meidän niin systeemi haluaa pitää meidät turvassa. Ja sen takia niin kuin esimerkiksi, jos meillä on haasteita omassa itsessämme ja me ei koeta turvaa, niin se alitäyntä sanoo, että älä mene nyt sinne, koska nyt on tärkeää, että sä pidät tässä tämän kontrollin, niin se on tärkeää, että sä pidät tässä tämän systeemin tavallaan palapelin kasassa. Ja sitten taas, kun tulee semmoisia hetkiä, että on toisia ihmisiä, jotka pitääkin turvallisesti sitä tilaa, niin sitten sieltä pääsee sitä paskaa ja kuonaa myös näkyviin. Että ei se, ei se missään nimessä ainakaan mun mielestä tarkoita sitä, että yritetään tavallaan ylisuojella, että se olisi semmoisessa pumpulissa – vaan enemmänkin se, että se mikä on tarpeen lista tulla, saa tulla näkyväksi. Ja se on se, mitä, mihin mä haluan kaikkia kannustaa, että se menisi sen tavallaan rehellisyysteeman kautta. Ja se ei ole helppoa aina, varsinkaan jos sitä ei ole kokenut. Et meillä monilla on tosi vaikea luottaa vaikka ihmisiin. Et se on semmoista pintatason luottamista, mutta luotaksaan niin paljon vaikka kotona kumppaniin, että sä pystyt täysin sanomaan, mitkä asiat sua harmittaa. Me monesti jätetään ne sanomatta ja yksi teema, mikä siinä on, että siellä ei välttämättä ole sitä turvallista tilaa. Saatko kiinni? Puhu suomea. kyllä mä katson sitä ihan samalla tavalla. Joo. Ja, niin toi on kyllä, se on kiehtovaa, miten sitä pikkuhiljaa oppii esimerkiksi parisuhteen kontekstissa käsittelee sellaisia asioita, jotka on, jotka on ikäviä. Sitten usein huomaa, että, että kun tuone esiin, mä itse tykkään tosi paljon siitä jotenkin väkivallattoman kommunikaation lähestymistavasta, että miten ilmasta omia kielteisiä tuntemuksia, jotka saattaa triggeröityä toisen ihmisen toiminnasta sellaisella tavalla, joka ei aseta syylliseksi sitä toista ihmistä. Mm. Mä mietin tuossa tänään taisi olla justin huomasin puolison kanssa, kun mä tein tota aamulla. Mun puolison pikkuveli oli meillä kylässä kanssa ja aamulla sitten he olivat vielä nukkumassa. Mä tein smoothie itselleni ja sitten mä tein heille kanssa smoothit laseihin, jääkaappiin ja sitten, sitten tuli viesti jossain vaiheessa jotenkin, että, että sä olit jättänyt kaksi smoothilla siinä jääkaappiin. sitten mä tulkitsin sen silleen, niin, että se oli niin kuin, että hän ajatteli, että mä oon niin kuin niin vahingossa jättänyt kaksi. <laughs> ja, ja, sitten kun tämä tuli ilmi, sitten hän oli vaan silleen, että hä, mitä, mistä tuolla tulkin taas voi tulla. Että sehän oli ihanaa, että siellä oli kaksi niitä, että sä olit mm. ajatellut meitä. Mm. Ja sitten toi liittyi siihen, että, että mulla on, koska mulla on ollut tavallaan se, mistä mä oon niin tulossa omassa omassa jotenkin tarinassani on, että just, että on ollut niin paljon koko ajan asioita päässä, hmm. että sellaista hajamielisyyttä on ollut aika paljon, että, että kaikki käytännön asiat ei ole vaan natsannut sen takia, koska on niin paljon juttuja mielellä koko ajan. Ja sit nyt mä oon alkanut löytää tosi hyviä väyliä pois siitä sille, että mulla on enemmän tilaa mun mielessä, mulla on enemmän semmoista tyhjää, että ei ole jatkuvasti sitä stimulaatio käynnissä. Hmm. Hmm. Ja sit mä oon huomannut, että, että se on mulle paha paikka, kun... Ö, mun tulkitaan olleen hajamielinen mm. silloin, kun mä en oikeasti ole ollut sitä. Mm. Ja sitten sit mä niin kuin tajusin siitä, kun mä sanoin äänen ton vaan, että, että mulla syntyi tällainen niin kuin reaktio tähän. Sitten mä tajusin, että, että se ää, ajatuksen langan pakatkaisi hetkinen. Että se, tuli, se, tulee jotenkin niin kuin sillä tavalla, että, että kun mä oon – tottunut jo ajattelemaan silleen, että mä en ole enää sellainen tyyppi, mm. joka on mm. niin kuin esimerkiksi tuolla tavalla mm. hajamielinen. Mm. Niin sitten se toisen ihmisen, silloin kun se oikeasti tulee, että toinen ihminen oikeasti olettaa mun olevan hajamielinen jossain, missä mä en ole ollut hajamielinen, mm. niin se on kova paikka hyväksyä se, että tämän ihmisen mielikuva musta ei ole vielä päivittynyt. Mm. Mutta sitten mä niin kuin tänään tajusin sen, että ah, et mä voi itse asiassa ottaa tämän vaan signaalina, että no – tässä itse asiassa ole kulunut vielä kovin pitkä aikaa, mm. että, mä niin kun, että tämän suhteen mun toiminta on muuttunut. Eikä mun pidä olettaa, toisen ihmisen mm. mielikuva musta, tai että en mä voi vaatia sitä, että se muuttuu. Vaan, että se on jotain, mikä tapahtuu oman aikana, jos tapahtuu. Ja sitten mm. toisaalta myöskin se, että, että entä sitten, jos se ei koskaan päivitykään. Mm. Jos mm. toinen sitten välillä reagoisikin sillä tavalla, että, että käy ilmi, että hän kokee, että mä oon hajamielinen. Mitä siitä? Mm. Onko se niin kun, kataakseen maailmaa. Mm. Ja sitten se, miten mä tulin tähän aiheeseen, niin sehän oli se, että miten käsitellä vaikeita – tuntemuksia esimerkiksi mm. parisuhteen kontekstissa. Niin musta tuntuu, että meillä on tosi paljon omassa – parisuhteessa turvaa niin puhua sellaisista asioista, jotka on mm. kiusallisia tai mm. jotka esimerkiksi äh, tavallaan niin – paljastaa sen, että, että mä en ole joissain asioissa esimerkiksi omien ideaalieni tasolla tai jotain, mm. että vielä on matkaa mm. – Hmm. Ja en tietenkään tule olemaankaan, koska aina tulee sitä mukaan, kun oppii uusi juttu, niin huomaa taas uusia alueita. Jos hmm. haluaa kehittyä. Todellakin. Ja toi on jotenkin hyvä tarina siinäkin mielessä, että tykkään tuosta turvan ihan selkeästi. Siellä on luottamusta ja turvaa, että pystytään sanomaan, koska se on just se, mikä mä näen, että monesti uupuu. Että ei vaan uskalleta sanoa niitä. Ja toinen, mikä mulle herää tuosta vahvasti mieleen, on myös se, että miten vahvasti me aina tulkitaan. Ja se meidän tulkinta ei välttämättä ole täydellinen totuus, mutta meille se on siinä hetkessä totta. Ja musta olisi esimerkiksi tosi kiehtovaa, en välttämättä tarvi nyt sitä kaivella, että mistä vaikka sulla herää se tulkinta siihen, että se on ollut hajamielinen. Että onko siellä jotain historiaa vai onko se vaan se, että, että se sun tavallaan näkymä itsestä on niin erilainen, että sitten se ei nyt niin kohtaa siinä. Mutta jostain, koska toinen on niin kiehtovaa, että mistä ne nousee, myös ne triggerit. Mm. Ja me ei, niin mun näkemys on se, että no monesti niin meidän yhteiskunnassa on ollut vielä vähän semmoisia puhumattomia asioita, että sitten monelle ne ei ole, no se on vähän semmoista pelottavaa aluetta, että me ollaan vähän niin kuin, syy, niin kuin silleen, <laughs> mistä tämä mm. on tosi syrjää, että sitten kun ne on syrjässä, niin niitä ei ole olemassa. Mutta se on jotenkin mulle aina tosi semmoista hedelmällistä aluetta, että mitä siellä voikaan saada niitä tavallaan lukkoja ja solmuja auki ja miten se sitten voi vapauttaa sitä ihmistä elämään ihan oman näköistä elämäänsä. Mm. No, kun puhutaan tästä turvallisen tilan teemasta, niin voisi ehkä mennä vähän siihen sun viikonlopputyöpajateemaan. teemaan. Sä oot ilmassu, että, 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 se on ehkä, onko peräti näin, että se on kaikista merkittävin juttu sun työssä ollut sulle, eh se, kun sä Milloin mä... se ensimmäinen olikaan? Ei siitä ole kuin 2018 kevät, alkukesä niin, niin. Eli silleen kohtuu. nyt kymmenen, tai nyt tulee ensi viikolla on seuraava, niin se on niin kymmenes kaiken kaikkiaan. Mulla on ollut kaksi naisille, mutta pääasiassa on miehille ja se on se, mihin mä myös keskityn tulevaisuudessa. Että kymmenkunta kohta. Ihmiselle, jotka ei tiedä, minkälaisia juttuja siellä tapahtuu, niin mitä sä haluaisit kertoa siitä, mitä tapahtuu? Se on se, kysymys. <laughs> niin, niin. se on se kysymys, mitä moni kysyy, että mitä te teette siellä? Että miten se oikein on? Niin. Mä näen sen silleen, että se on paluuta perusasioihin. Se on pysähtymistä, se on hetkellistä sen oman hermoston kuormittamisen poistamista. Se, että mitä työkaluja siihen käytetään, niin en kaikkia paljasta, mutta tosi paljon se liittyy siihen, että tullaan selvinpäin, ollaan viikonloppu, otetaan ehkä kaksi senttiä Konjakkia tai viskiä ihan symbolisena malina, koska tykkään symbolisista elementeistä, mutta se on oman itsensä kohtaamista just siltä tasolta, mihin on itse valmis. Ja mun mielestä se on aina niin kuin hienoa, se että just jokainen osallistuu ja tuo sen oman tarinansa. Ja se on myös tarinoiden kuulemista, se on tarinoiden kertomista. Ja se on jollain tasolla myös sitä, että kunnioitetaan meidän kehon perusvaatimuksia, mitä siellä on aina toivon, että ihmiset lepäisivät siellä, vaikka ne on monesti vaikeitakin juttuja, mitä siellä nousee, mutta ollaan paljon ulkona, hengitetään tosi paljon, pyritään pääsemään semmoisen meditatiivisen, rauhallisen tilaan, jaetaan, puhutaan, puhuminenkin itse on tosi rentouttavaa, kuunnellaan, opetellaan sitä kuunteluakin, että miten sitten sitä voi viedä sinne kotiakin, että jos, jos mä niin itse määrittelisin sitä, niin ollaan tosi yksinkertaisten asioiden äärellä, mistä me ollaan kuitenkin erkaannuttu. Ja sen takia mä koen, että se tarve on tosi kova, koska mä oletan, että nämä meidän metsästä ja tuolla sisällä kaipaa vähän enemmän sitä luonnollista ja vähän enemmän sitä tiiviimmän heimon elämääkin. Ja totta kai en, en lähde sitä romantisoimaan, että se antaa meille tavallaan tässä elämässä ehkä – tai tässä vaiheessa ihmisen kehitystä, että me halutaan laajentua, me halutaan kehittää, me ollaan, halutaan olla – valtavien ihmisjoukkojen kanssa tekemisessä. Sekin on ihan mun mielestä hyvä juttu, mutta ei unohda silti sen kehon perustarpeita, pysähtymistä, rauhoittumista ja oikeasti jakamista toiselle ihmiselle. Lyhykäisyydessään sellaista se homma hmm. on. Niin mulla ainakin jäi siitä, tai on, itse asiassa mä, siis, mä oon ollut kahdessa sun semmos lyhyemmässä työpajassa siinä yhdessä viikonlopussa, ja mulla jäi myös semmoinen fiilis, että, että sulla ei ole kauheasti mitään teoriaa, sä et niinku keskity mihinkään sellaiseen, että sä annat jotain tiettyä elämänohjetta ihmisille, vaan että ne on pikemminkin just harjoituksia, jotka suoraan luosen tilan niin kuin päästä kosketuksiin eri puolten kanssa. Mm. Että et oli se tila sit sitä, että voi jakaa sydämeltään asioita tai sitten toisaalta niin kuin sitä, että, että mennään luolamiasmoodiin joidenkin yksinkertaisten liikkeiden liikkeiden kautta. Ehkä, ehkä täh tähän mä voisinkin heittää tämän kysymyksen, että tosiaan niin kuin yksi juttu, jota tehdään on, että, että niin kuin murahdellaan rytmisesti. Öö, mitenköhän mä olin ilmassut sen tänne? Sä oli, mä olin, mä olin tota sen tänne jotenkin. Missäköhän se olikaan? Ei sitä nyt löydy. Mutta siis niin, murahdellaan, päästetään niin kuin luolamiesmäisiä barbaarisia ääniä hmm. toistuvalla rytmillä pitkiä aikoja putkeen hmm. yhdessä hmm. Niin kuin porukan kanssa, joka, Joo, no ehkä mä en itse sen enempää. Mm. Miksi näin tehdään? <laughs> no mä kysyn näin niinku röyhkästi kysymykseen, vastakysymykseen. Miltä se tuntuu? No sehän tuntuu siltä, että he, tai siis en voi sanoa tuntuu, koska se kuulostaa siltä, että mä yleistän kaikkien kokemukseen. musta. Tuollaiset harjoitukset tuntuu siltä, että, että mä pääsen jonkun primitiivisen tason kanssa kosketuksiin. Se tuntuu myös siltä, että mä kytkeydyn johonkin ää, niin kuin, kanssaihmislaumaan sellaisella tavalla, joka pistää virtaa, virtaa asioita mun sisällä. Mulla on myös ollut sellainen vaikutelma esimerkiksi siellä Natural Highssa siellä niin kuin suljetustilassa, kun sitä tehtiin, että musta tuntuu, että siellä on ilmassa ihan vitusti testosteronia sen jälkeen, ja musta tuntuu, että, sillä niin kuin, että siellä kaikista lähteistä testosteronia se muuttaa meidän niin kehomielen tilaa jollain sellaisella tavalla, että pääsee johonkin moodiin, jolla on niin kuin meidän evoluutiohistoriassa merkitys, ja, ja niin kuin, Joo, siinä, siinä on semmoista niin kuin tiettyä raakaa voimaa ja sitten tietysti myös se niin kuin toistuvuus niin kuin tekee siitä semmoisen elementin hmm. Ja tästä itse asiassa tulee mieleen, mä just eilen katsoin sun seinälle, oli joku postannut jossain vaiheessa sen, tota, ö, mikä se oli, church, mä en nyt saa päähän mutta se oli se joukkoampuminen siellä, tota, jossa oli, se oli tuossa joskus, oliko se nyt loppukeväästä vai milloin, mutta sen, okay. sen joku tällainen niin kuin sympatian ilmaisu, niin jotkut siis maori- Maurit oli tehnyt tällaisen, mm. heillä on tällainen traditionaalinen tanssi, mm, jossa just nimenomaan kyllä. murahdellaan. Kyllä. Ja mä katsoin sen videon vaan ja voisin laittaa senkin tähän, tähän tota jakson linkkeihin, mutta siinä oli jotain – niinku kun sen näki, siinä oli jotain tosi kaunista. Siis siinä oli paljon myös semmoista pelleilyelementtiä – mikä osittain mä oletan, että johtuu myös siitä, että ihmiset on vähän kiusaantuneet videokameroiden edessä tai mm. sillä lailla, että jotenkin mm. ei ole ihan sama asia paljastaa itseään niin kuin privaatisti kuin kameroiden edessä. Mm. Mm. Mutta käsittääkseni niin kuin Maurit tekee usein niin kuin tollaisia juttuja ja, ja se on, musta tuntuu, että se, että se luo sitä tunnetta, että mä oon osa jotain itseäni suurempaa kokonaisuutta. Mm. Mm. Ehkä mä oon paras, <laughs> Selvitys siitä, että mitä siellä tapahtuu. Mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Kysyn sun vaan. podcastin nimi, ihmisiä siis eläimiä. Hmm. Avaa vähän sitä. Se liittyy nimittäin tähän niin. myös. Kyllä se liittyy. Niin. Mulla on mun omassa kokemuksessa tosi tärkeää se, että mä oon kosketuksissa niinku niiden asioiden kanssa, jotka on yhtä kuin se, että mä oon ihmisenä yksi eläinlaji muiden joukossa. Mä oon myös jotain muuta ihminen on ihan samalla tavalla kuin koiratkin on jotain muuta kuin vain eläimiä. Koirat on koiria. No sitten tietysti alkaa vatvoa siitä, että näitä <coughs> sudet ja koirat, että niillä on jotain samaa. Mm. Onko se nyt niin ra tiukka rajanveto? Mm. Eikä olekaan ja tulevaisuudessa varmaan, kun geeniteknologia kehittyy ja alkaa olla jotain ihmisiä pantterin välimuotoja. Niin mm. Se muuttuu vielä hämmäsemmäksi, mutta sehän ei tarkoita sitä, että, että se ei silti tarkoittaisi jotain olla ihminen, vaikka se on lukemattoman monenlaisia juttuja. Ja samanaikaisesti siis se tarkoittaa jotain olla eläin. Se tarkoittaa jotain sellaisia, no mulle se ilme, ilmenee niin kuin sellaisina puolina, joihin me ei ehkä niin helposti kiinnitetä huomioon meidän jokapäiväisessä arkitodellisuudessa, meidän yhteiskunnallisessa todellisuudessa. Se tarkoittaa sitä, että, että me kaivataan villiyttä. Esimerkiksi niin kuin mun puolison kanssa yksi tapa, jolla me puretaan välillä jotain turhautumista, josta vaikka tuntuu, että meidän kommunikaatio ei toimi, niin usein niin kuin pihla heittää mulle, että nyt painitaan. Ja sitten me painitaan. Mm. Ja, ja se niin kuin siinä on joku semmoinen ei-sivistynyt puoli, joka, mm. joka tuntuu vaan tosi tärkeältä ja olennaiselta. Ja se myös, kun mä muistan vähän sekata tsekata itteni silleen niin kuin eläimenä, mä tsekkaan mun eläintarpeet, niin mun on helpompi niin kuin nähdä rehellisesti itteeni, kun mm. mä en jotenkin kuvittele, että mä operoisin pelkästään tässä maailmassa sillä ihmis sivistyneellä mm. ihmislevelillä. Mm. Sillä levelillä, joka osaa sanallistaa ja osaa artikuloida ja kommunikoida niin – käsitteillä. Mm. Että et on sellaisia puolia, jotka kaipaa ilmitulemista, kaipaa mm. tilaa toteutuu. Mm. Ja musta tuntuu, tai siis tämä, jos niin vielä palaa tähän podcastin nimeen, niin, niin se on muistutus ihmisille, jotka altistuu tälle ohjelmalle niin kuin mm. siitä, että, että mitä me ollaan, ja ei, ei varmastikaan koskaan lakata olemasta. Mm. Että et musta tuntuu, että se, että me ei olla kauhean hyvin kosketuksissa, se on myös muistutus siitä, että me ollaan osa laajempaa ekosysteemiä. Ja se, että me ei meidän käytännön jokapäiväisessä tavassa olla tässä maailmassa tällä hetkellä, eletä siten, että se ilmentää sitä, että me ollaan osa tätä ekosysteemiä. Se ei ole meille selkeää, niin mä uskon, että se kytkeytyy myös siihen, että me ollaan kriisi, niin monissa kriiseissä. Mm. Meillä on niin kuin ympäristötuho, joka vaan yltyy ja yltyy. Mm. Meillä on mielenterveysongelmia ja päihdeongelmia, jotka liittyy siihen, että meillä ei ole tarpeeksi terveitä yhteyksiä, terveitä mm. yhteyksiä toisiimme ja mm. terveitä yhteyksiä muihin – eläimiin ja muihin eliöihin, elämänmuotoihin. Mm. elämän muotoihin. Kyllä, kyllä. Kasvi, sienikunta, eläinkunta, kaikki. Just näin, just näin. Todella kyllä kauniisti puit sanoiksi, kiitos. Ja pystyn allekirjoittamaan kaiken ton. Ja toi on hyvin, hyvin ytimessä siinä, että, että mä näen sen asian silleen, että – on se syy mikä tahansa, että on se <tuh> tietosta tai alitajuntasta, mutta meistä on kytketty sitä osaa pois en mene sen syvemmin salaliittoteoriin, että kuka sitä on, koska en todellisuudessa tiedä. Mutta se on ihan selkeää, että meistä on sellaista niinku semmoista osaa ihmisyyttä, ollaan koko ajan kytketty just sillä sivistyksellä pois. Meistä, me ollaan silloin huomattavasti helpompia myös hallita. Ja mitään niinku mä koen, että, että toi on hyvin ytimessä mun tulevaisuuden projektin kanssa, jota en pysty vielä paljastamaan, mutta just nämä yhteydet. Ja mä haluan itse myös tuoda sitä muistutusta näihin yhteyksiin, että mistä me ollaan tultu, mihin me ollaan oltu yhteyksissä, mihin me ei tällä hetkellä olla yhteydessä ja mitä se tekee meille. Mä en pysty kaikkia tavallaan viivoja tai lankoja siellä yhdistämään, mutta on ihan selkeää se, että jos emme olla yhdistäytyneenä siihen primitiimiseen voimaan meissä itsessämme, niin mä näen sen vähän silleen, että se on vähän niin kuin se harmaa susi tai susi yleensäkin, josta on sitten jalostettu se koira. Ja me ollaan nyt niitä koiria. Me ollaan just se jalostettu muoto siitä ihmisestä itsestään. Ja me ollaan vähän sitten sellaiset. että me kaivataan sitä, että meistä huolehditaan. Me kaivataan sitä, että meille joku kertoo, mitä mä teen tänään ja miten mä teen tämän. Niin me mennään semmoisessa vähän niin kuin, että joku vetää meitä nuorassa. Ja mä kannustan siihen, että mitä jos me tultaisiin taas siihen sudeksi. Ja ennen kaikkea semmoisesta näkökulmasta, että ei, ei silleen, että me lähdetään nyt vallottaan niin ja hajottaan kaikki paikat paskaksi, vaan se, että meissä on se voima. Ja me pystyttäisiin se voima valjastamaan oman elämän hyväksi. Ja mä kannustan totta kai siihen, että me käytettäisiin se oma voima toisten hyväksi. Koska mä hyvin vahvasti itse uskon siihen, että, että mikä tekee meidän elämästä merkityksellistä on se, että meillä on yhteyksiä siihen omaan heimoomme. Mä käytän siis sanaa heimo ja sen voisi kääntää vaikka yhteisöön, siihen omaan yhteisöön. Ja nyt jos me katsotaan niin alkuperäiskulttuureita, niin siellä on ihan selkeästi, että jokainen tuo sinne jotain. Ja me eletään tällä hetkellä semmoista aikaa, että me asutaan täällä yksiöissä. Me ollaan tosi erkaantuneita. Ja sitä kautta mä näen todella paljon sitä, että me haetaan sitä omaa tarkoitusta myös. Että se on tosi monesti hukassa. Ei, ei, me oikein tiedä. että no, no, mitä tässä nyt tehdään, ei tässä ole mitään järkeä tyyppistä. Ja sitten kun me päästään jollain tasolla kosketuksiin siihen oman voimaan, mitä mä sitten käytän monenlaisia myös omassa elämässä. Mä haluan tuntea sen raan voiman siellä omassa kehossa. Ja myös se, että mitä se tekee mun mielialalle. Mä oon hereillä. Mä koen, että se testosteroni se on niin käsin kosketeltavaa siinä, että se tekee mun olo myös tosi varmaksi. Ja sitä kautta mä haluan, että se oma voima alkaa pikkuhiljaa avautumaan, löytymään ja Puh, sitä pystyisi käyttämään sitten heimo hyväksi. Ja mä uskon, että se toisi meille aika paljon hyvinvointiakin. Ja se ei tarkoita sitä, että meistä tulee välttämättä vaarallisia toisille tai toisia ihmisiä kohtaan, vaan se tarkoittaa se, että me ollaan löydetty se oma voima, jota me voidaan hyödyntää. Ja sen takia mä koen tosi tärkeäksi se, että me karahdellaan siellä mun asille <laughs> yhdessä. Hmm. Niin tuosta vaarallisuudesta, niin se on jännä, että, tavallaan kun, kun ihminen muuttuu vahvemmaksi, niin tietyllä tavalla se voisi olla vaarallisempi jollekin, joka haluaisi uhmata ja koetella, mutta mitä vahvemmaksi ihminen muuttuu, niin sitä vähemmän se niin kuin päätyy sellaisiin tilanteisiin. Tarve todistella tarve. häviää mm. monesti sieltä. No. Toi anna kanssa, kun puhutaan niin kuin primitiivisyydestä ja sivistyneisyydestä, niin että nyt me ollaan ylistetty tässä primitiivisyyttä. Sitten ehkä tämä on selvää, mutta tekee silti vielä jotenkin mielivään tässä rautalangasta kuulijoille, että sivistyshän on myös ihanaa. Todellakin. Ja niin kuin se, mistä musta on kyse, on se, että, että, sekä se primitiivinen että sivistynyt puoli löytää paikkansa osana meidän – Kokonaisuutta. Just näin. Ja toi on tosi tärkeää. Ja mukava, kun tuot sen, koska jotenkin itse aina haluaa ajatella silleen, että me nähtäisi jo se, että ei mikään ole toista poissulkeva. Ja me helposti ehkä mennään siihen, että nyt jos me ylistetään jotain, niin moni, joku saattaa kuulla se silleen, että no, mutta miten se, että kun eihän kyse ole siitä. Ja niin kuin, niin kuin vaikka sekin, että mä teen miesten kanssa töitä, niin ei se niin poista sitä, etteikö nämä teemat voisi koskettaa ihan kaikkea, on mm. sen sukupuolen mikä tahansa. Mm. Että ei, ei nähtäisi liian laatikoiden kautta, vaan pyrittäisiin ottaa sitä Zoomia välillä taaksepäin – ja välillä voi ottaa myös, taas jälleen kerran tässäkin se pointti tulee, välillä voi ottaa sitä Zoomia – tosi lähellekin johonkin asiaan, tutkia sitä, tarkastella ja sitten ottaa taas sitä Zoomia. Mm. Ja sen takia mä itsekin koen, että me ollaan liian pitkään menty jo siinä, että me ei – me ei, me ei tavallaan päästä käsiksi siihen omaan voimaamme, siihen niin raakaan voimaan, mikä siellä sisässä on. ja Sen takia mä koen, että se tarve on nyt se, että me vähän lö, löydetään sitäkin, että se tasapainottaa – kaikkea tätä hienoa, mitä me ollaan tässäkin luotu ihmisenä. Hmm. Kun ihmisiä tulee sun viikonloppuihin, niin minkälaisia transformaatioita sä näet niissä? Joskus tosi isojakin ja se on mulle tosi inspiroivaa, että – että se tuo mulle esimerkiksi sitä merkityksen kokemista, että tämä, tätä mitä me yhdessä tehdään, niin täällä on joku vaikutus. Ja mä ainakin itse toivon, että loppuelämä, mitä täällä pallolla on, niin saisi tavallaan pikkusen jätettyä tätä maapalloa parempaan tilaan, kuin löysin sen. <laughs> ja jotenkin musta tuntuu, että se tapahtuu ainakin mun osalta hyvin pitkälti työskennellessä ihmisten kanssa. Ja minkälaisia transformaatioita, niin ihan jo semmoisiakin, että ymmärretään sitä omaa toimintaa, että miten ollaan vaikka 10, 20, 15 vuotta, mitä ikinä niin eletty. Pysähdytään, havahdutaan ja silleen tajutaan ja pystytään myöntämään sen, että hei, vituiksi on mennyt viimeiset 15 vuotta, mutta tiedätkö tästä eteenpäin mä rupean skarpaamaan. Kela on miten iso juttu se on. Ja se voi olla niin muuttamassa esimerkiksi perhedynamiikkaa, parisyhtydynamiikkaa ja ennen kaikkea sen ihmisen itsessään elämää. Ja totta kai niin kuin, ei, se, ei se jokaiselle ole semmoinen, että kaikki uusiksi ja niin pelkkää ylös. Että joillekin se on sitä, että huomaa ja havaitsee sen, että ei Jumala ole tässä aika paljon työsarkaa. Mutta jotenkin mulle se on ainakin inspiroivaa sekin, että mahtavaa. Sä pystyt sanomaan sen rehellisesti, koska jos siellä on jotain kuonaa, niin se joka tapauksessa vaikuttaa. Myöntää sitä tai ei. Se alitäyntäisesti se sun toimintaan vaikuttaa koko ajan. Niin miksei tulisi sitten niin ihan peilin kanssa sen asian kanssa eteen ja katsoi, että no niin, työsarkaa riittää seuraavalta <loppuelämää>, loppuelämää tässä, mutta hyvä, koska mä oon valmis siihen. Ja siihen mä kannustan kaikkia, että en niinkään siihen, että me eletään jotain täydellistä elämää, vaan siihen, että me ollaan niin halukkaita pikkuhiljaa työskentelemään, menemään eteenpäin. Ja jos katsotaan esimerkiksi ihmisten perustarpeita, niin yksi on siellä kasvu ja kehitys. Ja jos se ei toteudu, niin se, se, näkyy siellä myös meidän elämänlaadussa. Konkreettisesti mitä mä oon nähnyt siellä just, että, että muutetaan tapa olla, vaikka isä muutetaan tapa olla kumppani, muutetaan tapaa, miten sitä omaa kehoa tavallaan, miten, miten sitä kohtaan käyttäytyy. Yksi esimerkki, esimerkiksi toukokuussa tuli kaveria, viimeksi näin tai kuulin tuossa elokuussa, eli kolmen kuukautta oli kulunut, 15 kiloa oli lähtenyt mm. kaverilta ja se oli jotenkin mulle siistiä, koska me ei puhuttu sanallakaan niin mainon pudotuksesta mm. siellä viikonlopussa. Et se on, se on se, mihin mä kannustan, että mä en tee sun työtä. Mä on, mulla on riittää omaakin paskaa tässä sen verran, mutta mä haluan, että sä ymmärrät, että on olemassa näitä työkaluja, jolle sä itse voit tehdä sitä työtä. Mm. Tuosta niin transformaatio-ajatuksesta tulee mieleen, että ehkä meidän kulttuurissa vähän, musta tuntuu, että jotkut meidän kulttuurin alueet kyllä arvostaa pieniä askelia, mutta ehkä erityisesti tämä niin kuin ne meidän osat kulttuurista, jotka keskittyy itsen kehittämiseen, niin tapaa mm. vähän ylikorostaa sellaisia huippukokemuksia, jotka muuttaa, niin kuin antaa 90 asteen tai 180 asteen. Niin käännöksen elämälle mm. ja, ja ei tarpeeksi tuoda esiin sitä, että miten hidasta usein kasvaminen ja kehittyminen on. Mm. Ja, ja musta on ainakin tuntunut siltä, että, että yksi isoimpia sellaisia mua auttaneita oivalluksia on ollut viime vuosina se, että, että mä oon alkanut rakastua siihen hitaaseen askelien ottamiseen. Mm. Ja se on jännä, kun se tapahtuu niin monella eri skaalalla, että joka kerta kun mä teen jotain Astanga-sarjaa vaikka, niin niiden ensimmäistä aurinkotervehdysten aikana sitä niin miettii, että vittu tämä on niin kuin hidas prosessi. <tys> <tys> Tästä tulee kestää ihan vitun Ja, ja sitten sitä vaan niin kuin kerta toisessa jälkeen huomaa, että et, et jälkeenpäin on hyvä olo, on sellainen tunne, että on tehnyt jotain, mitä piti. <tys> ja, ja, ja sama esimerkiksi vaikka lenkillä. Mä, mulla on niin kuin tapana, että mä juoksen aina ylämäet ja – ja sekin niin kuin, Se tuntuu pitkältä, se mm -hmm. purtaaminen. Mutta sitten aina kun sen on tehnyt, tietää, että jokainen tällainen askel on askel ö, pidemmälle siihen suuntaan, niin kuin mikä ihminen mä haluan olla mm. elämässäni. Mm. Ja, ja sitten toi, toi on niin kiehtovaa, että, että miltä se tulee näyttää, jos me saadaan meidän kulttuurissa jotenkin iskostettuun niin ymmärrys sekä niistä pienten askelten että niiden huippukokemusten merkityksestä, koska kyllähän ne huippukokemuksetkin on, niin kuin, niillä on tosi tärkeä, tärkeä rooli myös, mutta että pelkästään ehkä niihin keskittyminen niin johtaa just siihen, että ihmisillä on liian suuret odotukset itsestään. Kyllä. Että vähän tulee mieleen, mä tiedän, että olet kuunnellut Gabor Mateen juttuja. Niin Gabor Mate hän on siis kanadalainen lääkäri, joka puhuu niin traumoista ja riippuvuuksista muun mm. muassa, niin niin hänkin tuo esiin sitä niin kuin jossain Russell Brandin kanssa tehdyssä podcastissa. Just niin kuin Russell Brand kysyi jotenkin niin kuin Gabor Mateen olemisesta parisuhteessa, ja se Matee toi just esiin sitä, niin kuin, että niin kuin, omaa oma vaikka häntä pidetään semmoisena niin suurena tietäjänä monista mm. niin ehenä ihmisenä olemisen jutuista, mutta että se Mateekin just sanoi vaan, niin kuin, että käy kysy mun, mun vaimolta, että kuinka niin kuin kehittynyt ihminen on. olen. niinku raadollisuutta riittää, vaikka kuinka paljon olisi, sitä älyllistä oivallusta ja se on just ollut jännä, kun tuntuu, että itselläkin joskus niin kuin 15 vuotta sitten alkoi tapahtua semmoinen, niin että, että alkoi niin hahmottaa jotain niin kuin siitä, että miten ollaan jotenkin optimaalisemmin ihmisenä maailmassa, niin kuinka kauan kesti tajuta se railo sen niin kuin älyllisen ymmärtämisen mm -hmm. ja sitten se jokapäiväisen toteuttamisen mm -hmm. välillä ja sitten nyt on niin kuin enemmän Tavallaan mä löydän itteni pisteestä, jossa, jossa mä vaan näen, että sitä, niin kuin, just sitä paskaa niin kuin riittää lapioitavana mm. ja, ja se on ihanaa. E, eikä, sen, eikä sen tarkoituskaan loppu. Niin se, että mä tyhjennän mökillä huusi, itse asiassa mä en ole varmaan meidän mökilikinä tyhjentänyt. <coughs> mä tyhjentänyt viimeksi ainakin kaverin mökillä, mutta et, ei se, se huusi täyttyy uudelleen. Kyllä, just näin. Mä itse just pyrin muistuttamaan tavallaan sama asia, mutta mä sanon eri sanoilla, että rakastu prosessiin – enemmän kuin siihen, että mitä sä tulet saavuttaa. Koska se, että niin kuin, jos me katsotaan vaikka ihmisiä, ketä me vaikka arvostetaan, on se se tai kuka tahansa, niin mehän yleensä palkitaan ihmiset julkisesti siitä työstä, mitä ne on tehnyt yksityisesti vuosikausia. Että me ei nähdä sitä, koska me nähdään vaan se joku julkisuuden tai joku hahmo, joka tekee jotain tosi hyvin. Me nähdään silloin, kun se on siellä huipulla. Mutta todellisuudessa sekin ihminen, se on kasannut sitä. Ja jotenkin, jos me pystytään rakastumaan enemmän siihen tekemiseen, niin se tekee myös siitä tekemisestä paljon merkityksellisempää kuin että jos me vaan tehdään jotain asiaa, jotta me saataisiin jotain. Ja monesti mitä, anteeksi, <coughs> mä pyrin myös muistuttamaan totta kai myös itseäni, koska kaikki mitä mä puhun on myös mulle muistutusta näistä asioista. On se, että et joo, on hienoa, että sulla on täällä se päämäärä, mutta rakastus siihen tekemiseen ja anna se tekeminen näyttää, että onko se se päämäärä, mihin sä haluat mennä. Eli toisin sanoen, kun me luodaan jotain näkymää, että mä haluan vaikka pudottaa sen kymmenen kiloa tai mikä tahansa. Että kun sä rupeat tekemään, se jossain vaiheessa voitkin niin havahtua siihen, että itse asiassa Tämä oli vaan niin väline, että mä näen täältä sitten jonkun toisen asian, joka on itse asiassa mulle paljon tärkeämpi. Että me ei oltaisi niin kiinni sinne loppu niin lopputulemaan, vaan tykättäisiin oikeasti siitä, mitä tehdään. On se se paskan tai niin mm. mikä tahansa, koska meillä on niin elämä tässä kehossa ainakin. Mä en tiedä, mitä tulee jälkeenpäin. Ehkä sä voit kertoa, mutta mä en ainakaan tiedä sitä. Mulla ei ole mitään hajuutua. No, no. <laughs> niin, meidän minuutit on kuitenkin rajalliset täällä. Niin se, mitä me tehdään, niin miksei me tehtäisi siitä merkityksellistä itselle? Olisi jotenkin tosi hassua, että me eletään koko elämä sillä tavalla, että me tehdään asioita, joita me oikeasti tykätäisiin Ja ne ei ole vielä mitenkään linjassa edes meidän arvojen kanssa. Miksei me tehtäisi oikeasti asioita, jotka antaa meille merkityksellisen elämää? Mitä se on sulle, mistä mä tiedän? mutta, mutta miksei lähtisi vähän kartoittamaan sitä? Niin, yksi tärkeä juttuhan on se, että, että säkin sun työssä luot tilaa kysyä noita kysymyksiä. Mm. Että ei ole valmiita vastauksia, vaan mm. on se tila. Kyllä. Just se turvallinen tila. Kyllä. Ja yeah. ehkä se, että se on joillain tasoilla turvallinen, niin mahdollistaa, rohkaisee ihmisiä siihen, että, että voi mennä turvattomille alueille muilta, Juuri näin. muilla alueilla. Juuri näin. Juuri näin. Juuri näin. Varsinkin kun me koetaan, että me ollaan emotionaalisesti, henkisesti, fyysisesti turvassa, niin silloin me voidaan sitä rajaa myös häivyttää tai kurkata sinne, että mitä on vaikka ollut lapsena, minkä me ollaan suljettu pois. Ja se on mun mielestä tosi tärkeää, koska niin kuin on monesti jo tässä tulki esille, että se vaikuttaa siihen meidän elämään, minkälaisia valintoja me tehdään, mitä me vaikka jätetään tekemättä meidän elämässä. Ja yksi isoimpia juttuja, mitä mä näen vaikka mun asiakkaissa, että siellä on pelkoja, jotka estää elämästä, omaan näköistä elämää. Ja pikkusen saahan pelkoja pois teille jumalauta, kun siellä on silmissä paloa. Hmm. Mä tykkään ihmisistä, joilla on silmissä paloa, koska silloin täällä on leikkikavereita mullekin. Hmm. <laughs> toi, niin kun, kun sä puhuit siitä, että me nähdään helposti se ihmisten harjoituksen hedelmät, hmm. niin, niin, siitä tuli just mieleen se, että niin kuinka monta kertaa Michael Jordan on feilannut. Kun se on harjoitellut. Todellakin. Ja toi jotenkin – Mä itse niin jossain omassa luovassa työssäni pyrkinyt aina sallii sitä keskeneräisyyden näyttämistä, koska se on niin tärkeä osa sitä prosessia. Mm. Mutta sitten kuitenkin mä huomaan, että on myös tosi paljon asioita, joissa sitä haluaa piilotella, sitä keskeneräisyyttä se hävettää ja nolottaa. Mm. Yksi juttu, jossa miettinyt myös, että missä pitäisi paljon enemmän rohkaista ihmisiä epäonnistumiseen, joka on sellainen alue, jolla, no siis, niin seksi. Kun siis, mm. Ihmiset, jotka työskentelee seksin parissa, niin kuin seksuaalineuvojat, seksologit, niin he puhuu tästä. Hmm. Mutta, mutta tyypillisesti ihmisten kesken ei mustihan ihan kauhean usein vaikuteta puhuvan siitä, että, hmm. että, että seksissä voi ikään kuin epäonnistua. Tässäkin siis tietysti se konteksti, että kun on turvallinen parisuhde, hmm. niin tavallaan epäonnistumiset ei oikeastaan ole epäonnistumisia. Hmm. Mutta mä mietin sitä macho-mielikuvaa, hmm. jossa niin kuin mies antaa ymmärtää – taitavansa seksin suhteen kaiken, niin miten mm. vahingollista se on, että ihmiset kokee tuon roolin tarpeelliseksi. Koska siis mun on ainakin mahdoton nähdä, että miksi seksi olisi just se ainoa elämänalue, jossa sitä epäonnistumista ei tarvitse tapahtua. Mm. Että tavallaan, että joku, joku lainaus tulee mieleen jotenkin, että jos sä et koskaan epäonnistu, niin mitä vittuus oikein teet <laughs> sen sun jutun kanssa. Että et, et, mm. sehän kertoo, että sitä on niinku jatkuvasti vaan mukavuusalueella, eikä mm. ota riskejä. Mm. Että musta tuntuu, että, että se, että – että et, et seksuaalisuudessa, etenkin siis just jossain kestävässä pidemmässä suhteessa, niin seksuaalisuudessa aukeaa loputtomasti uusi ulottuvuuksia sen kautta, että et mm. uskaltaa ottaa riskejä, uskaltaa kohdata niitä hetkiä, joissa toinen sanoo, että hei, tämä ei nyt toimi tässä hetkessä. Mm. Et, miten me saataisiin enemmän tuet, No tietysti tällä muun muassa, että tästä puhutaan ääneen, mm. että me voitaisiin niinku, tukea toisiamme enemmän siinä, että et sekään ei tarvitse olla asia jossa sä oot valmis, jossa sä oot mestari. Se on jännää mm. että siinäkin syntyy sitä flowta ja sitä oppia, että mistä sitä flowta löytää. ja Se on jännä, että siinäkin, no siinäkin sitä flowta mm. löytää. Mm. Se niinku et sit löytää sellaisilla tavoilla, että mietin, niinku, että et joskus oli paljon vaikeampaa esimerkiksi hyväksyä niitä tilanteita, jos huomaa, että on ollut joku älyttömän hyvä synkka yhdessä mm. rakastellessa ja sitten mm. yhtäkkiä jossain vaiheessa havahtuu siihen, että me ei olla enää samalla mm. sivulla ollenkaan. Mm niin se oli joskus paljon vaikeampaa hyväksyä, että nyt me ollaan tässä. Mm. Mutta sitä myötä, kun on saanut niitä niinku turvallisia kokemuksia, saanut niitä kokemuksia luottamuksesta, niin on helpompi hyväksyä niissä tilanteissa että okei, okay, toi, toi niinku virtaus meni tonne, mm. mutta mä voin nyt laskeutua tähän tilanteeseen, kohdata sen toisen ihmisen nyt siinä, mm. missä mä oon sen kanssa just tällä hetkellä. Jos siinä on jotain pettymystä fiiliksissä, niin sitten voi vaan todeta, että mussa on pettymystä tai tuossa toisessa ihmisessä on pettymystä. Mm. Ja niin kuin mitä siitä? Että mm. Tavallaan niin kuin hyvät ihmissuhteet, oli ne parisuhteet tai mitä tahansa, niin kuin sallii sen tilan silleen, että pettymykset on ok. Mm. Kyllä. Ja, ja niin sanotusti epäonnistumiset on ok. Ja, sit, niin. ja mun mielestä jopa tarpeellisia. Kyllä, kyllä. Koska jos ei niitä ole, niin mulla vähän, vähän pelottaa kyllä silloin, koska silloin just tapahtuu helposti se, että että hyväksytään asioita, ei kohdata asioita, annetaan niitä vaan olla semmoisena kuin ne on. Ja toi on ihan mahtavaa, mitä sä sanoit, koska IDE on niin samalla, samalla sivulla. Ja mun mielestä just toi seksuaalisuusteema on isoimpia teemoja, missä ainakin itse on kokenut sitä eheytymistä. Ja just sitä, että, että laajentaa sitä käsitystä, että mikä on normaali, Laajentaa sitä käsitystä, että mitä voi tapahtua, että miten sen asi, koko asia määrittelee. Että et mun mielestä. Niin mä näen sen tosi isona onnistumisena, jos pystyy vaikka niin rehellisesti sanomaan, että hei, niin kuin, niin kuin jätetään vaikka tähän. Että niin halataan. Et niin jos miettii, niin nuorempana se olisi ollut täysi niin epäonnistuminen, mm. täysi niin pettymyksen tuottaminen. Mm. Mutta jotenkin on kokenut sen ihan valtavan oleelliseksi ja tärkeäksi teemaksi ja se on itselläkin yksi tavallaan tämän – tämän ajan isompia kärkiä, mikä kärki edellä menee. Se seksuaalisuusteema on niin iso kortti, mitä meillä on vielä katottu. Se on niin iso tapu ollut, ei enää. Nykyään tästä, tämä on tosi helppoa tässä puhua. Mutta ei tarvitse mennä kuin omassakin historiassa 90 vuotta taaksepäin, niin ei ollut helppoa. Hmm. Ei ollut helppoa puhua siitä, ei ollut helppoa katsoa niitä kohtia ja ennen kaikkea niitä, että, että mitä kaikkea <coughs> Mitä kaikkea siinäkin voi avata sitten toisen ihmisen kanssa, ja mitä ei ollut avannut sillä omalla käyttäytymisellä. Mun mielestä se on semmoinen, mitä jokaisella Kannattaa kurkata se kortti myös silloin, kun ei ole parisuhteessa. Et silloin on niin loistavaa aikaa tutustua esimerkiksi omaan seksuaalisuuteen, mistä tykkää, mistä ei tykkää, mitkä on omat rajat, mikä asia ei ole ok. Et monesti me ei niin kuin, jos emme käy näitä asioita, niin sitten me mennään sellaisiin tilanteisiin, mitkä välttämättä ei ole ok meille. Ja sieltä voi jäädä tosi isoja arpia sitten myös, että sen takia jotenkin se itsensä tunteminen, niin helvetin helppo sana kuin se on, niin se, se vaatii aika paljon myös pysähtymistä, mutta varsinkin tämä seksuaalisuusteema on semmoinen, mihin kannustan kyllä jokaista, koska mikä onkaan avoimempi ja alastomampi tila, kun sä oot toisen ihmisen kanssa ihan fyysisesti alasti. M mit miten sä pääset toista ihmistä niin lähelle kuin esimerkiksi silloin, kun sä rakastelet toisen mm. ihmisen kanssa? Ja ennen kaikkea sekin, että, että niin kuin jos me vaikka ollaan toisen ihmisen kanssa, että miten helposti se on. Mulle ei mitään seksiä vastaan, ei todellakaan, mutta se on vaan yksi aspekti sitä. Et sitten me voidaan mennä esimerkiksi siihen, että me koetaan valtavaa yhteyttä ja se yhteys on tosi ravitsevaa ja se on ainakin itselle koen, että se on paikka, missä se on tavallaan, mikä on oikea sana, keidas. Se on keidas. Sä menet keitaan ja sä että ahaa, sä oot ravittu. Ja ainakin itse on sellainen tyyppi, että kaipaa sitä, että mulla on yhteys. Et se pelkkä tavallaan fyysinen nautinto, niin mukavaa kuin se onkin, niin ei se riitä enää. Ja tässäkin se, että mä tykkään, mikä olisi suomalainen sana, maturaatio. Tavallaan se, että asiat kypsyy, asiat kasvaa. Onko sille suomalaista vastinetta? Mm, niin, varttunut. En niin, tämä varttuu, kasvaa. Mm. Joka tapauksessa Tiety, tietynlainen maturaatioprosessihan meissä koko ajan on mm. käynnissä ja myös tämä seksuaalisuus. Se, mikä toimi niin kymmenen vuotta sitten, se ei välttämättä enää toimi. Et pysähdytään ja kurkataan sitäkin kortti. Mun mielestä äärimmäisen kiehtova kortti. Mukava, kun sanoit ja loite sanoja sillekin. Kiitos. Mm. Niin niin tuota Jussi että tehokkuus. Mä oon miettinyt tehokkuudesta niin, että, että kun me painotetaan – priorisoidaan lyhyen tähtäimen tehokkuutta, niin se johtaa siihen, että me ei oikeastaan olla edes kauhean tehokkaita, jos miettii mm. siis ihan meidän yleisesti niin yhteiskunnassa, mm. bisnesmaailmassa, yrityksissä, missä tahansa. Se, että me tähdätään vain lyhyen tähtäimen tehokkuuteen, niin laiminlyö sitä, että me voitaisiin olla kestävästi, pitkäjänteisesti tehokkaita. Mm. Ja musta tuntuu, että samat tapahtuu seksuaalisuudessa, että, että jos niin kuin narratiivi on se, että sun pitää koko ajan olla sun suorituskyvyn huipulla, eli esimerkiksi, että sun, niin kuin, sun täytyy olla eternal erection, niin kuin <laughs> erektio, joka ei ikinä laske, niin se tarkoittaa sitä todennäköisesti, että sä alas pingottaa, jos sulla ei ole tilaa. Siis koska niin kuin, se on jännä, että miehenä on niin kuin paljon enemmän tai paljon vähemmän tabu puhua siitä, että, että erektio voi tulla ihan milloin tahansa. Se niin kuin tulee silloin, kun se lystää, mutta on paljon enemmän tabu, ilmastaa, että se myös voi mennä ihan milloin se lystää. Mm. Ja no kyllä musta tuntuu, että usein, jos se menee, niin, niin se niin – paljastaa just jotain siitä yhteyden laadusta. Mm. Mutta toisaalta se voi paljastaa esimerkiksi jotain vaan siitä, että, että – mun keho ei nyt kokonaisuudessa tällä hetkellä niin kun, halua kaipaa just mm. tätä, mitä tapahtuu. Mm. Sitten sit se tarjoaa mahdollisuuden siihen, – että me voidaankin laskeutua johonkin muuhun. Mm. Mutta että tuossa että sama, sama mekanismi siitä tehokkuudesta, että jos me mm. niin kun, vaaditaan sellaista mikrotason tehokkuutta, että joka ikisenä hetkenä täytyy olla niin kuin suorituskyvyn huipulla, niin silloin se estää meitä kehittämästä sitä meidän niin kuin, koska siis suorituskyky on jännä termi. Se, niin kuin tällaisessa keskustelussa se helposti kuulostaa siltä, että se on niin kuin, negatiivinen asia, mutta suorituskyky on ihanaa. Mm. On, tehokkuuskin on ihanaa. Mm. Mutta niin kuin, että minkä kautta se tulee silleen, että se on kestävä, että se on jossain eheessä kontekstissa meidän elämässä. Mm. sillä on paikkansa eikä sillä, että se niin kuin, dominoi kaiken. Että se muuttuu yksisilmäseksi jotenkin. Mm, mm. Ja toi, mikä mus, mitä toi mussa herättää, on myös se, että et jälleen kerran, jos palataan vähän taaksepäin, mitä jo juteltinkin tässä, että palaa sinne kehoon. Tunnemme, mitä siellä kehossa tapahtuu ja rakastelu, seksin harrastaminen, seksuaalisuus yleensäkin, niin me helposti mennään mielikuvien kautta. Me mennään se mieli edellä, että mitä mulla pitää tehdä, miten tehdään. Ja varsinkin monilla tai en tiedä itse asiassa yhtään miestä, joka ei olisi altistunut vaikka pornolle jossain vaiheessa elämäänsä, että miten se vaikuttaa niihin mielikuviin, että miten pitää. Et siellähän on se itse Eternal Erection niin käynnissä koko ajan. Ja sen takia niin mun mielestä yksi se olennaisimpia pointteja, mitä mä haluan tuoda, on just se, että sä oisit enemmän yhteydessä sinne omaan kehoon. Että mitä se oma sun keho viestii, mitä siellä tapahtuu ja sä pystyt kuuntelemaan sitä. Ja sen takia just se, että mä koen tärkeäksi karjua ja olla tavallaan sen primitiivienergian kanssa, koska se on hyvin lähellä myös sitä, kun me vaikka rakastellaan, niin se on aika semmoista, että siinä ollaan aika todella voimakkaan energian kanssa myös käsi. Tai siis Kohdataan se, että se on niinku käynnissä siinä. Ja sitten, jos me ollaan pelkästään sillä mielellä siinä, mikä on mahdollista, että sä oot niinku hyvinkin niinku suorituskeskeinen siinä niinku mentaalisen maailman kautta, niin sä et välttämättä kuule mitään, että mitä se sun oma keho sanoo, mitä se toisen ihmisen keho siinä viestii sulle. Ja jälleen kerran, se on niin mahtavaa, että meillä on tämä mieli. Tämä on niin kuin upea väline, mutta välillä me tarvitaan myös sitä, että me osataan kuunnella myös, että mitä se keho tekee, mitä se haluaa tehdä. Ehkä se haluakin tehdä vähän erillä tavalla, mitä se mieli just nyt sanoo. Niin säkin kirjoitit tuossa kirjassa siitä, että, että seksuaalisuudesta puhuttaessa painotetaan paljon tekniikoita, eikä sitten just sitä jotain läsnäoloja, yhteyttä ja tällaisia asioita. Ja senkin mä luin sillä tavalla, että sä et sano, että tekniikat olisi millään tavalla huono homma. Ei vaan todellakaan. Ne, ne niin kuin, Ei todellakaan. on paikkansa. Ja kyllä mä, niin kuin, mä mietin, miten mun oma seksuaalisuus on lähtenyt kehittyä. Joskus kun mä niin kuin tajusin, että sellainen asia on olemassa kuin seksuaalisuus, mä kaivoin meidän kirjahyllystä kaikki sellaiset jotkut niin kuin tietosanakirjat. Ja etin kaikki seksiin liittyvät jutut sieltä. Ja sitten mä aloin lukea jotain. Tyli kosmopolitania ja, ja jotain suosikkilehdessä oli näitä Beeson honey ja mm. vastaavia. Mä niin pänttäsin kaiken, mitä mä löysin siitä vuosikausi ennen kuin oli mitään niinku ensimmäistä minkäänlaista intiimiä kosketusta mm. kenenkään kanssa. Ja kyllä mä koen, että siinä oli paljon hyviä puolia, että se niinku valmisti valmisti niin kuin ehkä niinku moniulotteisempaan lähestymistapaan siitä, että mitä seksuaalisuus on. Mm. Mutta, mutta sitten, että kyllä se myös toi semmoista, just semmoista suorituspainetta sen mm. kautta, että että oli lukenut kaikista niistä tekniikoista ne, ja, ne. Ja, ja, ja se on niin, niin hienoa, että, kun, että sille on oikeasti paikkansa. Hmm. ja Sitten ja sit nuo eri puolet tasapainottaa toisiaan, että kun on se just joku niin kuin ei minkään mallin kautta lähestyvä tapa olla – seksuaalisuuden kanssa, hmm. niin, niin se niin kuin tukee sitä, että sitten sulla on myös jotain niitä rakenteita. Että se, että meillä on rakenteita. Että tavallaan vaikka Usein puhutaan siitä, että seksin että no pitää olla niin kuin spontaania, että sä et voi vain toteuttaa tiettyä tekniikkaa. Mutta toisaalta, jos on täysin spontaania, niin, niin, kuin, niin se ei niin kuulosta edes realistiselta mm. sillä, että, että, että voi olla todella spontaania. Mutta kyllähän siellä on silti jotain. Se, niin kuin, sä oot tottunut, että tietyt asiat toimii tietyllä tavalla. Siellä, mm. siellä on, niin kuin, se on semmoinen niin kuin tanssi niiden asioiden välillä, jotka se Oot tottunut todeksi, että sitten mm. niiden spontaanien puolien välillä. Ihan mm. sama kuin siinä jatsin soittamisessa mm. – tai mistä tahansa musiikin soittamisessa. Ja mieti sitä, nyt jos mietitään vaikka sitä jatsin soittajaa, joka pystyy improvisoimaan ihan uskomattomalla – tavalla, että kuinka paljon se on käyttänyt siihen harjoitteluun, niihin perustekniikoiden harjoitteluaikaa. aikaa. Ja ihan sama homma tässäkin, että mä en muista kuka sen sanoo, mutta se oli hienosti mun mielestä sanottu, että – opettele kaikki tekniikat, jotta sä voit unohtaa ne, mm. mutta ne on silti siellä olemassa, joihin sä voit palata. Mm. Ja niin kuin – se on mun mielestä, nyt jos miettii vaikka omaa polkua, niin tässä seksuaalisuudessa, että, että silloin kun esimerkiksi mä tajusin, että mä olin 2003, sanotaan 2009-2010 vuoteen, niin mä olin havitellut jotain helvetin superterveyttä ja mä olin samalla kaikki ne vuodet vaan hajottanut itse asiassa sitä kehoa. Ja mitä siinä tapahtui seurauksena oli se, että mun keho oli tosi epätasapainossa, mun libido ei ollut sitä ei ollut enää olemassa. Mulla oli puolitoista vuotta täysin selipaatissa. En masturboin, en harrastunut seksiä, ei ollut mitään naiskontaktia. Ihan <laughs> semmoista. Ja se oli vaan tila, mikä mun fyysisesti oli kehossa, jonka oli itse luonut sinne. Ja siitä, kun mä lähdin jollain tasolla – hahmottaan, eheyttään sitä omaa seksuaalisuuttani, niin mä huomasin, että mulla piti opetella tekniikoita. Muun muassa se, että se keho oli niin epätasapainossa, että esimerkiksi ejakuloin tosi nopeasti. Ja silleen, että jos mulla ei siihen ole tekniikkaa, niin sitten nämä mun <laughs> rakastelukerrot on erittäin lyhyitä. Että se oli niin kuin äärimmäisen hyvä tekniikka, että oppi siihen, että hei itse asiassa, kun mä tasapainotan näitä ja näitä näitä elementtejä tässä kehossa, niin myös tämä mun halu – ejakuloitua, niin kuin se vähenee siellä. Ja sitten taas pystyy keskittyyn esimerkiksi siihen improvisointiin huomattavasti enemmän. Eli niin ihan, ihan, taas, no ollaan näköjään oltu aika hyvin samoilla linjoilla kaikessa tässä, mutta, mutta se on jotenkin mulle Pitää kanssa. Pitää mitä <sumisella> Uskomatta paskaa. Joku ajattelee siellä kun. Mutta, tuota, mutta, joo. Eiköhän siinä tullut jo kaikki <sumisella> Kaikki <sasaan> seksuaalisuudesta. <sumisella> Tämä jakson nimessä laitetaan. Kaikki seksuaalisuudesta. Kyllä. Me tiedämme kaiken. Hmm. Mutta tässäkin just se, että niinku, jos mä mietin niin silloin, kun mulla oli vaikka semmoinen tilanne, että keho on ihan todella epätasapainossa, ei ole niinku, keho ei pysty pidättämään, eli just se, että, niinku, että se silloin niinku vaan niinku, se haluaa nopeasti päästä, koska silloin kun mies vaikka ejakuloi, niin se pääsee hetkeksi tosi rentoutuneeseen tilaan. Ja sitähän munkin keho yritti havitella siinä, että jatkuva epätasapaino, ejakulaatio, hetken niinku, tasapainorauha. Niin se, että... Miten vaikeaa en mä silloin pystynyt siitä näin rennosti puhumaan? En todellakaan. Se oli tosi häpeällistä. Mä ajattelin, että musta on jotain vikaa, niin kuin kaikki muut varmaan niin kuin on täydellisiä. <tys> <tys> niin kuin siellä, että se puhumattomuus siinäkin. Niin miten iso tekijä ja myös se, että kun itse kantaa häpeää siitä, niin mä koen, että nämä asiat on ihan super tärkeitä, koska mun varma, että nytkin moni on samojen haasteiden äärellä, missä ehkä mä oon ollut, missä ehkä sä oot ollut. Ja sitten kun me tuodaan niitä näkyväksi, niin ehkä joku toivottavasti huomaa, että niin, no ehkä mä en olekaan pialla, koska ei, ei, se ole, ei se tarkoita, että sä oot jotenkin biallinen tai että sä oot jotenkin epäonnistunut. Se on sen hetken tila, mikä siellä kehossa on, ja sä voit vaikuttaa siihen. Hmm. Mutta tosi monessa näissä teemoissa, mitä mäkin puhun, niin me kannetaan just sitä häpeäleimaa siellä. On se sitten suorittaminen tai seksissä, miten ollaan tai mikä tahansa, niin siellä on tosi monesti se häpeä siellä taustalla meillä hävettää, myöntää, mitä muuta siellä voisikaan olla. No, Mutta tuli mieleen, että onko se häpeä jollain tavalla väistämätönkin siinä, että kun meillä on joku, vaikka se olisi hähmäinenkin, niin meillä on jonkinlainen ideaali siitä, että mitä olla Ja sitten mm. jos me ei olla siellä, niin et se herättää häpeä. Voidaanko me edes saada sellaista pakettia, jossa niin kun se, että meillä on joku visio siitä, että, että on joku asia, joka on parempi kuin toinen, että on mm. joku suunta, joka on parempi kuin toinen. Esimerkiksi just se, että voisi olla niin rentoutuneesti mm. – oman seksuaalisuutensa kanssa voisi uskaltaa tutkia sen eri puolia, niin että, että mä en tiedä, voiko sitä täysin välttää. Ja, ja sitten, että ehkä se niin, kuin, niin sen sijaan, että meidän pitäisi täysin välttää sitä, että kukaan ei ikinä tuntisi häpeää, niin että ehkä just se voimautuminen sen kautta, että kuulee, että sen häpeän kanssa voi työskennellä ja siitä voi päästä eteenpäin. Ja siis kaikissa tuntemuksissa, mm. just se, että, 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 niin mihin minäkin viittaan, on se, että sulla on häpeää, joka estää sua toimimasta. Mm. Et enemmänkin se, että meillä olisi rohkeutta ja kykyä kohdata niitä tuntemuksia. Mm. Et eihän mä niin kuin, ei todellakaan, mä en usko, että se tulee tapahtuun, että me, niin kuin, meille haastavia tunte, tunteita tullaan poistamaan, eikä se ole tarkoituskaan. Vaan ennen kaikkea se, että, että, että just että se ei estä elämästä sun näköistä elämää. Mm -hmm. Että se häpeä tai pelko tai mikä tahansa. Et enemmänkin se, että hei, mä koen häpeää. Se, että esimerkiksi jos me pystytään sanottaan selittämään itselle se, että vittu, on vaikea, vaikea myöntää, mutta tämä kyllä vähän hävettää. Tuntuu musta tosi pahalta. Niin se on, lähtee monesti helpottaa sitä. Että mä en, niin kuin, en missään nimessä, tämä on tosi hyvä selkeytys, koska mä en kannusta siihen, että me mentäisiin johonkin semmoiseen, tilaan, että me ei koeta mitään. mutta mä just haluan kannustaa, että koe kaikkea näitä. Ja ennen kaikkea tee niistä semmosia, että sä pystyt olemaan ihan sinut niissä tavallaan epämiellyttävissä tuntemuksissa. Mm. Koska tässäkin se, että me ollaan tehty niin iso jakauma siihen, että nämä on hyviä tunteita, nämä on huonoja tunteita. Älä koe näitä, koe näitä. Ja sille good luck. Silleen, että se on aika vaikea elää tätä ihmisen elämää, että me ei koettaisi näitä haastavia tunteita. Mm. Ja niissä on yleensä aina myös joku, miksi mä haluan – Tuoda niille myös sitä arvoa, että siellä on yleensä aina joku oppi, siellä on aina joku, mihin sä voit myös, niinkö, että se tavallaan nihkeä epämiellyttävä tunne, niin se kertoo, se opastaa myös sinua. Ja me voidaan opetella sitä, että me ollaan tehty jo sitä aika paljon, että me kielletään niiden olemassaolo. No, ne on silti siellä. Nyt mä toivon, että me mentäs enemmän sitä kohti, että opetellaan tunnistaa niitä, opetellaan vähän tulemaan tietoisemmiksi niiden kanssa ja ehkä jopa kohdata niitä vähän enemmän. Mm. Yksi sellainen asia, joka tulee tästä kanssa mieleen on, että, että, puhutaan siitä itsen hyväksymisestä. Niin siinä on mun myös jännä sellainen dynamiikka, että, että, että ei sen niin kuin itsen hyväksyminen riitä. Kun mun mielestä se, jotta se olisi terveellä pohjalla, niin se vaatii kaverikseen sitä, että sä vaadit itseltäsi koko ajan enemmän. Et tavallaan niin kuin, että, että jos, vastaavasti, jos sä vaadit koko ajan itseltäsi enemmän, niin ei se riitä. Sä, sä tulet hulluksi tai paskot itse. Mutta jos siinä on sopiva määrä sitä hyväksymistä, niin silloin siitä syntyy hyvä tasapaino. Nämä kaksi, jotka tavallaan vaikuttavat olevan ristiriidassa, niin tasapainottaa toisiaan. Että mm. sä vaadit enemmän, mutta sitten kuitenkin myös olet armollinen itsellesi mm. ja, ja hyväksyt sen, että sä oot tässä. Sä oot just tällaisena. Sä oot yhtään sen parempi. Sä oot treenannut yhtään enempää ja mm. niin poispäin. Kyllä. niin myös se, että hyväksy se, että sä et hyväksy itse. Mm. <laughs> koska siihenkin voi tuoda sen hyväksyä. Koska mulla ainakin on semmoisia hetkiä, että en mä hyväksy itseäni. Mm. Mä tykkään yhtään tietyissä hetkissä, tietyissä piirteissä, mitä mulla on. Mutta pikkuhiljaa mä oon tuonut siihen sitä hyväksyntää, että no, tossa hetkessä mä en näköjään tykkää yhtään itsestä. Mun mielestä mä oon maailman paskin jätkä, mutta opettelen tykkään siitäkin puolesta. Niin, musta niinku, ja sitten ja sit vielä, jos nyt haluu yhden jengan ottaa tähän vielä lisää, niin hyväksyy myös sen, että, että on niitä hetkiä, että sä et todellakaan hyväksy sitä, kyllä, että sä et hyväksy ja, ja niin, kyllä must, musta tuntuu, että mun omassa elämässä itse hetkillä ja itse ruoskinnalla on funktio. Hmm. Ja niillä on joku määrä, mikä on niin kuin, vielä tervehenkistä. Hmm. Ja sitten sen jälkeen se menee sairaaloiseksi, mutta en koe, että olisin itse ikinä siitä, että sitä olisi liikaa. Hmm. Että ne tulee hetkinä. Ja se voi olla niin kuin lannistavaa niinä hetkinä ja sitä ei välttämättä muista ollenkaan niinä hetkinä, että tämä on ohimenevää. Tähän liittyen onkin mielenkiintoista. Yksi kysymys, jota olen tässä tänä vuonna pyöritellyt paljon on, että, että mistä mä tunnistan silloin, kun mulla on joku tietty tunne. Et hmm. Että siihen onkin niin kuin monta väylää. Että mulla jossain vaiheessa painottu tosi paljon se, että tunteet on tietynlaisia kehollisia elämyksiä. Mutta sitten yhtä lailla joskus voi olla, että mä en tunnista mitään kehollista elämistä, mutta huomaan, että mun ajatukset alkaa kulkea jotain tietyn tyyppistä rataa, mm. josta mä voin tunnistaa, että nyt on varmaan tämä tunne päällä, mm. vaikka mä en niinku sitä suoraan tiedäkään. Mm. Mm. Hyvä vandelma. <laughs> <Maistetaas. laughs> <laughs> Jos vielä tuota kovipyörittelyssä niin millainen merkitys on sillä sulle, että sulla on kyrpä? <laughs> No ainakin se tuntuu tosi hyvältä ja on alkanut pikkuhiljaa luomaan yhteyttä sinne. Mä oon huomannut myös sen, että on, on mennyt aika suuren osan elämästä, että ei ole, just, ei ole hyväksynyt sitä ja siinä on ollut semmoista jonkinlaista disconnect, eli mikä se olisi suomeksi. Ei ole, ei ole ollut yhteyttä. Ja just mitä mä nykyisin myös noilla viikonlopuilla paljon puhun, että hengitetään palleihin. Ja esimerkiksi tänään tuossa, kun kävin vähän jumppaamassa ennen kuin tänne tulin, niin siellä tein semmoista vahvaa hengitystä, mikä ihan selkeästi aktivoi tuolla mun niin alapääosasto. Ja mä tunsin, että miten siellä sykkii. Ja se tuntuu musta tosi hyvältä. Se tuntuu tosi voimaannuttamalta. Mulla tulee vähän sellainen soturipäällikköolo siinä hetkessä. Ja jotenkin musta Musta olisi hyvä luoda yhteyttä sinnekin. Ja ei pelkästään sinne, mutta yleensäkin kaikkiin ruumiinosiin, mutta varsinkin sitten aika paljonhan meillä keskittyy tuonne niin alapäähän se, että sitä peitellään, sitä ei niin saa, monet ihmiset on saanut, saanut trickeröitymään <laughs> pienilläkin kuvilla, missä tavallaan on alasti, niin ihmiset on sieltä, että ui, toi hmm. ei ole sopivaa. Että se, siinä on niin paljon mun mielestä semmoista. Mä En tiedä, mikä on oikea sana. Onko se tabu, vai onko se pelko, vai onko se jotenkin niin hyväksymättömyyttä – vai onko se jotenkin se, että se osa, se osa myös aika selkeästi, ainakin mulla, tuo semmoisen primitiivisen fiiliksen. Että jos mä oon vaikka mökillä, mä olin tuossa Kuusamossakin käymässä, niin ihan mahtavaa, kun alasti kävelee – ja tuntee, miten niin kaikki on vapaana, niin sen yhteyden saa myös sinne. Ja siinä tulee jotenkin mulla ainakin se fiilis, että se ruokkii sitä primitiivistä energiaa. Ja ehkä ne on jollain tasolla liitoksissakin tämä meidän siviili, siviilielämä, joka on tehnyt sitä, että sitä primitiiviä osaa vähän poistetaan. Ehkä se jollain tavalla keskittyy sitten ennen kaikkea tuonne, että me viimeiseen asti peitetään ja ei anneta sen tulla näkyväksi. Ja jossain määrin silläkin on paikkansa, että sitä vähän peitelläänkin tuolla, mutta et sitten taas kun on turvallinen tila, niin ei se välttämättä ole enää niin tarpeellista. Mut se on hieno ja täytyy sanoa näin niin kuin rehellisyyden nimissä, että se tutkimusmatka on edelleen kesken. Että ei ole, en voi sanoa, että mulla on niin kuin, nyt tässä katselen samalla sinne, mitä, mikä siellä on meininki, niin sanotaan näin, että pyrin luomaan ja ymmärtämään sitä tässä koko ajan enemmän ja enemmän. Ja miten se mulla tapahtuu on se, että mä annan sille huomiota. Mä annan sille huomiota, mä teen erilaisia harjoituksia, mitkä aktivoi sitä aluetta ja saan tavallaan sitä tuntumaan, että mitä siellä tapahtuu. Ehkä tässä voisi antaa tuota kuulijoille sukupuolesta riippumatta, niin voi niin kuin tässä kuunnellessa samalla vaikka tehdä harjoitusta noilla pidättelylihaksilla. Siitä on kaikenlaista hyötyä seksuaalisuuden suhteen, kun vahvistaa mm. niitä. Että voi tehdä semmoista, pitää hetken aikaa jännittyneenä ja fiilistellä, että miltä se tuntuu ja sitten – Päästään irti. Kyllä, Sieltä... kyllä. Ja mun mielestä olisi jotenkin siinäkin hienoa se, että vaikka seksuaalisesta nautinnoista me alettaisiin itse ottaa enemmän vastuuta. Että niin nyt helposti saattaa tulla mielikuva lehdistä tai jostain muusta, että aina se toinen kumppani on se, joka antaa sulle sen maailman ihanimman nautinnon. Ja voi olla, että se tekeekin niin, mutta on aika paljon meillekin siinä osaa, että miten me annetaan itsemme kokea ja ennen kaikkea, että miten vaikka tuonne on yhteyttä ja just toimaan mainitsemasi harjoitus, että sä saat sinne sitä tavallaan energiaa kerättyä ja sitä nautintoa lisättyä sille alueen, niin sehän on meidän itsemme duuni loppupeleissä. Et jotenkin kannustan siihen, että otettaisiin myös sitä niin seksuaalisesta nautinnosta vastuu itsellemme koska meillä on, on osa myös siinä, mm. <laughs> mitä me koetaan. Niin mä mietin, että onkohan se itse asiassa sillä tavalla, että, että toi tabupuoli, että, että vaikka meillä olisi kuinka terve suhtautuminen, niin toi alue tulee aina olla joka tapauksessa semmoinen, mihin liittyy jonkun verran tabu, koska kaikki tilanteet ei kuitenkaan ole sellaisia, jossa niin kuin, no ehkä niin kuin vielä voi olla sillä niin kuin aika luontevaa, että, että on niin kun, että ihmiset voi niin vaikka tiiätkö, syödä illallista alasti, kun on mm -hmm. vaan tarpeeksi vapautuneet ihmisiä. Jotkut ei digaa ja se heille suotako Ehkä mä käännen kaikkien kanssa ja aina haluaisi tehdä näin. Mm -hmm. Mutta se, että että, että, että niillä tabuilla on myös funktionsa. Kyllä, kyllä. Ja, ja niin kuin, että tavallaan se, tai itsellä ainakin tavallaan joskus, kun alkoi niin kuin vapautua niin kuin jonkun vaikka alastomuuden suhteen – niin sitten, sitten silloin oli tosi vaikea tajuta sitä, että, että miksi mitään tähän liittyviä tabuja pitää olla. Mm. Mutta sitten jotenkin varttuessa alkanut huomaamaan, että, että kyllä sille on ihan paikkansa ja niin kuin, niin kuin musta on ihan kiva esimerkiksi, että, että, jos mä safkaan ihmisten kanssa, niin kaikille ei ole vaikka erektio ruokapöydässä. <coughs> niin kuin na nakuna ja erektio. Jos on erektio siellä pöydän alla, niin sitten sit se on. Mutta että, että tavallaan tälläkin, niin kuin joku voi sanoa, että tämä nyt on niin kuin kauheata sanoa tällä tavalla, että ihmiset ei saisi olla niin kuin ne on. Mutta musta tuntuu, että meillä on kuitenkin niin kuin sosiaalisia sopimuksia, jotka, mm osoittaa, että mitkä asiat on eri tilanteissa soveliaita. Ja mun mielestä tavallaan just se, että asiat, jotka ei ole missään tilanteessa soveliaita, niin niistä tuntuu paljon helpommin tulevan patologisia, kun taas sitten asiat, jotka on sillä että ne ei ole kaikissa tilanteissa ok, mutta niille on paikkansa, hmm. niin niihin on paljon helpompi muodostaa terve suhde. Ja tähänhän liittyy niin rituaalit ja... Hmm. Kyllä. Ja nyt jos sä meet nyt ollaan täällä Helsingin keskustassa, niin mun mielestä on ihan hyvä, että kun mä lähden tuosta illalla ajelleen, että siellä on sääntöjä. Että <laughs> siellä on sääntöjä, että se todennäköisyys, että mä pääsen turvallisesti kotiin on huomattavasti suurempi kuin – että mm. siellä saisi tehdä mitä vaan. Mm. Että silleen eihän ne huonoja juttuja ole. Et enemmänkin just se, että, että mistä sä löydät tilaa niille sun omille tarpeille. On se sitten vaikka se, että sä saat olla oma itse, saat mm. toteuttaa vaikka sun seksuaalisuutta. Niin ei se välttämättä sovi kaikkialle mutta se, että et löydätkö sä siellä omassa elämässäsi tilaa sinne jostain joidenkin ihmisten kanssa, vai alkaako se siitä omasta matkasta. Et jälleen kerran, että ei, ne, ei missään nimessä ole toisia poissulkevia ja mun mielestä mä oon ihan samalla linjalla, että mä tykkään, että kun mennään tonne syömään, että, että se on silleen, että siinä on jotkut säännöt, mitkä on sovittu – ja mehän ei välttämättä olla edes koskaan niistä puhuttu, mutta ne kuuluu tähän rakenteeseen, missä me tällä hetkellä eletään. Näin on tapana tehdä. Kyllä, näin on tapana tehdä. Välillä niitä on ihan hyvää kyseenalaista, mm. koska jotkut tavat on helvetin huonoja, mutta mm. aika Musta moni on ei. myös silleen sellaista turvallisuutta luovaa. Ja sitten kun tiedetään vielä se että pienenä lisäyksenä, että moni meistä, joka elää täällä, ei ole henkisesti tasapainossa, niin sitä kautta se luo myös turvaa muille, kun meillä on tietyt säännöt. Mm. Et sitten jos me oltaisiin kaikki henkisessä tasapainossa, niin voisikin olla täysin eri tilanne, mutta – Sinne on vielä hetki matkaa. jotain sääntöä epäilemättä olisi silloinkin. Kyllä, S kyllä. kyllä. Säännöthän on jänniä siinäkin justi, että, että, ne myös mahdollistaa, siis sääntöjen olemassaolo mahdollistaa niiden rikkomisen ja niiden niin tuolle puolen kurkistamisen. Mm. Et jos ei olisi mitään sääntöjä tai normeja, niin sitten tavallaan voi olla, että puuttuisi jotkut asiat, joiden kautta heijastella sitä, mitä tekee. Hmm. Että se, että valitseekin rikkoo jotain sääntöä, niin se on hyödyllistä, että se sääntö on olemassa. Hmm. Hmm. Kyllä. Tuo sitä kontrastia siihen. Ja yksi, mikä on silleen, ei ihan suora viittaus, mutta tämmöinen epälöyhä – Aasi siltä, että esimerkiksi vaikka miettii kinkkiä. Että siinähän on hyvin pitkälti myös kyse siitä, että mennään vähän – niiden omien tavalla mielikuvien sinne, niin kokeillaan niitä omia rajoja siinä. Hmm. Jos ei olisi niitä rajoja, niin – Pystyisikö sitäkään sitten kokemaan sitten nautinnollisena? Ja totta kai niin kuin jokaisella on ne omat rajat. Sen takia ei ole mitään semmoista yhteistä täysin. Että kaikilla on niin kuin, että jollekin, mikä on täysin normaali, se on jollekin tosi kinkkiä vaikka. Et tässäkin tullaan siihen, että missä kohta on itse menossa. Enkä puhu nyt pelkästään seksuaalisuudesta, vaan mm. yleensäkin. Jos miettii vaikka noita viikonloppuja tai yleensäkin sitä omaa matkaa, niin ne, mitkä meille on tosi ok jutella, niin jollekin ne voi olla tosi mm. tavallaan pelottavia asioita. Se taas mitä... Me ei tässä puhuta, mikä olisi meille sille next level-juttu, niin jollekin taas mm. se on ihan normaalia. Että me ollaan jokainen, ja se on se, mitä mä haluan muistuttaa, että me ollaan sillä omalla polulla. Pysy mm. siinä, on rehellinen sille. Ei liikaa, totta kai on hyvä inspiroitua toisista ihmisistä, mutta ei liikaa – vertailla, koska on aina ihmisiä, jotka on parempia, ne on pitemmällä, ne on valaistuneempia, ne on henkisempiä, ne on – mitä ikinä nyt haluakin tuohon heittää, mutta – keskitytään siihen omaan. Otetaan avoimesti vastaan asioita, jotka voi viedä siitä meidän omaa polkua eteenpäin. Mutta ennen kaikkea keskitytään se oman tontin ja se oman paskaan lapioimiseen. <lapioimisen> niin ja sitten kun sitä omaa paskaa lapioi, niin syntyy kapasiteettia tukea muita ihmisiä, Juuri jotka tarvitsevat sen heidän oman paskansa lapioimisessa apua, jotta hekin pääsee enemmän omille jaloilleen. Kyllä. Ja aina se, mitä me tehdään, sisäisesti tulee vaikuttaa siihen meidän ympäristöön, ennen kaikkea siihen meidän omaan heimoon. Se on niinkö, mä en näe sitä, tai mä näen sen sillä tavalla, että se, mitä me tehdään itselle, me tehdään myös muille. Ja monesti me myös mahdollistetaan sitä. Ei aina välttämättä hirveän mukavaa, jos joku asia tulee näkyväksi, mutta se on semmoinen, mikä kuitenkin mun mielestä niin on tosi tervettä, mm. että me tehdään niin itsenäisesti, mutta se työ vaikuttaa myös kaikkiin muihin. Yksi juttu, haluan vielä palata tuosta kyrpäteemasta. Kun sä sanoit siitä, että se on edelleen käynnissä oleva matka, mm. niin sehän tulee olemaan sitä varmaan ihan loppuun asti. Todennäköisesti. Yksi juttu, jota mä odotan niin kuin suuren mielenkiinnolla, jos mä saan elämältä siunauksen elää vanhaksi mieheksi, niin mä oon miettinyt tosi paljon, että minkälaista se tulee. Tai en tiedä, mä tiedä, voisinko sanoa tosi paljon, mutta olen miettinyt, mm. että minkälaista se tulee olemaan jossain vaiheessa, jos alkaa niin kuin erektiot vähenemään ja sitten mm. lopulta loppuu kokonaan. Se voi olla aika, aika kiehtovakin sellainen... Niin kuin varmaan osittain saattaa olla kivuliaskin luopumisen prosessi, mm. mutta samanaikaisesti niin kun jo nyt vaikka ei ole mitään – käsitystä siitä, että minkälaista tulee olla, niin minulla on jotenkin sellainen aavistus, että siihenkin – suhtautumalla niin kun rehellisesti ja tunnustelemalla sitä ja hyväksymällä sitä, niin se voi niin kun, tulla tuntumaan – semmoiselta ihan niin asiaan kuuluvalta asialta samalla tavalla, kun mä suhtaudun vanhenemiseenkin sillä mm. että – kiehtoo esimerkiksi se, että mulla on jo jonkun verran harmaita hiuksia hmm. ja, ja mua kiehtoo se, että ihmisille tulee ryppyjä ja, hmm. ja se, niin kuin, niin kuin se pikkuhiljaa se niin kuin kuihtuminen ja kuolemaa kohti meneminen on mun mielestä jotenkin ihan fantastisen upea asia hmm. ja, ja mä odotan ihan niin kuin tosi suurella mielenkiinnolla, että mitä kaikkea sen suhteen saa vielä kokea. Hmm. Tämä on itse asiassa just tämä viimeisen viikon semmoinen iso puhutteleva teema. Oli hauskaa, että sä tuot sen myös esille ja tietyllä tavalla musta tuntuu, että mä oon vähän nyt kääntänyt myös kelkkaani yhden asian suhteen. Ja itse asiassa monenkin asian suhteen, ne kaikki liittyy tähän. Ja mä oon itse saanut itteni myös kiinni siitä, että mä oon jollain tavalla mentaalisesti ajatellut sen homman silleen, että mä oon ikuisesti niin kauan kuin mä oon täällä planeetalla, niin ja todennäköisesti tuun panostankin siihen, että on fyysisesti pyrin siihen, että oisin toimintakykyinen niin kauan kuin oon. Ja sen mä uskon, että mä en välttämättä siitä luovu. Ehkä luovun, mutta nyt tuntuu, että varmaan pidän sen. Mut se, mistä tavallaan on saanut kiinni, että mä oon myös havitellut semmoista, että mä pysyisin jotenkin niin – kaikki tämmöiset, mietipä vaikka anti-aging ja kaikki tämmöiset, niin aika helposti ne menee siihen. Ja nykyisin vaikka teknologian, mun puhelin on tuolla, mutta on ryppien poistamiseen liittyviä filtereitä. Mä kuulin tän ihan vasta, mutta kuulemma tämmöisiä häppejä on olemassa. Hmm. Et me jotenkin yritetään poistaa ja yritetään olla jossain niin ikuisu, ikuisen korjan nuoruuden lähteellä hmm. koko ajan – ja sitten jos just katsoo, tavallaan mikä sai mut ajattelemaan, oli just se, että mietipä justiinsa niitä heimo ei ne ole välttämättä niitä enää siloposkesimpia, mutta ne on silti todennäköisesti niitä, joita varsinkin heimoissa on arvostettu. Ne on todella korkealle arvostettuja hahmoja. Just sen ryppien takia, just niiden koettujen asioiden, mitä ne on joutunut, se on maturaatio on jo niin pitkällä siellä, että sitä pystytään arvostamaan. Ja tuntuu, että tämä meidän yhteiskunta ei hirveästi arvosta sitä. Että tämä nyt on mennyt se suunta aika pitkälti, ei kaikilla, mutta mun näkemyksen mukaan aika semmoinen iso joukko arvostaa sitä nuoruutta, sitä kauneutta, sitä semmoista viriilyyttä. Mitä jumalauta mun kirjan nimi on eli se mm, miehen mm. kirja. Mä itsekin arvostan sitä jossain määrin. Mutta siihen samalle ja mun mielestä siihen rinnalle, ja tämä on se prosessi, mikä just itselläkin alkoi tällä viikolla, että ei vitsi. Just toi, mitä säkin puhuit, että joo, rypyt, viisaus ja sen mukanaan tuovat kaikki ilmiöt. Että mä nyt ainakin on enemmän avoin sille. Mä en voi sanoa, jos, koska mä tykkään, tai ainakin pyrin siihen, että mä sanon sen rehellisesti se, että missä kohtaa mä itse on. Mä en kaikkien asioiden kanssa vielä sinut, mutta mä oon avannut sen portin, että hei, mä oon vanhenen, mä oon kohta 40, sen jälkeen 50, 60, 70. Ja mä myös, jos miettii arkityyppisesti, niin mä haluan mennä sitä kohti, että nyt mä oon siinä soturipäällikkö, siinä heimopäällikkövaiheessa, mä rakennan sitä omaa valtakuntaa. Mitä sen jälkeen, kun sä oot kuningas? Viisas mies, viisas nainen. Se siirtymä. Mennään enemmän sitä kohti. Ja nyt mä oon jotenkin tosi innoissaan siinä, että ei vitsi, mulla on tosi paljon työtä kyllä kaikessa tässä hyväksymisessä, mutta mä oon nyt valmis ja avoin sille. Ja mä tiedän, että se on, se on varmaan lopun elämän prosessi, mm. mutta tosi mukavaa kuulla, että säkin oot fiilistellyt sitä ja ennen, ennen kaikkea jotenkin tehnyt sinut sen asian kanssa. Ja mä luulen, että sitten kun se vaihe koittaa, että me päästään siitä kuningasvaiheesta siirtymään sinne viisas vanha miesvaiheeseen, niin se on hyvä vaihe. Mm. Tämmöinen kuul... mieleen No, Joo. Mä kuulin hiljattain, että joissain heimoissa, en tiedä onko edelleen siis olemassa olevia heimoja, vastasyntyneet lapset annetaan isovanhemmille ensimmäiseksi pariksi vuodeksi. Ja ajatuksena on se, että, että ne lapset on syntyessään hyvin lähellä sitä, mihin ne vanhukset on menossa mm. omassa elämässään. Ja siitä tietysti voi ajatella myös, että varmaan vanhemmille aika mielenkiintoinen mm. tila hengähtää. Ja opetella siihen ajatukseen, että, että se vanhemmuus alkaa. Mm, kyllä. Ja mieti meidän yhteiskuntaan se yhteys on täysin poissa. Lapset on täysin siellä lastentarhassa, vanhukset on vanhusten laitoksissa. Se yhteys uupuu. Ja tämähän niin nähdään mun mielestä monessa alkuperäiskulttuurissa, että se tuo myös merkitystä niille vanhuksille, kun ne saa jälleen kerran tavallaan pääsee käsiksi siihen nuoruuden ja ennen kaikkea siihen opastamiseen. Ja sitten jotenkin, jos katsoo tätä, niin totta kai tämä on iso asia ja älä nyt kuule pelkästään kritiikkinä tätä rakas kuuntelijaa siellä sohvan nurkassa. Mutta, tuota, <laughs> mutta, jos katsoo tätä meidän maailmaa, niin kenelle me annetaan meidän lapset tosi stressaantuneille keski ihmisille? kaksivitoisille, kolmikymppisille, nelikymppisille, jotka elää itse niitä ruuhkavuosia. Monesti siellä on tosi paljon stressaantuneisuutta. Emme voi välttämättä, niin kuin, en, en sano, että poistetaan sen, mutta voisiko siihen tuoda jotenkin sitä, että ne vanhukset saa myös, ne saa olla osa sitä. tämä musta tuntuu, että tämä on niin pirs, pirstaloitunut ja kaikki on vähän niin erilleen. Ja mä ymmärrän sen, että kaikkia palasia me ei välttämättä saada ehkä saadaan. Mutta ainakin niin pienissä yksiköissä mä uskon, että se on mahdollista. Ja sen takia mäkin haluan tehdä sitä työtä, että mä haluan kasata tätä heimoa. Mä haluan kasata ja sitä kautta itse päästä oppimaan, mutta sitä kautta myös toivottavasti niin eri, enemmän ja enemmän ihmiset löytää toisiaan ja pystyy kannustamaan ja tukemaan toisiaan. Mä meinasin alkaa niin kuin hehkuttaa silleen, että tämähän on semmoinen asia, joka varmaan yhdistää kaikkea, että kaikki varmasti haluaa niin kuin esimerkiksi eri-ikäiset ihmiset olisi enemmän tekemisissä, mutta sitten sit ei se välttämättä ole. Että on ehkä jotain ihmisiä, jotka on niin kuin sitä mieltä, että, että kiinnostaa hengaa lähinnä oman ikäisten kyllä. kanssa tai kyllä. jotain. Mutta niin kuin, kyllä mä uskon, että tuossa on tosi paljon tilaa. Mä uskon, että tosi monet ihmiset kyllä näkee, millaisilla millä tavoilla toi on vinksahtanut toi mm. nykytilanne. Ja, ja jotenkin meidän, mä en tiedä, mikä kaikki sen tekee niin vaikeaksi muuttaa sitä, mm. mutta jotenkin me ollaan niin kuin, rakennettu meidän yhteiskuntaan sellaisen suuntaan, että kan kannustimet ei niin kuin ohjaa kauheasti siihen suuntaan, vaan kannustimet ohjaa mm. just siihen suuntaan, että laitetaan ne vanhemmat tai niin kuin vanhukset sinne laitoksiin. Ja, niin kuin tosiaan on niin monta puolta, että sit toisaalta, että onhan meillä ihmisiä, joista vaan ei olisi ketään pitämässä huolta. Mm. Tietysti sitten ennen aikaa kuitenkin yhteisöissä on pidetty, pidetty niin kuin sellaisistakin ihmisistä – huolta, jo ei ole enää ollut vaikka perheenjäseniä. No sit voi miettiä, että miten esimerkiksi ihmiset, jotka on vaikka vaan luonteeltaan tosi paskamaisia mm. vanhuksina, kukaan ei halua pitää huolta. Mm. Mitä me tehdään niiden kanssa? No, niin täl, tällä hetkellä varmasti on ainakin sille, että on sellaisia ihmisiä, että jos niillä ei ole sitä niin kuin niin kuin amma, ammatikseen sitä tekevien ihmisten kanssa kontaktia, niin heillä ei olisi mitään ihmiskontaktia, mm. mutta... Mm. Niin, ja tässäkin se, että, että jälleen kerran paluu, mitä ollaan varmasti jo puhuttu, ei enää muistaisi kaikkea, mitä ollaan käyty läpi, mutta se joko tai mentaliteetti, mm. mitä mä näen itse tosi paljon on niin on itsekin ollut suurimman osa elämästä siinä kiinni, että eihän tämäkään ole niin pois sulkeva mitään. Et joo, pidetään se, mikä tälläkin hetkellä on, mutta voisiko siihen tuoda? Ihan samalla tavalla esimerkiksi mun, mun oma poika aloitti steiner päiväkodin tuossa reilu kuukausi sitten. Se, se on yksi vaihtoehto ja sitten toiset haluaa, että se on vähän erilainen ja vähän perinteisempi, mutta se, sekin on hyvä, mutta se, että olisi vaihtoehtoja, koska me nykyisin nähdään myös sitä, että mikä, mikä monille tuo myös vaikeutta, että on niin helvetisti vaihtoehtoja, niin monihan se niin kuin myös lamaannuttaa, että en mm -hmm. mä sitten tiedä yhtään, mitä tekee, yeah. mutta myös se, että, että jotenkin on itse innoissaan siinä ja olen ihan varma esimerkiksi siitä, että ää, mikä oli oikea termi, nyt en puhu vaihtoehtoislääkinnästä, vaan täydentävät hoitomuodot on mun mielestä oikea sana. Niin, että esimerkkinä se, että, että moni ihminen kaipaa sitä vaihtoehtoa. Ja just se, että jos se ei ole mahdollista esimerkiksi vaikka rahallisesti, niin, niin ei tietenkään se tule monella toteutuun. Mutta just se, että on vaikea luoda semmoista täyttä ideaalia tästä niin sopasta, joka on tässä jo käynnissä, ja se ei ole niin mun tehtäväkään. Mä itse haluan keskittyä siihen, että se se ihminen itsessään löytäisi, ja mä itse uskon silleen, miten vaikka tätäkin maailmaa muutetaan, on se, että yhä useampi ihminen jollain tasolla löytää itsestään niitä voimavaroja, löytää sitä omaa merkitystä, ja se on se työ, mihin mä haluan keskittyä. Miten se muuttaa rakenteita, en ei mitään hajua, mutta uskoisin, että mennään sitten parempaan suuntaan. Hmm. Ja jos olen väärässä, niin älä kerro sitä, koska tämä trippi tuntuu sen verran mukavalta. <laughs> no. Mites sä oot pitänyt pari viikonloppua myös naisille? Mm. Minkälainen sun kokemus on ollut siitä? Mitä Tos, siihen? Tosi mahtavaa. Se, ensinnäkin se pelotti mulla tosi paljon, koska mä koen, että siinä on, siinä on semmoista kenttää, mikä on silleen, ehkä kaipaa eheytymistä, jos käytetään nyt sitä eheytymissanaa, että ollaan paljon rikottu rajoja, itse kukanenkin ja jotenkin, en nyt viittaa siis itseen, vaan enemmän niin miehiin ja naisiin historian aikana. Ja jotenkin mulla oli ainoa tavoite, oli se, että mä haluaisin luoda turvallisen tilan miehenä naisille. Ja mun mielestä se onnistui aika hyvin, ja se kokemus oli ainakin mulle tosi hyvä. Ja silleen se on tosi erilainen settingit. Vaikka ollaan samojen teemojen äärellä, niin se energia on tosi erilainen. Se on, siinä on vaan ainakin mulle semmoinen sävyero. Ehkä katon jollain laseilla, mutta, tuota, mutta kokemus oli erittäin hyvä. ja on mulla tulossa tälle vuodelle yksi, mutta se ei ole se pääkeskittyminen. Mutta mä haluan ainakin antaa semmoisen mahdollisuuden, että mä jotenkin on fiilistellyt sen myös sitä kautta, että on tiettyjä ihmisiä, jotka tykkää mun toimintatavoista, miten mä teen työtä. Niin mä haluan antaa yhden mahdollisuuden siihen, että jos mä pystyn tällä palvelemaan, niin muuta tämä kiinnostaa. Jos siihen tulee ihmisiä, niin sitten ne järjestyy. Mutta pääkeskittyminen mulla on miehiin, mutta Tässäkin se, että en halua niinkö liikaa rajoittaa sitä, vaikka ymmärrän, että rajoitan aika paljonkin, mutta – haluan ainakin, niinkö, koska mä näen sitä myös, että mä pystyn itse oppimaan näissä ihan kaikissa tosi paljon. Tänäänkin olen oppinut vaikka mitä hienoja juttuja sulta, <laughs> mutta tuota, että, että nyt jos miettii vaikka – miesten haasteita, niin aika moni elää suhteessa naisiin tavalla tai toisella ja sitten – mikä mä oon sanomaan niitä, että mitä niillä miehillä pitää tehdä, niin naisille. En mä en tiedä sitä. Sitähän mä oon itsekin tässä kartottamassa. Mutta se, että just on sitä vuoron puhelua, niin mä näen, että täältä leiristä voi viedä tänne, täältä tänne ja jossain vaiheessa ehkä ne sitten kohtaakin siellä. Mm, toi, sanoit että, että jotkut joillekin ihmiselle niin sopii sun toimintatapa, niin tuosta tulee myös mieleen, että semmoinen Teemu ihmisten ihmisten viikonloppuhan voisi olla ihan kiehtova Kyllä. eksperimentti Mutta myös. Mutta hauska oli myös se, että yksi piti tulla tuossa he heinäkuussa, joo heinäkuussa, niin ei tullut tarpeeksi porukkaa. Mm. Et, et mulle se kertoo aina silleen, että tässä hetkessä mä teen työtä silleen, että että mä toki pyrin panostamaan asioihin, mutta mitkä asiat ei luonnostaan kasannut, niin mä myös ymmärrän sen, että mulla ei ole ehkä siihen sitten jostain syystä se ei ole vielä mun juttu. Hmm. Et tässä hetkessä mä koen, että se mun tärkein juttu on olla miesten kanssa jakaa miesten kanssa. Ja sitten mitä sun vuoden päästä, niin en tiedä. Hmm. Se voi olla ihmisten viikonloppu. <laughs> Katsotaan, mihin se kehkeet. Joo, kyllä mä näen, että, että rajaukset on hyödyllisiä niin kuin huolimatta siitä, että – että niissä voi nähdä just sen hähmäisyyden mm. ja niin kuin, että no miksi just tällainen raja se, miksi ei toisella. Mä olen sitä mieltä, että, että myös niin olisi hyödyllistä, että ihmiset järjestäisiin enemmän vaikka sellaista, sinisilmäisten ihmisten viikonloppu, vasenkätisten <coughs> ihmisten <coughs> viikonloppu, että sekin niin kuin, että on mikä tahansa, noin nyt on paljon merkityksettömämpiä niin kuin jotenkin ominaisuuksia ihmisissä, mutta että mun mielestä niin kuin, vaan se, että vetää jonkun rajatun mikä se sitten onkin, että millä se rajataan mm. porukka yhteen, niin siinä, se, on, se on kiehtovaa, ja mm. se on mielenkiintoista. Kyllä. Ja just se, että silloin samaistuu tosi helposti ja mitä mä oon esimerkiksi miesten kanssa huomannut, että, että siellä tulee sitä samaistumista. Ja just se, että missä sä nykyään pääset 20 ja 60 ja kaikkien siltä väliltä niinkö miesten kanssa olemaan pelkästään miesten kanssa. Et ennen se on ollut paljon normaalimpaa, kun on ollut just vaikka Heimo, niin miehet on lähtenyt metälle ja siellä on opastettu sitä nuorta soturia, että miten metsästetään, mutta ei meillä oikein ole semmoista, että opastetaan ja kädestä pitäen näytetään, Et se mun mielestä uupuu ja niin onhan tässä ihan selkeä tarve myös itellä, että nyt jos miettii sitä muunkin polkua, niin isän kuolema, tosi paljon juttuja jäi varmasti meillä käymättä, jäi keskusteluja käymättä, että kyllähän mä myös itse tässä sitä eheytymisprosessia toisiin miehiin ja musta se on ihan törkeä hieno. Hmm. Tekee mieli ottaa tähän tämä, sulle mainitsinkin jo aiemmin tästä, että, että bongasin vai jostain tekstistä ajatuksen siitä, että, että mitä on miehuus, niin mun mielestä se oli hyvä freimaus ja se vastaa samalla tavalla kysymykseen, että mitä on naiseus, niin ne on jotain muuta kuin lapsuus. Et niin kuin, totta kai siis terve aikuinen omaa myös niin kuin niitä ominaisuuksia, joita lapsella on, ei, ei ne niin kuin poistu, hmm. mutta niiden ympärille kasvaa kaikenlaista muuta. Et mä mielään, että se, että et mitä, on, mitä on miehuus tai mitä on naiseus tai mitä on aikuisuus ylipäänsä, niin et, sehän on jotain, mikä ei ole lapsuutta ja mulle ainakin niin kuin aikuistumisessa yhtenä keskeisenä teemana on se, että opitaan kantaa vastuuta muustakin kuin siitä, mikä on välttämätöntä mm. niin kuin tavallaan. Että kantaa muutakin kuin vaan se, se taakka, joka on pakko kantaa. Mm. Mm. Kehitetään omaa kykyä, omaa voimaa kantaa sitä. Kyllä. Yksi semmoinen teksti, mitä mä kirjoitin tuossa, olisikaan se vuosi sitten, saattaa päätyä johonkin tulevaan projekteenkin, mutta tuota, se oli just tähän keskittyvä, että poika, mies – että mitkä on tavallaan ne eroavaisuudet ja miksi molempia tarvitaan, koska ne mun mielestä molemmat on myös tosi tärkeitä. Mutta siinä mennään vähän se sama ajatus, jos oikein ymmärsin, mitä sanoit, että, että just se, että mitä se miehuus on, niin se on se, että me kasvetaan sieltä pojasta mieheksi. Ja siinä on tosi isossa roolissa just esimerkiksi vaikka se vastuu, mikä mulle on ainakin itselle ollut semmoinen, että siihenkin kasvaa ja se pikkuhiljaa alkaa tuntua hyvältä, kun taas nuorempana se tuntuu tosi kamalalta asialta. Että silloin on just se täys, haetaan semmoista täyttä vapautta, täyttä semmoista niin pelkkää nautintoa tai hyvin vahvaa, sanotaan tunne kokemista erilaisista asioista. Ja silloin se vastuu on vähän sille, shit, no. Ja just se, että se on hienoa, että meillä on tämmöisiä muutosprosesseja, että me, me ollaan tietyllä tavalla semmoisia – katepillareita ja välillä me tullaan perhoseksi ja jossain vaiheessa me sitten mennään ehkä kuoriaiseksi. Et se, niin kuin, jos me annetaan semmoisen luonnollisen kaaren meidän elämässä tapahtua, niin mä uskon, että meillä ei tarvitse puskea niin paljon. Et me ollaan sen luontaisen energian kanssa, mikä siihen elämänvaiheeseen tuntuu hyvältä. Niin, ja jos, jos sä niin kuulija haluaa käyttää jotain muita sanoja vaikka mies tai nainen tai, niin se on ihan ok. Nämä on vaan niin mun sitä symboliikkaa, miten kautta mä peilaan tätä mun – mun elämä ja ihmisten, ihmisiä, kenen kanssa mä elän tätä elämää. Niin tuo on niin kiehtova, kiehtova, teema, jota on paljon pohtinut itse, että kun on, on pohtinut jotenkin sukupuolikokemuksen kirjoja ja niin sitä kirjoa tavoissa puhuu sukupuolesta, niin sitten kuitenkin itse kokee itsensä, Janna, että mä nyt siirryin puhumaan kolmannessa persoonassa, koen itse itteni, <laughs> Niin kuin selkeästi miehenä, mitä se sitten tarkoittaakin. Ja mä oon myös hyväksynyt sen, että, että mulla ei ole mitään kauhean hyvää määritelmää sille, että mitä universaalisti tarkoittaa olla mies. Että mulle henkilökohtaisesti se tarkoittaa just sitä niin kuin kasvamista eteenpäin laajemmalle siitä, mitä oli olla poika. Ja, ja se kytkeytyy mulla henkilökohtaisesti siihen, että, että mitä mä miellän, että, että, minkälainen olisi hyvä isä, koska mun omassa, omassa niin kuin tarinassa, mikäli luonto sua, niin mä toivon olevani vielä lisä tässä niin kuin lähivuosina, lähivuosien kuluessa. Ja, ja mä oon pohtinut paljon sitä kysymystä just, että, että, minkälaista vastuuta mun täytyy oppia enemmän kantamaan, jotta mä olisin valmiimpi siihen olettamatta, että mä tuun ikinä olemaan valmis siihen. Mä uskon, että vanhemmuus on semmoinen asia, joka tapahtuu sille, että se lyö osittain ällikällä ja huomaa, että ei tähän ja tähän ja tähän juttu ei ollut mitään mahdollisuuksia valmistautua. Mutta että että mitkä on tavallaan semmoisia lapsellisia puolia. Et se, se on ollut mulle ehkä sitä niin kuin mieheksi kasvamista, että et mä mietin, että mitkä on niitä lapsellisia puolia, jotka vaikkakin niille voi edelleen olla joku paikka, niin, niin mä kaipaan muiden puolten kultivointia. Ja just esimerkiksi tuohon vastuunottoon liittyen, että on, on tajunnut sen, että, että mun joku vaikka työnarkkaritaipumukset tai semmoinen niin jatkuvasti eri suuntiin poukkoilu, niin ei ole yhtään sopivia sen kanssa, miten mä miellän, että, että miten mä haluan kehittää itseäni, ollakseni jonain päivänä toivottavasti hyvä isä. Et, et se on vaatinut sitä, että mä oon etukäteen niin miettinyt, mä olen analysoinut mun tilannetta, analysoinut mun taipumuksia ja yrittänyt paikantaa, että mitä kehitysalueet mun täytyy priorisoida, jotta mä voin kasvaa sellaisen suuntaan, jota mä oikeasti kunnioitan ja pidän arvossa. Et, niin kuin kaikki hyväksyntä sille, mitä mä oon ollut tähän asti ja selkeä suunta siitä. Niin. Esimerkiksi nyt konkreettisesti, että mä oon viime aikoina opetellut menee aikaisemmin nukkumaan. Mm. Mä oon jättää mm. mun päiviin sellaista tilaa, joka ei mene jollekin niin kuin, että helposti esimerkiksi tullut niin kuin vuosikaudet viettänyt tietokoneella tosi pitkiä aikoja ja huomannut, että se niin kuin vaan nielee mut mukaansa. Ja nyt mä oon löytänyt käytännön niin kuin menetelmiä, lähestymistapoja rakentaa rutiineja ja, ja, ja jäsentää mun elämää sellaisella tavalla, että mä tiedän, että mä pystyn jättää tilaa. Esimerkiksi sille, että jos mun elämään tulee lapsi, mitä se vaatii multa? Että tavallaan että kun, jotkut ajattelee, että no kyllä sitten kun tulee vanhemmaksi, niin se tapahtuu automaattisesti, mutta ei. Mun mielestä kaikki ihmiset, vaikkakaan kukaan ei ole täysin valmis, niin musta kaikki ihmiset ei vaikuta yhtä valmiilta tulemaan vanhemmiksi ollenkaan. Ja, ja silloin, jos mä niin näen sen ja tiedän sen koskettavan mua itteen, niin että mulla on tehtävissä jotain, niin, niin musta on tuntunut, että se on niin kuin jopa – Harvoin tulee käytettyä tällaista termiä, mutta se on niin kunnia-asia mulle myös. Mm. Mm. Luottasitko sä ihmiseen, sanotaan, tai kysytään näin, luotatko ihmiseen, joka ei ota vastuuta omasta jaksamisestaan, niin antaisitko sä oman jaksamisen hänen käsiinsä? Tuossa pitäisi niin tietää, että mitä se, tai ei välttämättä pitäisi, mutta että pitäisi tietää, että mitä se tarkoittaa, että mistä me mä, mistä mä puhutaan, kun me puhutaan siitä, että joku ihminen, ottaa vastuun omikäisessä, Mutta sanotaan, että jos mulle tulee sellainen fiilis jostain ihmisestä, hmm. että tämä ihminen ei tunnu kantavan vastuuta itsestään, niin eihän mä luota silloin. Hmm. Ja tämä mä näen niin vanhemmuutenkin. mielestä parasta valmistautumista on se, että ottaa itse vastuun hmm. omasta elämästään, ottaa vastuun omasta terveydestään, omista fiiliksistään, omista tunteistaan. Ja just se, että jos ne kaikki tuntuu kuormittavilta asioilta, että noin helvetissä haluaa, niin ei tietenkään tarvi, mutta se on se, mihin mä kannustan. Et silleen, ota itsestä vastuun, niin on paljon helpompaa kantaa myös muista vastuuta. Hmm. Kuulostaapa simppeliltä. <hysynti> <hysynti> niin. <hysynti> niin toi, tiedä, alkaa pyörittelemään sitä, että mitä se vastuu on. Mitä vastuu on? Mitä sä, sä sanoisit, jos kysyttäisiin, mitä vastuu on? Se, että mä otan iten vastuun siitä. Mä en syyllistä tai heitä sitä jollekin toiselle. Ja niin kuin se ei tarkoita sitä, että mä asun yksin munkkina. Ei tietenkään, vaan enemmänkin se, että – jos mulla on vaikka paska fiilis, niin mä otan iten vastuun siitä, että tämä on musta kumpoa. Se ei ole vaikka mun kumppanin tai mun lapsen vika tai mun lapsien vika. Mä kiellän sua käyttämästä sanaa vastuu, sanan vastuu selittämisessä. Eli sä otat ite. Mitä sä tavallaan otat silloin, kun sä otat sen vastuun? Sä otat mm kukaan ei ole koskaan poistanut vastuuta minun <kielellisestä>, kielellisestä, niin täytyy hetki fiilistellä. No ainakaan mä en syyllistä toisia. Mä seison sen takana, että asiat mitä mä teen, niin niillä on joku vaikutus. Ja mä pyrin ymmärtämään sen vaikutuksen. Se on ainakin toinen. Helvetin hyvä kysymys. Tätä täytyy pohtia enemmän. Mutta ainakin siitä poistuu se, että, että mä en heitä enää sitä palloa. Mä pidän sitä palloa enemmän itellä tässä. Ja se ei tarkoita sitä niin kuin jälleen kerran, että eikö siihen moni asia vaikuttaisi siihen pallon olemiseen. Mutta kyllä se jollain tasolla katsotaan enemmän täältä päin sitä asiaa kuin, että niin kuin heitetään tonne sitä, että no niin tämä homma ja voi pyytää apua, mutta... Että enemmän se lähtee kuitenkin sieltä omasta itsestään. Ja siihen mun mielestä liittyy myös se, että ollaan rehellisiä siihen, että missä kohta ollaan menossa. Se, että se, ainakaan mulle se ei tarkoita sitä, että luodaan jotain niin täyttä ideaalia jostain asiasta, vaan se tarkoittaa sitä, että ollaan rehellisiä, että hei, tässä kohtaa mä oon menossa omassa elämässäni. Miten sä selittäisit vastuun? Mm. Käyttämättä sana vastuu. Niin sana. kyllä. Tavallaan aika samanlaisilla tavoilla. Mulla tuli mieleen kanssa, että, että asioiden ottaminen kannettavakseen. Tosi hyvä mielikuva. Kyllä. Että mä voin tehdä sitä muiden kanssa, mutta silloin kun mä teen sitä muiden kanssa, niin mä oon siinä kantamassa. Mm. Vaikka mä jakasin sen painon jonkun toisen kanssa, niin mä oon silti siinä kantamassa. Ja jos se toinen lähtee sitten pois, niin mä silti voimieni puitteissa jatkan sitä kantamista. Kyllä. Se on vähän niin kuin se pallo, että sä et heitä sitä palloa toiselle, vaan sä itse kannattelet mm. sitä palloa. Mutta tässä tuntuu niin tärkeältä myös, koska, koska öö, yksi asia, joka meidän... Mä, mä, mä meinasin sanoa, että meidän maailmassa on pielessä, mutta kun ei meidän maailmalla ei ole niin kuin – mitään yksi, yksiselitteistä tolaa, että se olisi mm. yhdellä lailla. Mm. Mutta että... että Mä näen, että kun meidän maailmassa ilmenee sitä semmoista, että täytyy pärjätä yksin, niin sekin on jotenkin aika myrkyllistä. Mm. Niin tekee mieli vielä vähän puhua just siitä, että, että mikä sen vastuun ja sen kannettavaksi ot ottamisen ö, suhde on siihen, että, että otetaan apua vastaan, pyydetään apua. Mm. Koska meilläkin, vaikka me kuinka elämämme aikana niin kuin kehitettä omaa voimaamme, niin, niin tämän tästä on tarvetta. Ja se on tosi kaunista ja luonnollista mm. ottaa ja pyytää apua. Todellakin. Ja mä edelleen viittaan siihen heimoon, että jos sä oot siellä heimossa, niin se, nyt mä käytän sana vastuun, mutta sä otat vastuun tuoda jotain siihen pöytään. Ja sähän tuot silloin jotain pöytään ja joku toinen tuo jotain toista pöytään ja myös sä otat myös sitä vastaan. Et mä itse koen sen, että jos me hoidetaan se oma leiviske, niin se auttaa sitä meidän lähipiiriä myös – ja se ei ole silloin mitenkään poissa siltä. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että jos meillä on vaikka itselle joskus haasteellista, niin on ihan mahtavaa, että meillä on sitä verkostoa, joka voi välillä kannatella myös sitä palloa silloin, kun me ei itse jakseta kantaa. Että et semmoinen yksinäinen susiajatus, että minä selviän aina, niin mun mielestä se, on, se tulee tosi paljon siitä, että meillä on yhteydessä. Meillä on yhteydessä toisiin, eikä välttämättä oman itteen Me mennään semmoisella jollain tavalla sulkeutuneella energialla. Ja minusta olisi tosi hienoa, että me ymmärretään se, että me ollaan yhteydessä toisiin ihmisiin, me ollaan yhteydessä luontoon. Ja jos me esimerkiksi koetaan, että nämä kaksi asiaa, että no ei, en mä oon niihin yhteydessä, niin miten ihmeessä me voidaan vaikka kunnioittaa niitä? Mulla ainakin on tosi vaikea kunnioittaa asioita, joiden oloimessa olo mä en edes tiedä. Et sen takia jotenkin mä haluaisin, että et me ymmärretään se, että me ollaan aina. Mun tietämyksen mukaan. Joku ihminen, joka tietää enemmän, voi korjata, jos on väärä. Mun tietämyksen mukaan. Ihminen on aina mennyt siinä heimossa. Se on aina kuulunut siihen ja se on tosi pelottavaa, jos sä et kuulu siihen. Varsinkin, jos me asuttaisiin semmoisessa villissä luonnossa, niin se todennäköisesti tarkoittaisi kuolemaa. Sen takia me on aina tarvittu sitä. Mutta me ollaan aina tarvittu myös sitä, että siellä heimossa itsessä ne ihmiset jaksaa kannatella itseään. Koska jos ei ne jaksa, niin ne on myös tosi iso kannateltava sille koko muulle ryhmälle. Et tässäkin se, että, että otetaan oma vastuu, mutta myös ymmärretään se, että me ollaan laumaeläimiä, me kaivataan tukea, me kaivataan läsnäoloa, lämpöä, me kaivataan vaikka mitä asioita. Does it make sense. Mm, kyllä, kyllä. <laughs> Kans vähän mentiin tämän liepeillä, joten otan sen nyt ihan silleen selkeästi sanana esiin. Itse kuri. Hmm. Kurillahan on aika huono kalskahdus meidän niin kuin ainakin tietyissä meidän kulttuurivirtauksissa, mutta, mutta mä oon viime aikoina itse alkanut löytää sitä, että minkälaisia merkityksiä sillä mulle itselleni on. Ehkä mä en mene siihen nyt, vaan kysyn sulta, että minkälainen suhde sulla on joko kuriin tai itsekuriin, ehkä molempiin. Joo, toi on silleen <coughs> sanana kiehtova, koska mä en ole itse tota sanaa pyöritellyt, mutta nyt kun sä jotenkin sanot sen, niin musta tuntuu, että mä itse liitän tosi paljon tota sanaa sitä itsekuria siis vastuuseen. Hmm. Että et silleen, en mene nyt näihin määrittelyihin sen kummemmin, mutta... Uh, Musta tuntuu, että itse mä en mene ensin just sen vastuuteeman kautta ja siihen kuuluu, sitten jos sitä katsoisi ulkoa päin, niin siihen kuuluu tietynlaista kurinalaisuutta. Et esimerkiksi se, että mä oon nykyisin tosiaan tarkka siitä, että niin mä pyrin menemään nukkumaan tiettyyn aikaan. Mä pyrin, että mä saan tietyn verran ulkoilua, kävelyä. Mä pyrin, että joka päivä mä saan sen kylmäaltistuksen päivittäin. Jos, jos se men tänään menee myöhäisemmäksi, niin mä otan sen kylmän suihkun. Jostain se aina tulee siihen ja Mä näen, että se tietynlainen kurinalaisuus tuottaa mulle tosi paljon hyvää. Eli se ei ole semmoista, että mä jään jostain paitsi, vaan se on enemmänkin itsekkäästi. Mä haluan hyv helvetin hyvä olo ja mä huomaan, että jos mä en pidä sitä kurinalaisuutta, niin se alkaa taistelemaan mua vastaan. Se kurinalaa, mikä, on, mikä se on oikea sana, mutta kurinalaa. Esuus se tavallaan, sitä ei ole. Kurin <laughs> Onpa vaikea sanoa. Jotain sinne päin, mutta saat kiinni siitä, että jos sitä kurinalaisuutta ei ole, mm. niin mm. se alkaa tavallaan taistele mua vastaan. sen takia mä niin koen, että, että, siinä on paikkansa kaikille nauttimiselle sun muille ja niin mä en näe, että se itse, vaikka se kurinalaisuus, että se on jotenkin siitä nautinnosta pois. Musta on niin kuin, en mä oikein tien nautillisempia kokemuksia, jos ei mennä toisen ihmisen kanssa läheisyyteen, niin vaikka se kun tulee kylmästä vedestä. Aivan euforinen olo. Hmm. Mutta se, että siihen pitää tehdä jonkinlainen suhde, että se, se, siitä tulee tapa. Koska se, että se meneminen joka kerta yhtä nihkeä. Se niin kuin vesi näyttää aina, että voi vittu, taasko sinne pitää mennä. On se kyllä joilla kerralla vielä <laughs> no, no, on, se kyllä, mutta pointtina on se, että et se kuitenkin, se ensimmäinen vastareaktio, mikä monesti meillä tulee asioihin, niin mä ainakin itse pyrin kouluttamaan mun mieltä, että se ei jää siihen kiinni, vaan se, että se tekee se, mikä on tarpeellista tehdä. Ihan samalla tavalla, mä to, niin kuin tämä on edelleen työalla totta kai, mutta vaikka parisuhteessa, että jokaisella, joka on pidemmässä parisuhteessa, tulee niitä hetkiä sille, että pitussa toisen ihmisen kanssa, että mä lähden tästä kävelee. Et vaikka se on puolen sekunnin ajatus, niin se, mm. monesti saattaa käydä siellä. Ja silloin, jos ei ole vaikka kurinalaisuutta siihen, että hei, nyt on joku tosi nihkeä fiilis tässä päällä, mutta mä tiedän, että kun tämä nyt käy jollain tasolla, on se sitten, että mä prosessoin sen itse tai sitten kumppanin kanssa, niin se taas niinku tuottaa paljon, paljon, parempaa oloa. Mutta jos siihen menisi siihen eka impulssiin joka asiassa, niin silloin musta tuntuu, että mä väistelisin tosi montaa asti. En tiedä, onko se sitten kurinalaisuutta, mutta se on se ehkä, mihin mä itse nyt rinnastan tuon sanan. Niin musta yksi kurin ominaisuus on se, että se on välittömän mielihyvän – tavallaan luopumista välittömästä tai välittömän mielihyvän passaamista jonkun hmm. korkeamman tavoitteen eteen. Hmm. Ja, ja, myös niin kuin välittömän epämukavuuden kohtaamista jonkun korkeamman tarkoitusperän eteen. Joo. No se on hyvin selitetty kyllä, joo. Ja itse mä niin liitän siihen tosi vahvasti rutiinit, että joo, mitä, mitä tekee just päivittäin. Ja mä oon pyrkinyt just, mä oon nyt 2003 vuodesta niin kartottanut sitä, että miten ihmiskeho toimii. Ei mulla hi mitään hirveitä todisteita on näyttää, että mä tiedän mistään mitään, mutta mä tiedän joksenkin omassa elämässä, että mitkä asiat toimii. Mä oon aika hyvin kartalla siinä, mä käytin kymmenen vuotta sen kartottamisen, että mikä ruokavalio mulle toimii. Kymmenen vuotta. Että sekin kertoo siinä, että miten paljon mä menin mieli edellä. Mä menin se edellä, että joku sanoi mulle, että tämä ruokavali on paras, tämä on paras, mm. tämä on paras. Mitä mä en tehnyt? Mä en kuunnellut sitä, että miltä se tuntuu mun kehossa. Mm. Miten tämä saa mut tuntemaan? Kelaa miten helvetin yksinkertainen asia. Mulla meni kymmenen vuotta sen tajuomiseen. Sitten mä tajusin, että okei, okay, mä enpä nyt kuuntelemaan, että mikä tuntuu musta vaan hyvältä. Mikä saa mut kaikista eniten niin tuntemaan sitä, että mä oon elossa. Ja niin kuin kaikissa teemoissa, niin. En, en, en muista enää yhtään, mihin tämä liittyy, mutta se oli kiva tarina. Kurri Itse <laughs> Joo. Jo. Et niin kuin luoda vaan niitä päivittäisiä tapoja, mm. jotka tuottaa sitä, että se olisi niin kuin pitkässä juoksussa – se tuottaisi mulle hyvinvointia. No, Jonna, mä oon itse käynyt semmoisen prosessin, että, että musta tuntuu, että mä oon... Olen... On pakko hetkeksi seisoa. Joo, mahtavaa. Mä, niin mä koen, että mä oon aina äh, tehnyt asioita jotka tuntuu hyvältä. Mutta musta tuntuu, että, että, aika suurin osan mun elämästä mun tekemät asiat on ollut sillä siinä mielessä hähmäsiä, että mulla ei ollut selkeitä rajoja, että missä mä aloitan teke tekemään tekee jotain, ja missä mä lopetan sen tekemisen. Et sit mä oon vaan niinku tehnyt esimerkiksi silleen, että helposti saattanut valvoa ihan sikana vaan sen takia, että on niin kivaa tehdä niitä juttuja. Ja nyt kun on alkanut löytää rutiineja esimerkiksi siihen, että, että mä herään herätyskellolla, että mä teen aamulla tietyt jutut lähes joka aamu, se, niin kuin, se antaa semmoista jämptiyttä. Se antaa semmoista tunnetta siitä, että, että mä käytän mun ajan arvokkaasti. Hmm. Ja mulla on myös sellainen fiilis, että, että mitä enemmän tota tekee... Että sulla tulee se jämpti fiilis, niin alkaa myös huomaamaan niitä hetkiä, kun ei tee omien arvojen mukaisesti. Mm. Tulee vähän sellainen. Ainakin mulla tulee se, että, että pitää myös löytää aikaa sille, että oikeesti nyt niin katsotaan kaksi tuntia jotain elokuvaa, että mä voisin sen ajan käyttää opiskeluun. Että välillä on hyvä päästä siitä irtikin. Mutta just se, että miten mä itse koen sen, että miten se jokainen löytää, on se, että se on tasapainossa. Mm. Et se, että sulla on aikaa kaikille, mikä on oikeasti myös tärkeää niin kuin vaikka toisten kanssa jakaminen ja oleminen, mitä se mm. ikinä sitten tarkoittaa, onko se elokuvan – kattomista, mitä tahansa, ettei jää liikaa kiinni siihen, että mulla pitää tehdä juste just näin koko ajan. Mm. Koska silloinhan se menee siihen, että me ollaan liikaa käännytty sisäänpäin, eikä nähdä sitä, että mikä on – meidän vaikutus siihen yhteisöön. Mm. Ja se olisi mun mielestä tosi oleellista, ja jälleen kerran mulla meni tähän – todella kauan ymmärtäessä, ja muun muassa tämä ravintoseikkailu liittyi siihen, että mä keskityin vaan – siihen omaan. ja Esimerkiksi kun ystävät sanoo, että lähdetäänkö syömään, niin mä skippasin niitä, koska en mä – syönyt sellaista ruokaa. <muh> että se, et se mieli menee helpoksi, tosi ahtaaksi ja silloin se, niin kuin, se mikä puuttuu, yhteys. Mm. Mä mietin kuriin liittyen. Myös aiemmin puhuit, jossain lauseessa viittasit siihen, että on ihmisiä, jotka – odottaa, että joku muu sanoa, että mitä sun pitää tehdä. Mm. Niin mä oon alkanut näkeä tuossakin arvon niin kuin sen kautta, että – no mä oon itse käynyt siviilipalveluksen, mutta hmm. vuosvuodelta vuodelta mä alkanut näkee enemmän, että jos mä niin kuin sinä ihmisenä, koska mä oon kasvanut niin kuin nyt, sanotaan, että joutuisin menemään armeijaan, koska mulla on niin paljon kaikkea muuta, mitä mä teen, että en hmm. mä valitsisi mennä, vaikka mulla olisi mahdollisuuskin, mutta jos hmm. mä joutuisin menemään armeijaan, niin mä uskon, että mä saisin siitä tosi paljon irti ja nimenomaan niin kuin siitäkin, että siinä luovuttaa sen oman autonomiansa hmm. jonkun toisen käskytyksen alaisena, että sillekin on niinku puolensa. Ja mä oon, esimerkiksi kun olen kuunnellut Menele. tarinoita vaikka ihmiset, jotka on käynyt joku Navy Seals-koulutuksen läpi, niin vaikka se on varmasti myös kammoittavaa, niin mä niinku näen sen, että miten upeata se on ja miten motivoivaa se voi myös olla, kun saat sitoutunut siihen ja siellä on joku ihminen, etenkin olettaen, että saa niinku kouluttajakseen sellaisen tyypin, jolla on oikeasti myös sydäntä, että mm -hmm. joka ei ole vain niinku joku sadisti, joka tykkää rääkätä ihmisiä, mutta, mutta se, niinku, että et, – et, että sun ei tarvii itse jatkuvasti tehdä sitä valintaa siitä, että nyt mä niin kun menen epämukavuusalueelle, vaan mm. pistetään menee, niin silläkin on joku pointti. Sellaista, kun nyt ei ole omassa elämässä tarjolla, niin sit sitä tekee, varmasti olisi kaikenlaisia leirejä. Olen mm. miettinyt, että voisi olla ihan mielenkiintoista mennä ainakin itsensä koetteluleirille, mutta niin kuin, kun sitä nyt ei tällä hetkellä ole omassa elämässä, niin sitten sen tekee itse itselleen, mm. että, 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 mä menen sinne. Mä, just, mä oon siis ottanut kylmiä suihkuja kanssa niin varmaan toista kymmentä vuotta, mutta nyt mä päätin hiljattain just alkaa ottaa niitä joka päivä, kun mulla on ollut niinku pitkään silleen, että mä otan niitä niinku yli joku sen kerran viikosta jotain. Mä vaan päätin, että, että mun joka päivään kuuluu se ja mä oon fiilistellyt myös sitä, että joka päivään kuuluu erilaisilla lepämukavuusalueilla oleminen. Mm. Ja, ja mä mielän, että se, tai se mun narratiivi siinä on vähän se, että kun nyt on oikeasti aika helppo ja hyvä aika omassa elämässä ja, ja maailmakaan ei ole vielä niin kuin ympärillä, ihan mahdottomassa tilassa, vaikka monella tavalla onkin, mutta silleen, että on toistaiseksi aika helppoa, niin tuntuu oikealta koetella ja mennä sinne epämukavuusalueelle sellaisella ajatuksella, että jonain päivänä ei oikeasti välttämättä enää ole niin helppoa. Ja joka kerta, kun mä teen sen valinnan mennä sinne epämukavuusalueelle, niin mä kasvan siihen suuntaan, niin kuin minkälainen ihminen mä haluan olla. Niin kuin kylmä altistuksen ohella esimerkiksi päivittäinen lankun tekeminen tuntuu semmoiselta, että se on, <coughs> niin kuin, se on aina hirveä siellä loppuvaiheella. Mm. Ja jos ei se ole hirveätä, niin se tarkoittaa vain, että tekee liian lyhyen. <coughs> Mutta niin, joka päivä. Tai mm. niin kuin roikkuminen on toinen juttu, mitä mä oon nyt tehnyt. Mä roikun tangosta. Osti itse asiassa just voimistelurenkaat kanssa. En ole vielä saanut kiinnitettyä niitä mihinkään. Mm. Mutta jotenkin niin kuin vaan – se tuntuu niin suurelta palvelukselta tehdä sitä, koska se just lisää sitä kapasiteettia sietää epämukavuutta. Ja, ja sitten musta tuntuu, niin kuin, että, että mitä enemmän se kasvaa, se mun kapasiteetti sietää epämukavuutta, niin sitä todennäköisempää on, että jos jossain vaiheessa niin tavalla tai toisella elämässä paskausuu tuulettimeen, niin että mä voin olla enemmän muiden ihmisten tukena ja apuna kuin sellaisen hmm. tyyppinä, jota joudutaan niin raahaa mukana. Hmm. Kyllä. Ja miljoona ajatusta, jota voisi seurailla tässä, mutta lähden siitä liikenteeseen, mitä tuossa alussa puhuit, että vaan mun vaikka miesten viikonloppuja, että kun ihminen tulee sinne, niin se antaa, se luovuttaa tietyllä tavalla mulle myös tosi paljon valtaa, että mä oon luonut sen rakenteen, mä oon luonut sen ohjelman ja suurin osa ihmisistä ihan niin kuin mielellään tekee sitten, mitä mä pyydän tekemään, että siinäkin eihän se toimisi jos kaikki tulisi vaan tekemään mitä. Niin sen takia niin niissä on ihan valtava arvo. Mutta just se, mitä säkin toit, että me tuotas myös sitä sydäntä mukaan, että me nähtäisiin sitä, että me ollaan ihmisiä, me ollaan isompi kokonaisuus, johon me myös itse kuulutaan. Ja toinen asia, mikä tuosta epämukavuudesta, niin tavallaan siinä itselläkin, yksähän on vaikka mun viikonlopun teema, että siellä tehdään epämukavia asioita enemmän tai vähemmän. Jollekin ne on tosi perusjuttuja, jos niitä tekee jo arjessakin, mutta jollekin ne on tosi iso juttu. Mä tiedän, että viikon päästäkin, kun mä nakkaan ne syyskuun loppupuolella tuonne Joutsen järveen, niin jollekin se on tosi iso juttu. Se on epämukavuusalue. Ja mä itse koen sen myös sillä tavalla, että, että se epämukavuusaluehan ei ole myöskään semmoinen, että se on ennalta määrätty, että se on tietyn kokoinen, vaan se on vaan sen hetken näkymä asioista. Ja mä itse toivon myös, että sitä pystyisi venyttämään. Et sitten, kun tämä, mä, mä, oon jo tässä sen verran elämä nähnyt, että mä ymmärrän sen, että tässä tulee haasteita. budhakittaissa taisi sanoa, että elämä on kärsimystä. siihen niin mä ehkä lisäisin, että, että se on välillä kärsimystä. Se ei ole koko ajan kärsimystä, ainakaan mun näkemyksen mukaan. Mutta jos ei me olla mitenkään valmistauduttu sitä, niin helposti siitä maailmasta tulee semmoinen, että me vaan pienennetään, pienennetään, ollaan sisätiloissa. Ei mennä ulos, kun siellä vähän ripottaa vettä. Ei mennä ulos, kun siellä tulee lunta se venyttää ja alkaa huomaamaan sitten sitä, että ei ne olekaan itse asiassa niin pahoja tilanteita – olla siellä ulkona tai roikkua siellä tai nostaa jotain maasta tai kyykätä tai sitten vitsi lähteä vaellukselle – tai sitten vaikka mihin mä itse aina toivon, että se siirtys olisi siellä epämukaviin keskusteluihin. Sä tosi epämukavassa tilanteessa, sun kumppani kritisoi sua ja sä tunnet, kun se veitsi vääntyy tuolla. Saatana, kun tuntuukin pieltä. Mutta siihenkin voi totuttautua, että sille että okei, tämä tuntuu tosi nihkeltä, mutta käydään nyt tämä keskustelu, eikä vaan aina vaikka hävitä paikan päältä. Sehän on sitä ihan samaa, että me venytetään. Ja mä en näe sitä erkana tai sitä eroavaisuutta, että jos sä teet vaikka jotain fyysisesti, mihin sä joudut käyttämään vaikka mentaalista poveria, että sä teet sen, on se se kylmä altistus tai mikä tahansa, niin etteikö se vaikuttaisi kaikkeen muuhunkin elämän osa-alueeseen. se on Tämä on niin kiehtova monimuotoinen tämä meidän koko systeemi, että jos sä teet jotain jossain, niin se tulee näkymään myös kaikkialla muualla. Mm -hmm. Ja sen takia mä kannustan ennen kaikkea siihen, että, että miksei tehtäisi sitä valmistautumista silloin, just kun sä sanoit sen, että ennen kuin se paska on osunut sinne tuulettimeseen. Koska silloin kun se tapahtuu, silloin me yleensä vaan reagoidaan. Mutta jos me ollaan valmistauduttu siihen, meillä on enemmän työkaluja, että miten siihen voi suhtautua. Ja se on mun mielestä tosi oleellista, varsinkin jos mietitään ihmissuhteita, että jumalauta, kelaa miten paljon me vaikka nykyisin jumpataan ja me tehdään vaikka ja mitä, mutta sitten ihmissuhdekentällä, niin ei me oikein välttämättä mitenkään valmistauduta sieltä. Helposti mennään niillä samoilla oletusarvoilla, mitä ollaan mennyt tyylin koko elämä. mä toivon, että sinnekin pikkusen sitä valmistautumista, koska siellä se on haasteellista kenttää. Ja niin tämä nykyinen malli, miten me eletään niin pääasiallisesti, miten, mikä on se kulttuurinen hyväksy, hyväksymis tavallaan sille, että on niin kaksi ihmistä ja he ovat parisuhteessa, niin se, se, on haasteellinen malli. Ja jos ei siihen valmistaudu, niin varmasti tulee sattuun. Ja sitä kautta mä niin toivon, että valmistaudutaan joo fyysisesti, mentaalisesti, mutta myös venytetään sitä. Ja sitten kun me huomataan, että ne kaikki itse asiassa tukee toisiansa siellä. Tää hengittää ottaa vettä. Joo. Ja siis sehän on mahtavaa myös, että sit jos kävisi niin epätodennäköisesti, että, se paska ei koskaan osu tuulettimeen, niin ei se silti vituta jälkeenpäin. Ei varmasti. Vittu, kun tuli niin kuin käytyy liikaa avannut. Jumalauta, kun tuli liikaa tuota serolta niin ja koettua elämästä. Oli vaan pelkkää hyvää fiilistä. Ehkä vois puhua vähän kylmästä. Joo. Minkälainen merkitys kylmällä on sulle? kyllä mä oon rakastajani, niin kuin jossain vaiheessa taisin mainitakin yhdessä kirjoituksessa. Ja... Se oli mainio postaus, voin tässä linkata kuulijoille. Kiitos, kiitos. Ja itse on kokenut sen <köh> todella, todella tärkeäksi. Mä oon nyt yhdeksän vuotta tehnyt sitä säännöllisesti. En muista enää kuinka monta viimeistä vuotta on ollut ihan päivittäistä. Veikkaisin nyt varmaan joku ehkä viisi, kuusi. Jotain sellaista, mutta kuitenkin aika silleen hyvin aktiivisesti. Ja se on sellainen osa, että se on, niin kuin, se on jo niin vahvasti liitetty mun päivärutiineen, että ei, ei mene päivää sille, että mä olisin yhtäkkiä, että mä en, mä en ole muistanut mennä. Et se on niin ihan samalla kuin veden juominen. Et siitä on tullut tapa. Ja mihin mä koen, että sillä on ollut just isoin vaikutus on se, että se on tosi epämukava tilanne, kun se on varsinkin mitä kylmempää se vesi on, niin mitä keho tekee. Se yrittää sulkeutua ja se yrittää henkisalpaantua ja helposti. Tämä tapahtuu meillä elämässä muutenkin. Tämä olisi mun mielestä hyvä selvittää vähän myös meidän perushermoston toimintaa. Eli silloin, kun sä oot vaikka ajat autolla ja joku ajaa sun eteen, mitä sä helposti teet? Sympaattinen hermosto. Stressireaktio. Ihan samalla tavalla siellä avannossa. Ja siihen mun mielestä on ollut niin isoimpia juttuja. Mun omassa olemisessa on se, että mä oon oppinut rentoutua siellä. Et silloin, kun se kylmä iskee, niin pikkuhiljaa sitten vaan – parasympaattinen hermosto. Uloshengitys aktivoi just sitä, että se pitkiä rauhallisia hengityksiä, niin valtava iso juttu. Sitten voi olla avannossa ja silleen, että joo, tämä on stressaava tekijä mun keholle, mutta se on aika positiivinen stressi, johon voi rentoutua. Ja sitä oppia mä oon yrittänyt viedä ihan perus, perustasolla kaikkeen elämiseen, että aina kun se mä huomaan, ja nyt nykyään mä huomaan sen tosi selkeästi. Aa, mun keholla on stressireaktio. Sympaattinen hermosto on todella aktiivinen. Kokeillaanpa ottaa Ja sitten kun se uloshengitys on loppunut, asiat näyttää taas pikkusen erilaisilta. Jo yksi hengitys. Sä saat tasattua, sä saat rauhoitettua. Voidaan tehdä tässä yhdessä henkitä sisään. Myös kuulija voi tehdä mukaan. Ja sitten mahdollisimman pitkä uloshengitys. sun todellisuus muuttuu. Aika isosti sanottu, mutta näin mä koen. <coughs> sä et, <olekaan köhö> sä et olekaan enää pelkästään siellä matriksissa, vaan sä tajuat vähän niin kuin sen matriksin kaverikin, että mä pystyn vaikuttamaan <coughs> tähän matriksiin. <coughs> mm. Nimenomaan niin päin, että pidempi uloshengitys. Kyllä, juuri näin. Eli se on just se osa, mikä aktivoi just sitä parasympaattista hermostoa. Ja parasympaattinen hermosto on just se osa, kun rest and digest, eli ruoansulatus alkaa toimia, kehon pulssi alkaa rauhoittua, hengitys syvenee. Eli me päästään semmoiseen rentoon rauhalliseen tilaan. Ja silloin muun muassa meidän niinku uudistumisprosessit pääsee käymään. Et jos me ollaan jatkuvassa stressissä, niin meidän keho ei pääse palautumaan. Ja se on niinku aika monelle ongelma, koska jos sitä jatkuu vuosikausia, niin no, mitä tapahtuu, Katsot tätä – länsimaalaista yhteiskuntaa, niin aika paljon sairauksia myös ilmenee sitten siellä. Ja nykyään se tietää aika hyvin se, että stressi on, no siitä on erilaisia arviot, onko se 75 prosenttia, 95 prosenttia, ne vaihtelee, mutta on ihan selkeää, että yhtenäinen teema on se, että helvetin paljon se stressi vaikuttaa meidän sairauksiin. Se on jännä, kun jossain pienenä, kun luki akuankkaa, niin akuankalla, akuankka tiesi ohjeen, että laske hitaasti kymmenen ja hengitä syvää. Joo. Mutta ei sitä niin kuin ikinä silloin ajatella, että siinä olisi mitään pointtia. <tos> <tos> niin kuin, tai sen jotenkin ajatteli sillä tavalla, että et joo, että no varmaan siinä sitten rauhoittuu, kun keskittyy hengittämään syvään. Mutta jotenkin ei niin tavallaan ehkä tajunnut sitä, että siinä on oikeasti joku fysiologinen, niin kuin, että se on oikeasti menetelmä, jolla voi vaikuttaa. Just, niin kuin, mitä enemmän olen alkanut huomaa, vittu toi outo, kun väliin menee kolmanteen persoonaan. Mikähän se funktio siinä on? <coughs> mitä enemmän mä olen alkanut huomaamaan tai tunnistaa omia tunne reaktioita, niin sitä useimmin esimerkiksi niissä tilanteissa, kun alkaa vituttaa, niin pystyy. Ei edes sillä, että se hengitys välttämättä mitenkään laanuttaa sitä vitutusta, mutta mm. että et syvällä, hitaalla hengityksellä luo tilaa tutustua siihen kulon käsillä olevaa tilaa. okei, okay, tällainen mulla on. Ja niin kuin niinkin arkisissa jutus kun jos mä vaikka leffateatterissa, koska mä tykkään jos mä katson leffoja, niin mä tykkään niin kuin, riisua kaikki muurit pois sille, että mä annan niiden oikeasti vaikuttaa. Mm. Mä tosi helposti itken leffoissa ja mä mm. helposti myös esimerkiksi niin kuin, pelottavissa tai ahdistavissa jutuissa, niin otan ne, mm. otan ne niin kuin, vasta. Mä oon miettinyt niin, kuin, niin että, että tekee mieleen niin vähän provosoida ihmisiä, jotka on silleen tyyli, että et, et, et mua ei pelota leffoissa tai et, et, mua ei niin kuin, kosketa. Mut, niin kuin, esimerkiksi toi pelko esimerkkinä, että tekee mieleen kysyä, niin että sä uskalla pelätä mm. leffoissa. Miten sä teet sen? Ai, tavallaan sen, sen, No siis yksi juttu on, että mä teen ihan kehollisia juttuja, että mä niinku lasken kädet, koska mm. tämähän, jos mä niinku enemmän sille jotenkin tälleen näin, joo, niin joo. se niinku, joku juttu siinä on, että siinä niinku niin. Mä lasken kädet sivuille ja sitten mä usein just nimenomaan niinku, hengitän syvään, keskityn niin antautua sille, mitä siellä tapahtuu. Jos leffassa tapahtuu jotain ihan vitu julmaa esimerkiksi, niin Mä en juuri koskaan, tai en tiedä, mä ikinä sitä, varmaan olisi sellaisia leffoja, että olisi pakko kääntää vaan katse pois, että ei pysty. Mutta et, et lähtökohtaisesti, niinku, jos mä menen elokuviin, ja mulla on mahdollisuus vaikuttua, Mä näen, että se, et se ei ole vain jotain fiktioa, joka tapahtuu mm. jossain, vaan se on jotain, siellä on jotain myyttejä tai muuta, mikä mm. niinku, koskettaa mm. mun ihmiselämää. Aina kun mä menen leffoihin, niin mä reflektoin sitä, että miten tämä liittyy siihen todelliseen maailmaan, jossa mä elän. Ja niin sitten jos mä koen jotain vitun ahdistavaa, niin, niin sitten mä niinku annan sen ahdistuksen tapahtua ja niinku saatan just esimerkiksi hengittää tosi pitkiä aikoja, tosi syvään, luodakseni tilaa sille reaktiolle tapahtuu mm. mussa. Mutta että se tuntuu niin kuin se, että mä annan itteni koskettua, niin se tuntuu tosi merkitykselliseltä. Mm. Ja vaikka se, joskus se voi tuntua siltä, että, että mä tunnen, että tässä on nyt tekijät, niin kuin, tiedätä, ne tietää, ne painelee tiettyyn nappuloita. Mm. Että tässä on nyt tällainen dramaattinen musiikki, ja mä en edes välttämättä ihan osta sitä elokuvan, tiedätä, että se ei tunnu välttämättä edes täysin eheältä, että vittu on vaikuttava mm. kokonaisuutena. Mutta silti niin kuin vaikka joku semmoinen koskettava musiikki, niin että mä annan sen vaan liikuttaa mm. itte mm. Että musta on niinku tilaa liikuttua. Hmm. Toi on kyllä kiehtovaa ja jotenkin itse myös liitän sen siihen, että anna elämän tuntua. Tosi kiehtovaa. Hmm. Mistäs me puhuttiin sitä? Niin? Ei mitään, <laughs> Me puhuttiin kylmästä. Hmm. Miten me päädyttiin elokuviin? <laughs> se oli sen hengityksen kautta. Me hmm. puhuttiin siitä, että miten niinku olla sen vaikean kanssa. Sehän on siis tosi jännä just vaikka kylmä suihkussa, että, että, että mitä siinä tapahtuu sitten, kun niin kuin päättää vaan niin kuin ryhtyä rentouttamaan sitä kehoa. Mm. Sitten se niin kuin koko sen luonne, että minkälaista se oikeastaan on se kylmä. Mm. Ei se niin kuin lakkaa olemasta kylmää ja kyllä se jossain – vaiheessa ajaa sinut ulos mm. sieltä. Mutta siinä on se sama pointti mun mielestä, mitä sä teet tuossa elokuvissa, että anna sen tuntua. Älä taistele sitä vastaan. Et anna se elämän tuntua, tässä tapauksessa veden tai se elokuvan. Se, että niin väkisinkin tämä elämä koskettaa meitä – Mä en näe sitä hirveän huonona asiana. Se, että jos me taistellaan koko ajan sitä vastaan, niin me vaan iteltä evätään elämän tuntumisen. Ja jos sä haluat tehdä, niin totta kai se on, niinku, se on ihan fine. Jos sä haluat tehdä sen valinnan, mutta mä kannustan siihen, että annetaan tuntua. Joku varmaan kuulee ton kanssa sillä tavalla tahaa, että, että kannustetaan vaan semmoiseen niin jatkuvan tunteiden vuoristorataan. Mm näinhän se aina tieten kuullaan. Ja hyvä, hyvä, kun sä fiksuna miehenä otat. Tämä on hyvä, mä tarvisin ehkä semmoisen tulkin, joka aina sille selkeyttää asioita. Ja siis missään nimessä kysymys ei ole siitä, että se on semmoista vapaata, että, että, aina kun sulla tulee tunne, niin että no niin, anna tuntua se vaan ja sitten, että ei, niin kuin, ei välitetä seuraamuksista. Totta kai. Niin ja jälleen kerran palataan. Toivottavasti näistä niin kuin, alkaa lankoja tulemaan. Se on niin kuin, tietyllä tavalla se on sun vastuu että mistä sä löydät sen tilan. Ja niin kuin mä aina kannustan siihen, että olisi luotu semmoisia tiloja, missä se on turvallista. On se sitten, että sä itse teet kehotyöskentely, on se sitten, että sä teet terapeutin kanssa tai sitten, että sulla on semmoinen kumppani, kenen kanssa on niin ihan selkeä sopimus siitä, että tää on ok niin prosessoida vaikka tätä. Että sillekin voi luoda tilaa ja mä koen, että me ei hirveästi tehdä tietoisesti sitä, että me ollaan luotu niitä tiloja. Ja sitten kun meillä ei ole välttämättä sitä mahdollisuutta, niin sitten ne tulee silloin kun ne tulee. Ja niin kyllähän se nähdään, että ei se sekään ole hirveän hyvä suunta. Että jos sä meet tuonne neljältä aamuyöstä tuonne on, niin me nähdään siellä kun ne. Puh, puh poksahtelee sieltä, koska siellä on joka tapauksessa niin paljon. Ja sitten jos sille ei ole tilaa elämässä, niin se on vähän sama kuin se letku. Jos sä, niin vesi, jossa letku juoksee, jos sä otat sitä kiinni ja alat tukahduttaa, niin joo, kyllä se hetken aikaa niin ei sillä tapahdu mitään, mutta se koko ajan kasvaa ja puh, jossain vaiheessa se letku menee sieltä. Et se, siihen niin mä kannustan, että, et ensinnäkin yksi askel, semmoinen turvallinen askel, on just se, mitä säkin jo sanoit tuossa jossain vaiheessa, että pysähtyä sen äärelle – hengitä siihen. etkö kun susta tuntuu joku tunne, niin sen sijaan, että jatkuvasti reagoida, koska helposti me mennään siihen, että kun meidän keho on jatkuvassa vaikka stressitilassa, niin me periaatteessa me silloin vaan reagoidaan. Me reagoidaan erilaisia ärsykkeisiä ja se tulee tosi nopeasti. Kun sussa tulee joku tunne, hengitä ensinnäkin. Ei tarvitse mitään muuta tehdä. Sulla on tunne, se ei varmasti lähde vielä sillä pois, eikä se ole se tarkoituskaan, mutta sä luot sille tilaa. Ja se, että niin yksi semmoinen seuraava askel voisi olla, mikä monien pelottaa puhua itsekseen, mutta sanotaan itselle sitä. Mulla esimerkiksi on sen verran omituinen miele, että mulla on pakko joskus selittää ja kys esimerkiksi kysymys, mitä mä kysyn itseltä, että onko tämä todellista. Niin kuin, onko, onko tämä mun tulkinta ihan nyt niin kuin täyttä totta. Ja sille mulla aina joudun sille kynsiä hampaan vähän niin kuin sanomaan, että no ei se, vähän, ei se, nyt ihan täysin totta ole, mutta mä nyt päätän kokea tätä että näin tässä. Että semmoinen itse ja itse kanssa puhuminen on mun mielestä tosi hyvää. Ja se on niin kuin, kannustan siihen. Ne voi olla, että joku katsoo sua tuolla, kun sä kävelet ja käyt keskustelua itsensä kanssa. Ja sehän on se syy, miksi me ei monesti käydä sitä, miltä tämä näyttää. Mm. Nyt tämä tavallaan poikkeaa siitä normista, niin mä haluan kuulua siihen normiin, koska silloin kun mä oon normi, niin silloin mä oon näkymätön. Mm. Ei kaikki ajattele noin, mutta joku saattaa helposti ajatella niin. Mutta pysähdy, mm. hengitä ja käy, jos sulla ei ole ketään ystävää siinä, niin selitä itselle se. Mä koen tämmöistä ja tämmöistä tunnetta. Se tuntuu täällä tai se ei tunnu missään. Mä en tunne mitään. Sekin, sekin on sanottamista. Et, tässä muutama tämmöinen perusaskel, mitä voi testata. Mutta se pääpointti on se, että anna jostain tilaa, jossain tilaa, missä sä pystyt turvallisesti sitä ilmentämään. Joo, itäkseen puhuminen ihan ääneen kyllä on. Mä itekin harrastan sitä jonkun verran ja kyllä se – joskus tuntuu vaan, että sillä on ihan selvästi paikka, että, että mie mielessä – sen asian pyörittäminen ei jotenkin palvele ihan samaa. Ei se palvele. Ja sitten jännä toinen, mitä mä oon huomannut, niin, sen lisäksi mä tykkään niinku, niinku vokalisoida, että mä niinku saatan huokailla tai muuta, jos on jotain tunnetiloa. Ja esimerkiksi kipeänä mä tosi paljon huokailen, se mm -hmm. niinku purkaa jotain. Mutta sitten musta pääsee myös semmoisia niinku sijansaksa, niinku, jotain <laughs> semmoisia, että mä saatan vaan, vaan niinku sanoa silleen himassa, vaikka niinku puoliso hengailee toisessa huoneessa, että mä saatan olla jotain semmoinen Jotain purkautuu ulos. Vaikka sillä ei ole mitään niin kuin merkityssisältöä mm. sillä, Joo, mitä jo. mä sanoin. Ihan vaan jotain niin tavuja, ja jotain jo. muuta. Kyllä. Ja yksi, mitä mä niin kuin en muista, tehtiinko silloin, kun sä olit miesten viikonlopussa, mutta just se, että päästään hetkeksi siitä mielestä irti. Ja just semmoisella täysin niin kuin random, vaikka niin kuin se. Ei sillä ole niin kuin vaikea löytää mitään järjellistä syytä sille. Mm. Mutta just se, että... Se luo hetkellisen tilan, niin myös jotain se poistaa, koska mä itse näen, että meidän kehomieli mieli on, on sitten syvempiä osiakin, niin ne on kaikki liitoksissa. Ja just se, että jos me pelkästään mielellä, niin ei se, me tarvitaan se kehollisuus mukaan siihen. Että se, että sä sanot jotain tai sanot sia saksaa, niin mun mielestä se on vaan mahtavaa. Sä päästät luonnollisesti sitä ulos, mikä on tullakseen sieltä. Hmm. Mitkä sulle on sellaisia, mitä sä pidät niin merkittävinä? voisiko sanoa menetelminä tai muuna, millä sä pystyt niin kun, jos tuntuu, että sä oot ajautunut jumiin tai, tai, muuten vaan tuntuu siltä, että sä kaipaat niin ravistelua tai uudistamista tai mitä tahansa. Tanssi. Tanssi on mulle ollut viime vuodet oikeastaan pelkkää vaan semmoista terapeuttista, että mä teen vaan silloin, kun tuntuu siltä, ja en silleen pakota sitä enää juuri ollenkaan. Ehkä vähän sen, mutta pakottaminen on vähentynyt hyvin paljon. Hengitys, mitä ollaan jo käytykin, kylmä luonnossa kävely, silleen, oho, kuulostaapa tosi uusilta <laughs> ihmeellisiltä jutuilta, mm. mutta ne vaan toimii. Ja mä mm. jotenkin näen sen, että, et yksin luonnossa kävelys ja siihen liittäminen syvä hengitys, niin kaikki asiat jotenkin saa niin uudenlaisen perspektiivin. Ihan tosi pienikin aika liittää. 15-20 minuutin saa puoli tuntia, niin sä tuut metsästä erilaisena ihmisenä kuin sinne mennessä, jossa sä meet sinne kuormittuneena. Se on vaan niin ihmeellinen asia. Niin kuin ihmisiä, siis eläimiä, me kuulutaan luontoa. Ei me voida siitä niin kuin mitenkään ottaa itseämme erilleen. Et se näkyy meidän hyvinvoinnissa. Se on ihan se, että kun sä meet metsään, niin stressitasot pääasiallinen stressihormonin kortosioli alkaa sieltä tippumaan, verenpaine alkaa tasaantua. Fysiologisestikin niin isoja asioita tapahtuu. Ja silloin varsinkin, kun on myllerrystä, niin sehän on fysiologinen myös vastine meidän kehossa. Silloin on stressireaktio. Taistele tai pakene, nyrkit on pystyssä. Jollain tavalla sitä pitää saada. Tanssi, hengitys, kylmaltistus, luonnossa kävely. Ne on ehkä niitä isompia, mutta sitten totta kai myös jakaminen. Mulla on tosi hienoja veljiä, kenen kanssa pystyn puhumaan ihan kaikesta ja myös niistä vaikeista kohdista, kenen, ketään, mitä välttämättä sitten jaa hirveästi muille, niin on semmoisia luottoveljiä, että joiden kanssa pystyy ottaa sitten puheluhan. Niin se on aika tärkeää myös. Haluaisitko kertoo jostain pimeästä paikasta, jossa sä oot ollut ja siitä, miten sä oot päässyt ulos sieltä tai ylös Joo. tai eteenpäin? Mm, varmaan pimein paikka, missä mä oon ollut, niin mä oon siis nyt naimisissa, mutta ennen sitä olin parisuhteessa ja siinä mä itse olin kyllä tosi jumissa ja mä olin sanotaan, mä en muista enää aikaa, kun se oli jotenkin niin hämärää aikaa, että mun aikakäsityskin on vähän muuttunut, mutta se on varmaan oisko kahdeksan jopa kymmenen kuukautta, olin tosi jumissa ja silloin niinku nyt kun mä katson siitä taaksepäin, niin olin kyllä aika aika sille masentuneen ihmisen piirteitä. En mä hirveästi sitä ulkoisesti välttämättä näyttänyt, mutta siellä kotioloissa niin, niin tosi kyllä huonosti poin. Ja silloin, silloin niin jotenkin se maailmankuva mulla muuttui, koska mä oon itse kokenut, että mä oon ollut aina semmoinen pirteä ja iloinen ja semmoinen veijärityyppi. Ja sitten yhtäkkiä huomasinkin, että mä oon kyllä ollut tosi paskoilla fiiliksellä aika monta kuukautta. Hmm. Et silloin niin kaikki jotenkin todellisuuskin muuttui siitä, Siihen tosi nopeasti, että oli jotenkin tosi vaikea hyväksyä sitä, että oli tosi huono olla oman itsensä kanssa. Ja sitä kautta en varmasti ollut kotonakaan hirveän hyvää seuraa kyseisessä parisuhteessa. Ö, miten pääsin pois siitä? Niin Tämä kuulostaa karulta, mutta olin itselle rehellinen, että se parisuhde, missä olin, niin mä en pystynyt palvelemaan siinä ja en kokenut, että, että, jos mä jään siihen, että mä voin hyvin sitten pitkässä juoksussa, niin me erottiin siinä vaiheessa ja mun mielestä se oli mulle ainakin, mä en voi puhua kenenkään muun puolesta, mutta mulle se oli tosi hyvä juttu. Ja se, si eka kertaa elämässä siinä oli myös liitty sellainen prosessi, että, että on ollut tosi voijan rakenne. Eli tee sille, että kaikilla on hyvä olla ja – on vähän siellä taustalla sun muuta. Ja sitten joutuu eka kertaa tekemään elämässä tosi ison jutun. Eli pistämään parisuhteen poikki, missä oli kuitenkin jo kaikenlaista rakennettu yhdessä. Ei ollut mikään helpo juttu, mutta se muutti myös sitä mun rakennetta, että mä niin kuin tajusin sen, että okei, jos mä oon niin kuin suurimman osan elämästä ihmissuhteessa niin mielittänyt, niin voisiko tämä loppuelämä mennä silleen, että mä oon niin kuin oma itteni. Ja katsotaan, mitä sitten sillä seuraa, että ainakin nämä tekstit sanoo, että silloin pitäisi olla hyvä meininki. Mm -hmm. Ja se teki tosiaan sen, että mä en usko, että mä olisin esimerkiksi niin selkeästi tekemässä tätä omaa työnkään puolesta, ellei mä olisi tehnyt sitä, koska se poisti, että okei, että jos mä pystyn näin vaikean asian kohtaamaan, jättämään toisen ihmisen taakse, niin jättämään sen meidän yhteisen polun, yhteisen rakennetun asian ja siirtymään seuraavaan vaiheeseen, siitä tavallaan masennuksesta ja siitä niin kuin huonosta olosta oman itteni kanssa, niin ei nämä, niin nämä ulkoiset maailmanpaineet enää niin hirveän isoilta tunnu. Se oli mulle semmoinen isoimpia muutoskohtia sitten, että, että sitten sen jälkeen mä oon pyrkinyt olemaan rehellisempi, avoimempi ja jollain tasolla ainakin selkeämpi siitä, että, että mitä mulla on annettava ja mitä mulla ei ole annettavaa. Ja totta kai se on tuonut taas sitten omat haasteensa, mutta mä koen, että se oli mulle, se on ollut mun elämässä yksi isoimpia kuitenkin muutoskohtia. Ja se on jännä nyt, kun mä katson tätä mun elämää, että oman isän kuolema, ero, että tavallaan aika isojen haastekohtien haaste kohtien kautta sen suunta on väkisinkin muuttunut siellä. Totta kai sitten on positiivisiakin käännekohtia. Mulla on kaksi lasta, mä oon nykyisin naimisissa, ne on kaikki muovannut varmasti myös sitä, mutta Mä näen tosi paljon myös itsessäni, mutta myös mun asiakkaissa sitä, että me muutetaan silloin, kun meillä on haastavinta. Et niin kauan, kuin kaikki on ihan sille joksenkin hyvin, niin me ollaan vähän laiskoja ja ei me haluta silloin muuttaa siitä, Että annetaan se laivan mennä, mutta sitten kun shit hits the fan, niin monesti silloin ne muutoksetkin tulee Täkä hmm. Tekee myös jotenkin kysyä vielä lisää siitä sun Kysyn isän vaan. kuolemasta. Kysy Et, Että mitä siinä tapahtusussa? kun se tapahtui, ja miten sä oot käsitellyt sitä asiaa? Mm, ai silloin, kun isä kuoli? Mm. Äh, no ensinnäkin pysähyin, itkin tosi paljon, olin surullinen, olin silleen lamaantunut muutaman päivän. Olin jotenkin, pidin sitä epänormaalina. Ei sinne nyt oikeasti mennyt varmaan kuin muutaman päivän, kun lähdin taas testailemaan tanssia, mutta se tuntui tosi raskaalta, kaikki liiket tuntui tosi raskaalta. Et se lamaannutti. Se, siis la se tuntui epänormaalilta, että se lamaannut. Niin, koska en tajunnut mitään, niin, tai mitään on väärä sana, mutta mm. en, en ollut kohdannut koskaan sitä asiaa, kun menettää jonkun ihmisen – ja en, en tiennyt, mikä on normaalia. Ja totta kai nyt, kun katson sitä, niin se on täysin normaalia, että on hetken vähän niin – sen surun vallassa ja sen mm. niin lamaantumisen vallassa. Mikä, mikä oli se jatkokysymys? Mitä tein? Mm. Mm. Se oli niin iso suru, että en mä jotenkin kokenut mitään muuta mahdollisuutta kuin olla sen surun kanssa. Et, et, et jos se olisi ollut pienempi suru, niin mä olisin todennäköisesti yrittänyt sitä estellä. <totipäätä> mutta isä oli kuitenkin mulle, ja on varmasti niin isoin vaikuttaja, että isä, isä on pääasiallisesti, siis mä oon asunut isän kanssa ää, en edes muista, mutta pääasiassa melkein sen koko – Koko ikäni sinne parikymppiseksi asti me asuttiin isän kanssa. Isoveli asui jossain vaiheessa, mutta isä on niin pääasiallinen kasvattaja mulle. Et kaikki se malli, mitä mä oon saanut vanhemmuudestakin tulee periaatteessa, no ei kaikki, on se vähän liiotelta, mutta suurin osa tulee isän kautta. Et se, niin kuin, se kertoo siitä, että, että niin kuin, kuin tärkeä ihminen se oli mulle siinä vaiheessa. Ja kuitenkin siinä oli oikeasti, se oli kolme tai neljä päivää, niin kuin sanoin, mun aikakäsitys on siinäkin vähän muuttunut, niin niin se oli aika radikaali sille, että muutan pois se kuolee. niin kaksi aika isoa muutosta mm -hmm. samantien. saman tien. se oli kuitenkin eka muutto elämässä. Niin, niin, niin suru oli valtava, mutta se oli, vaan, se oli, niin iso, että ei mulla mun keholla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin, niin itkut ja niin käydä sitä surua siinä. Ja sitten mitä se teki, että se oikeasti pysäytti. Mutta ennen sitä mä olin vetänyt silleen, että juhlitaan, pidetään hauskaa, treenantaan, that's it, this is. Lain. Tässä mm. se elämä oikeastaan on. Ja siitä, siitä kun kohtaan, tuntuu, että silloin, silloin musta tuli jollain tasolla syvällisempi. Et, et ehkä se oli musta ja se oli vaan se, joka laukasi sen, mutta sen jälkeen mä alkoin kysymään aika diippiäkin kysymyksiä 21-vuotiaan, koska mä olin silloin, että mikä tässä elämässä on ja tärkeää, onko se munkin kohtalo ja voinko mä itse vaikuttaa mun terveyteen ja tämmöisiin asioihin joita ehkä nykyään 20-vuotiaat miettii, mutta en mä ollut silloin todellakaan pysähtynyt semmoisten kysymyksen äärelle. Tai vaikka kuoleman äärelle. Että sen, se, että se on, niin kuin sekin on vähän niin kuin suljettu monesti meistä pois, että me kohdataan se vasta silloin, kun joku meidän läheltä lähtee. Että se on, se, on, niin iso asia, mikä mun mielestä olisi hyvä jollain tavalla myös normalisoida, koska se kuuluu tähän elämään. Että se voi elää ilman kuolemaa, ainakaan tässä vaiheessa vielä. Ja niin kuin anti-aging menee pitemmälle, mutta, mutta siis se on niin tärkeä osa, ja se on myös luonnollinen osa. Mm. Ja totta kai niin siinäkin se, että, että sen kuuluukin, että silloin kun läheiset ihmiset lähtee, niin sen kuuluukin tuntua pahalta. Mutta jotenkin, että jos me pystyttäisiin siihenkin vähän, mitä sä puhuit, että valmistaudutaan vanhemmuuteen, niin ehkä sitäkin voisi vähän normalisoida, että se kuuluu tähän peliin. Irtasku, sinulta jotain sanottavaa siitä, miten sun suhde kuolemaan muuttui muuten kuin sen kautta, että se tuli? konkreettisemmaksi tai? No totta kai se muuttui, koska eka kertaa mä niin kohtasin sitä. Et eka kertaa mä tajusin sen, että niin itse asiassa kaikki, kaikki täältä tulee kuolemaan. Nykyisin mä tykkään, mä en tiedä onko se, mistä, mistä se ajatus on. Se voi olla, että se on varmaan kaikissa vanhoissa teksteissä, mutta just se, niin sitä on hyvä fiilistellä aina niin kuin välillä, että mä tuun kuolleen, Mun lapset tulee kuoleen, mun vanhemmat tulee kuoleen, mun kaikki ystävät tulee kuoleen, mun vaimo tulee kuolemaan. hänen vanhempansa, meidän koko suku tulee kuoleen. Et jos en niin kuin, edes niin kuin hetkellinen fiilistely tekee aika selkeäksi, se, että okei, ei me olla täällä oikeasti niin ikuisuutta. Et jos mulla on oikeasti nyt tässä rajallinen aika käytettävissä, niin eikö se olisi vittu järkevämpää että elää se joksenkin niin sillä tavalla, että on? On niin, Ainakin itse kokee tämän merkitykselliseksi, tämän elämän. Et se, on, se on tuonut myös se kontrasti. Se on jotenkin hauskaa, että monet asiat toimii sen kontrastin kautta. Että kun mä kohtasin kuoleman, niin mä myös aloin arvostaa elämää. Koska mä tajusin, että ei tämä ole ikuista. Et tämä, on niin kuin, tämä on pieni hetki, mutta se on aika arvokas hetki. Sellaisia meditaatioita on, missä visualisoidaan. Se, miten ihminen kuolee ja miten se alkaa mätäneä siitä ja mm. mikä se prosessi on niin kuin siitä eteenpäin. Minusta mm. on niin kuin aika tervehenkistä mm. puuhaa. Tai että olisi hyvä, että meillä olisi enemmän, että useammilla ihmisillä olisi enemmän työkaluja, joilla voi käsitellä sitä mm. kuolema-asiaa. Mm. Ja, ja Tiloja, joissa voi käsitellä surua, olla mm. surun kanssa. Niinpä, niinpä. Että se ei menisi ihan pelkästään siihen, että niin kuolema, ei puhuta siitä. Se on silti olemassa. Se on vähän niin kuin sama, mitä moni teema, mitä ollaan tänäänkin puhuttu. Että jos sä lakaset jotain, se ei vielä poista sen asian olemassaoloa. Jos sä et koskaan halua katsoa sitä kuolemakorttia, niin sä silti tuut kuolemaan. Niin. Tosi positiivinen. Nyt jos joku ottaa tästä, niin siinä on se yksi. Niin, tos, tos, tos. Sä kuolemaan. Sehän toisaalta ihan, kyllä se voi kuulla ihan positiivisena. Kyllä, no toivottavasti, toivottavasti. Ja just mm. se, että, niinkö, että on se se meditaatio, on se hetkellinen pysähtyminen siihen, että kaikki mikä on sulle tärkeää, tulee kuolle. Niin mä toivon, että se tuo, että se, tai jos se ensireaktio on niin ahdistus ja epätoivo, että, että nähtäisiin sen ylikin, että mut, kun me ollaan vielä elossa ja tässä on tämä elämä, niin se on kaunis asia. Ja se ahdistus ja epätoivakin on niin kuin ihan silläkin on paikkansa. Todellakin. Niin Todellakin. Se on osa ihmisyyttä. Kyllä. Mä luulen, että me jatketaan tästä loppukysymyksiin. Mulla oli itse asiassa, mä muistelen, että mulla oli paris viimeisessä jakso, jaksossa jotain uusia loppukysymyksiä, jotka mun oli tarkoitus katsoa ennen tätä jaksoa, mutta mä tajusin jossain vastassa, että mä en ollut kattonut ja palauttanut niitä mieleeni, joten – Jotta mä joudun menemään nyt vaan niillä, mitkä sattuu tässä pulpahtamaan mun päähän, mutta aloitetaan vaikka sillä, että kerro jostain asiasta, joka pelottaa sua. Mua pelottaa. Ehkä mulla pelottaa eniten se, että – Musta ei olisi ollut mitään hyötyä heimolle. Tässä hetkessä se tuntuu todellisimmalta. Mä jotenkin kaipaan sen, että, että se mitä täällä on tekemässä, että sillä olisi oikeasti joku merkitys. eli ehkä se vielä isompi, tai se, siellä taustalla olisi se, että pelottaa se, että mun elämä olisi täysin merkityksetöntä. Että sillä ei olisi mulle merkitystä eikä kellekään muulle pelottava ajatus. <lösh> Se on varmaan, ei tule mitään sen kummallisempaa tähän hetkin. Kerro jostain sellaista asiasta, joka ei ole vielä tullut tässä esiin, joka inspiroi sinua. Mm, mua inspiroi tämän ajan valtavat mahdollisuudet, mistä sääkin asiat puhut ja mihin ei tänään menty ollenkaan, mutta Just se, että niin kuin nyt jos miettii vaikka tätä ihmisyyden kenttää, niin koko ajan niin kuin se kartottuu enemmän ja enemmän, että miten jumalattomasti meillä on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa meidän elämään. Niin niitä työkaluja on loputtomasti ja se on ihan selkeää, että niin kuin kaikki, kaikki ei ole vielä valmiita kaikkiin työkaluihin, eikä ole tarkoituskaan, mutta jotenkin se, että, että itse näkee sen tämän ajan tosi inspiroivana, koska tämä on tosi jotenkin mahdollisuuksia täynnä. On tässä paljon haasteitakin, mutta eikö Super Mario Bros. ja kaikissa muissakin hyvissä peleissä on ne vastustajat, jotka tekee siitä pelistä jotenkin antoisemman. Eli yksinkertaistettuna mahdollisuudet tälläkin kentällä, missä mä olen. Ja myös se, että mä näen tosi paljon sitä, että, että me heimonnutaan myös enemmän ja enemmän. Ja sitten mä totta kai toivon sitä, että me ei jääntäisi pelkästään siihen omaan heimoon, vaan se, että me ymmärrettäisiin myös niiden toisten heimojen arvo. Että ei mentä siihen tappeluun, vaan siihen niin ymmärtämiseen. kerro jostain niin ikään toistaiseksi käsittelemättömästä asiasta, joka on muovannut sua. Kysypä uudelleen. Joku asia, joka on muovannut sua. A... Semmoinen, mistä me ei vielä olla puhuttu. Aha. Mm. No me viitattiin siihen, mutta ei mulla puhuttu siitä silloin, kun mä menin naimisiin. Se muokkasi mua kyllä kanssa. Ja se liittyy osittain siihen just vastuunottamiseen ja just se, että se tuntuu oikealta ratkaisulta. Se muovasi kyllä. Huomasin sen heti seuraavana päivänä, että okei, joku on muuttunut. Yksi mun uusi kysymys pulpahti mieleen. Mä en ole vielä ihan varma siitä, että onko tämä oikeasti hyvä kysymys esittää, mutta mä luulen, että se hahmottuu vasta, kun mä olen esittänyt sitä muutamia kertoja. Sitten mä hahmotan, että tuleeko sellaisia vastauksia tähän, joka on mielekästä tai joka tekee siitä mielekkään, mutta kerro jostain tylsästä asiasta. Tylsästä Ihan kirjaimellisesti tylsästä asiasta. No byrokratia on mun mielestä kyllä helvetin tylsää. Ennen kaikkea sen takia, että se jotenkin... Mä ymmärrän, että sille on paikkansa jossain, niin se palvelee ja se tekee tehtävänsä. Mutta välillä myös tuntuu, että se on vähän jarru joissain asioissa. Se tuntuu musta vähän tylsältä. Mutta ymmärrän se, että miksi se on myös olemassa. Ainakin pikkusen ymmärrän sitä sitten tietynlaisen luonteen laadulla se tylsä byrokratiakin näyttäytyy mahdollisuutena jalostaa omaa luonteen Kyllä, todellakin. Todellakin, kiitos tästä. Hmm. Jos asiat menee optimaalisella tavalla, niin millaisessa suunnassa sä meet viiden vuoden päästä? No mä oon nyt puhun arkkityyppisesti, mutta mä oon saavuttanut sen kuningasaseman, eli nyt puhun paljon siitä heimon päällikkömeiningistä. Mitä se tarkoittaa siis niin konkreettian tasolla? Että mä oon luonut sitä heimoa, mä oon tehnyt sitä omaa työtäni ja siinä, siinä heimossa, mutta se mun arvo, mitä mä pystyn tavallaan antamaan, niin se tunnistetaan ja sitä arvostetaan. ja Se voi kuulostaa jollekin henkisen polun kulkijalle tosi hassulta, että no mitä sinä odotat sitä arvostusta sieltä toisilta, että se arvostus on sinussa itsessäsi. Ja joo, se on totta, mutta sitten se kolikon toinen puoli on se, että me ollaan myös siinä heimossa. Ja mä koen, että, että jotta me saadaan myös se niin isompi vahvistus, niin se heimo antaa sen saman arvostuksen, mikä me ollaan annettu myös itsellemme. Eli sitä mä toivon, että mä oon tosi fiilikseen tässä hetkessä, mitä mä pääsen tekemään. Ja Mä toivon, että se heimo kasvaa. Mä toivon, että viiden vuoden päästä jokainen suomalainen mies tietää, että mitä on mahdollista. Mä tiedän, että kaikki ei ole välttämättä valmiita ottaa sitä, mutta mä haluan, että se on niin selkeää ja isoa jo siinä vaiheessa, että jokainen tietää, että on mahdollista vaikuttaa sen oman jaksamiseen. Ja mä en ole todellakaan ainut, joka tekee sitä, että tässä on paljon muitakin hienoja ihmisiä, mutta mä toivon, että mä voin sitä omaa tontteeni tehdä. Ja mä toivon, että tavallaan se kuningasasetelma, on Mä oon luonut sen oman kuningaskunnan, eli Mun perhe voi hyvin, mä voin kasvattaa mun lapsia silleen, että heillä heille on perusasiat kunnossa, on ruokaa, on juomaa, on turvallinen ympäristö, on puhasta vettä, on puhasta luontoa, eli asutaan luonnon äärellä. Ja toivon myös sen, että, että, oma terveys pysyy tässä, että tässä on kuitenkin hyvin isolla liekillä tehty viime vuodet asioita ja paljon reissaa on, kaksi lasta, on yrittäjä on koko ajan ihan selkeästi myös se, että kun alkaa enemmän tulemaan ikää, vaikka edelleen koen hyvin nuoreksi itseni, mutta kuitenkin sitä ikää tulee, niin pitää myös koko ajan olla selkeämpi siinä, että itse jaksaa hyvin siinä kaikessa liekityksessä tai siinä omassa tekemisessä. Niin toivon, että viiden vuoden päästä oma terveys on vielä parempaa, mitä se on nyt. Ja on ennen kaikkea sinut asioiden ja muutosten kanssa, mitä tässäkin puhuttiin, niin se tuntuisi hyvältä. Ää, isoimpia semmoisia, mihin haluan seuraavat pari vuotta panostaa, on just myös niinku fyysinen hyvinvointi. En tarkoita siis ää, kehollinen, vaan siis materiaalinen hyvinvointi. Eli toisin sanoen, että se työ, mitä mä teen, että saan oikeasti korvausta siitä, jotta pystyn elättämään perhettä, jotta pystyn kasvattamaan sitä kuningaskuntaa. Ja se on se, mitä mihin vaiheeseen on nyt siirtymässä. Että on paljon ollut siellä elämän aikana siinä soturivaiheessa ja siinä, että tehdään soturiasenteella. Ja nyt on jo aika paljon tässä rakennettu ja toivon, että viiden vuoden päästä on sitten semmoinen vaihe, että pystyy keskittyyn siihen tekemiseen, mitä on täällä planeetalla tekemässä. Eikä enää niin paljon taistella. Mä voin kuvitella, kun Seiska Seiska-lehdessä räiskyvät otsikot, että syrjällä pitää itseään kuninkaan. Oi, että, jos Seiska päättää näin tehdä, niin mä vaan kyllä hymyilen silloin. <totilta> Mutta se on jotenkin hauskaa ja jotenkin kertoo siitä, että et, et yksi sana monelle ihmiselle niin monta eri asiaa. Hmm. Ja sen takia me tarvitaan tätä, että me sanotaan, että otetaan vaikka se itse kuriin. Mulle tuntui se, että mulle piti oikeasti miettiä sitä, että mitä sä tarkoitat sillä, että mikä on se juttu. Ja sen mitä mä toivon, että mä pystyn niin tämän viime aikana tekemään, että ihmiset itse ymmärrystä toisia kohtaan. Totta kai ensin itseensä enemmän ymmärrystä ja sitä kautta toisia ihmisiä kohtaan. Ennen kuin mä menen viimeiseen kysymykseen, niin tekee mieli vielä tuoda tuohon kulman, kun sä puhuit siitä, että mihin sitä muiden arvostusta tarvii. Mm että mun mielestä se on ihan hauska ajatus, että ihminen, joka ei välitä toisten mielipiteistä ollenkaan, niin on epäluotettava. En mä nyt mm. väitä, että se on aina tällä tavalla, mm. mutta se, että ihminen välittää muiden mielipiteistä, niin kertoo mun mielestä jollain tavalla siitä, että se on kykeneväinen ehkä pelaa samoilla säännöillä, mm. vaikka niin kun, Tietysti niin kun aina voi kyseenalaistaa, että no, miksi pelataan just niillä säännöillä, mutta että mä näen, että elämä on tietyllä tavalla kokoelma Erilaisia pelejä, joita on mahdollista pelata. Ja niin kuin, esimerkiksi, jos nyt miettii vaikka jalkapalloa, niin jalkapallo on niin kuin aivan hyvä peli. Siinä voisi olla toisenlaisia sääntöjä, mutta ne säännöt nyt on sellaiset, mitkä ne on. Ja niiden sääntöjen puitteissa pelatessa syntyy jotain kiehtovaa. Mm. Ja ne, niiden rajoitusten puitteissa sy syntyy jotain kiehtovaa. Mm. Ja se, että meillä on normeja ja se, että meillä on jotkut standardit, joihin me niin kuin, tavallaan että me edellyttetään toisiltamme. Niin kuin tietynlaista vaikka niin kunniallista käyttäytymistä tai jotain. Mm. Niin kuin Olkoonkin, että mä näen, että myös niin kunniallisen käyttäytymisen rikkomiselle on paikkansa mm. elämässä. Mutta että, että on silloin joku merkitys, että, että ihminen välittää siitä, että mitä muut ajattelee. Se ei mm. ole pelkästään sellainen. Niin tavallaan se tuntuu niin kuin sen ylikorostaminen, niin kuin, tuntuu sellaiselta niin kuin narsismin lietsomiselta tietyllä mm. tavalla. Mm. Joo, ja kertoo myös ainakin itenään, että se kertoo omasta psyykkeestä, että mihin uskomuksiin on joskus uskonut. Että kuitenkin tietynlainen henkisyys on semmoinen, mikä on kiehtonut mua jo pitemmän aikaa ja sinne helposti muodostuu semmoisia umpikujia, missä mä oon ollut tosi monessa. Ja yksi on just se, että et, et, kun mä luen jotain, niin mä tulkitsen sen silleen, että hetkinen, että kaikki onkin mussa sisällä, itsessäni. Sitten mun pienet aivothan helposti tulkitsee se silleen, että okei, okay eli kaikki pitää tulla musta. Mutta just tämä on niinku auttanut mua tosi paljon, että kun mä, on, niinku mä käytän sitä heimovertausta, niin mä koko ajan nykyisin liitän kaikki ajatukset siihen, että miten, miten se heimossa toimisi. Mulla on tullut tosi tärkeäksi se, että joo, itse asiassa mulle tuntuisi tosi tärkeältä se, että tämä heimo arvostaisi sitä mun työtä. Ja ei pelkästään työtä, vaan se, että minkälainen mä oon ihmisenä. Niin joo, kyllä se, jos mä oon niinku tosi rehellinen siitä, niin musta se tuntuu tosi tärkeältä. Että tosi hienosti, kiitos, kun taas puit sanoiksi tätä samaa teemaa, mitä tässä molemmat puhumme. Hmm. Viimeinen ei kysymys, vaan mahdollisuus toivottaa ihmislajille jotain. <laughs> Mä toivon hyvyyttä ja rakkautta ja inspiraatiota ja rohkeutta kohdata elämää ihan sellaisenaan, mitä, miltä se aina elämä näyttäytyykin. Ja muistuttaa myös siitä, että on oikeasti niin mahdollisuuksia kasvaa, kehittyä, eheytyä, mikä tahansa se tarve onkaan siellä, niin se on mahdollista. Mutta se monesti vaatii sitten sitä, että löytää erilaisia juttuja, jotka voi auttaa sinne omalla polulla. Mun, mitä mä tarjoan, on ehdottomasti mun kirja, eli voimaisen miehen kirja, seksuaalisen nautinnon kortit, mitkä on tänä vuonna tullut ja ennen kaikkea liittyy siihen seksuaaliseen tutustumiseen oman itseensä ja mahdollisesti kumppaniinsa. Miesten viikonloput pyörii tässä, ne kannattaa kurkata. Mun mielestä siinä on jotain tosi spessua, mitä me luodaan siellä yhdessä. Ja yleensäkin sitten luennoin ja pian työpajoja ja sun muita, niin, niin ehdottomasti saa kysyä aina kaikkeen messiin, että – hyvien ihmisten kanssa tykkään tehdä kyllä hommia, niin aina kun löytyy hyviä ihmisiä, niin silloin yleensä mukavaa, mukavaa temmeltää yhdessä. Ja tämä jotenkin koen, että on just sitä, että fiilistelin jo silloin, kun me tavattiin tuota, – ennen kaikkea silloin miesten viikonlopussa, kun tavattiin, niin oli silleen, että me varmaan tehdään jotain tässä vielä, että koin semmoista mukavaa samankaltaisuutta ja semmoista mm. hengen hengenheimolaisuutta, niin oli kyllä tosi ilo ja kunnia tulla. Ja vielä yksi asia un unohin, niin sosiaalisessa mediassa olen myös aika aktiivinen, että pyrin siellä luomaan sellaista – aktiivisuutta, mutta sitten että otan siitä etäisyyttä aktiivisuutta, eli siinäkin se molempi puoli. Mutta niin kuin ulkoisesti, niin olen hyvin aktiivinen siellä. Että jos seuraat niitä kanavia, niin ehkä jos nämä ajatukset kiinnostaa, niin siellä voimme jatkaa jutustelua. Mutta pääasiallisesti, mitä mä toivotan, niin on se, että tee siitä sun elämästä sen näköistä, että sulla on sellainen, sellainen fiilis, että sä itse koet, että on merkityksellistä, mitä sä teet siellä. Niin mä luulen, että niillä navigointisanoilla niin voi tulla jotain hyvää. Kiitos Teemu, kun palvelet ihmisyyttä. Kiitos. Kiitos ja samoin. Samoin. Tähän vielä loppuun mun puolestani. Tämä on vähän tällainen awkward, että miten tämän ilmaisee, kun mä en nyt sano tätä sulle vaan kuulijoille, mutta jos haluat auttaa mua saamaan leipää suuhun ja laskuja maksatuksi, niin patreon.com kautta osoitteessa voi tukea mun työtä. Ehdottomasti ja suosittelen, koska mä nyt vielä varastan tosta. <laughs> On se, että, että just niin kuin mitä säkin teet, niin sä palvelet. Sä palvelet, sä tuotat sisältöä, sä tuotat ajatuksia, sä tuotat itsestäsi paljon luovia asioita. Niin jotta se mahdollistuu myös muille, niin se, että kun ihmiset vaikka tukee sua – niin se näyttää myös muille, että se on mahdollista. Ja mä itse kannustan sitä, että me tuettaisiin toisia. Että tue niitä asioita, mitkä sulle on tärkeitä, koska ne tulee kasvamaan. Se, miksi kaupoissa on sitä, mitä on, on se, kun me ostetaan niitä. Se, miksi mediassa on sitä, mitä on, on kun me ostetaan sitä. Ja mä kannustan totta kai siihen, Helikkari, että tue sitä, mitä, mitkä on sun arvojen mukaista. Ja jos sun tekeminen on jollekin ihmiselle, niin se on ihan mahtavaa. Siinä mole kaikki voittaa. Se ei ole keltään pois. Eli kaikki tuki vaan kyllä sinne, missä on hyvyyttä. Kiitoksia. Hyvää todellisuuden jatkoa, ihminen, siis eläin. Audiospot. We create voices. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä.